Hei ja tervetuloa kuuntelemaan Mangakartan jaksoa 73. Mä olen Maaret Stepanov. Ja mä olen Petteri Uusitalo. Ja tämän jakson julkaisupäivä on 12. syyskuuta 2022. Tänään meillä on pääaiheena arkiromanttinen draama Sweat and Soap, joka kertoo voimakkaasti hikoilevan naisen ja naisen saippua suunnittelijamiehen parisuhteesta. Ajankohtaisena aiheena me puhutaan Manga Plus Mangan lukualustan tuoreesta sisaralustasta nimeltä Manga Plus Creators, jonka käyttäjät voivat submitata sinne omaa sisältöään. Lisäksi mietitään sitä, miten Tokyo Pop on herättämässä henkiin kansainvälisen Rising Stars of Manga kilpailunsa. Ja lopuksi kurkataan vielä sympaattinen keissi erään omakustannetekijän ensimmäisestä komiket-kokemuksesta. Lukujonossa vilkastaan jälleen yksi tuore Shonen Jump hitin alku, eli rakukoteemainen Akane Banashi. Mutta sitä ennen me on taas käyty teatterissa. Pitkästä aikaa. Joo, me katsottiin toi Tampereen teatterin Anastasia, joka nyt pyörii tänä syksynä ja perustuu tuohon Don Bluthin animaatioleffaan. Ja me itse asiassa töissä jouduin ensimmäistä kertaa elämässäni selittämään, että mistä siinä leffassa on kyse, kun sanoin, että menen katsomaan Anastasia Tampereelle, niin ihmiset miettii, että onko se se poplaulaja. Niin, niin tota, tämä oli mulle järkytys, koska en usko, että on koskaan keskustellut ihmisen kanssa, joka ei tiedä, mikä on Anastasia leffa. Niin, monet ei varmaan edes tiedä, että se ei ole Disney-elokuva, kun se kuitenkin oli silloin aikoinaan. Yksi niistä piirretystä elokuvista, joka oli muropakettien kyljissä ja sillä lailla. Niin, sehän, se on Foxin leffa ja se oli sitä aikaa, kun Don Bluth teki Kohtuullisen aina... Kohtuullisen hyviä leffoja vielä ehkä Joo, ja jokainen leffa tuli eri studiolta, koska se ei oikein saanut niitä performoimaan hyvin, niitä sen leffoja niin, että ne sen omat studiot meni välittömästi nurin. Mm, joo, suuret taiteilijat eivät aina välttämättä ole kauheen hyviä bisnesmiehiä. Joo, mutta Anastasiahan kertoo siis siitä, että mitä jos Venäjän keisariperheen nuorin tytär Anastasia selvisikin vallankumouksesta ja matkustaa sitten Venäjältä Pariisiin huijarihurmurijäbän kanssa etsimään isoäitiään leskikeisarin Mariaa. Mutta tosiaan mun kollegat ei edes tienneet, että tämmöinen leffa on olemassa. Että se ei niin kuin rajoittunut siihen, että ne ei tiennyt, että se ei ole Disneyä. Hmm. Niin, no monilla ihmisillä fiktio ylipäätään ei ole ihan hirvittävän tärkeää Mäkin tuossa eräs päivä keskustelin yhden tyypin kanssa, joka ei, jolla oli täysin uusi ajatus, että fiktiosta pystyy esimerkiksi oppimaan asioita siitä, miten muissa kulttuureissa eletään. Hmm. Että jos sä elät täysin... Erilaisessa kontekstissa koko arkielämässä, niin sä et välttämättä tule koskaan ajatelleeksikaan, että fiktion kuluttaminen voi olla jotain muuta kuin näköinen aivojen nollausviihde tai semmoinen mm. siipsipussin syöminen, josta tulee vähän syyllinen olo jälkikäteen, että tämä nyt oli vähän semmoinen ajan hukkava. Niin, mm. mutta tämä sovitushan oli ihan jännä sillä lailla, että tätä oli sovitettu varsin paljon oli. Paljon siirrelty asioita ja niin kuin, musikaalikohtauksia erityisesti ja luotu sellaista omaa tulkintaa. Rasputin oli jätetty kokonaan pois ja sen tilalle oli otettu tämä neuvosto Venäjän salaisen palvelun jabagleb, joka oli aika lailla yhtä turha kuin Rasputin siinä leffassa. Eikä sillä ollut ees lepakko Kikki, mikä on sääli. Koska mulle itse asiassa tota Bartok Suurenmoinen suoraan VHSlle tehty spin-off-leffa on aina ollut paljon tutumpi kuin Anastasia itse, koska Bartok Suurenmoinen meillä oli VHSllä kotona, mutta Anastasia näin itse asiassa ensimmäistä kertaa vasta tässä erinäisiä vuosia sitten. Joo, se on mun mielestä tosi hauska, miten aina jos tulee puhe Anastasiasta, niin sä rupeat hyräilemään sitä biisiä. Bartok, suurenmoinen on, mainio, pelasti tuo pilpo, niin Hän onhan B-A-R-T-O-O-K, jotenkin näin se meni. Mutta joo, kyllähän se Anastasia on yksi niistä kolmesta hyvästä leffasta, jota Don Bluth on koskaan elässään tehnyt ja ei kun niin, sitten oli tietysti tota, rouva Brisby. Se oli se ensimmäinen. Mm, okei, okay, no myönnetään, että neljä hyvää leffa on tehnyt. <laughs> Mutta joo, paljon jänniä, jänniä muutoksia oli tehty. Tai sitten ollut niin erityisen ehkä visuaalisesti vaikuttava puitteiltaan kuin Notre Damen kellonsoittaja, joka myöskin käytiin Tampereella silloin aikoinaan katsomassa, koska siinä oli paljon sellaista no niin siis olihan tässäkin niin kuin puvustusta sitten, kun päästiin sinne Pariisiin ja sitten oli tanssiaismekkoa ja semmoista 20-luvun klubikulttuuria ja kaikkea semmoista, eikä vaan sitä, että köyhät neuvostoihmiset käyttää ruskeita ja harmaita vaatteita. Niin ja siellä alussa oli ihan hauska, miten siellä Venäjän hovissa oli valkoinen teema kaikissa mm. asuissa, että kaikilla oli valkoiset vaatteet. Univormut joo, ja tanssiaismekot, joo. Mm. Mutta tässä sitten toisaalta korvattiin paljon sillä, että käytettiin paljon sellaista niinku heijastustekniikkaa, että siinä olisi verkko siinä edessä, jolle heijastettiin näköisiä kummituksia ja veden loisketta, jos oltiin jossain. Seinen rannalla tai kaikkea muuta tämmöistä. Joo, se oli, se oli jännä. Mä en muista, että mä olisin nähnyt sillä tavalla paljon käytettävän tuommoisia niin kuin Näytelmässä niin, niin, koska toihan on tollanen, jolla hatsune Miku laitetaan laulamaan ja tanssimaan, että sulla on semmoinen läpinäkyvä verkko ja se heijastetaan siihen. Mutta en ole kyllä itsekään nähnyt koskaan näytelmässä käytettävän. Ja nehän käytti sitä tosi paljon, että siinä oli se junalla menokohtaus, jossa oikeasti niin kuin liikutettiin taustaa ja heijastettiin projektiota ja puut menee siitä niin kuin edestä ohi sillä heijastuksena, että saatiin luotua se illuusio tosiaan siitä, että juna liikkuu ja kääntyilee ja kamera ajoja ja kaikkea sellaista. Joo, ja se oli aika siisti, miten kun oli tämä Once Upon a December musikaalikohtaus kerran joulukuun aikaan, niin kun siellä leffassahan se tapahtuu siellä palatsissa ja nämä Anjan päähenkilön muistot ja kuvitelmat vähän niin kuin herää henkeen ja tanssiaisparit pyörähtelee katosta tanssiaislattialle, niin tässä se oli toteutettu just sillä tavalla, että sillä projektiolla heitettiin sekä sinne näyttämän takaosaan niitä tanssivia pareja, että sitten siihen edessä olevaan läpinäkyvään projektiokankaaseen ja, ja sitten se näytti siltä, että niitä on niin kuin kaikkialla ympärillä ja sitten mm -hmm. lisäksi siellä lavalla oli oikeitakin tanssipareja, niin se oli aika hienosti toteutettu ja sitten siellä oli Nämä projektiohommia toteutettiin semmoisia aika jänniä illuusioita, mm. että hahmot niinku pyörii lavalla ja sitten ne projektio taustat pyörii niiden mukana, että siitä tulee semmoinen elokuvallinen kameran pyöritysfiilissä. Joo, nimenomaan siinä junakohtauksessa. Siinä oli joo ja sitten siellä, siellä oli pari muutakin sen tyyppistä, että ne oli... Aika jänni, miten, miten keksitään koko ajan vähän uusia tapoja käyttää niin kuin teknologiaa lavastukseen mm. ja sillä Ja että saadaan visuaalisesti mielenkiintoisemmaksi, koska se nyt kuitenkin on näytelmänä vähän semmoinen, että raunioita ja köyhää pietaria. Ja, okay, mm, niin jotenkin se ensimmäinen Pariisiin, puolikas, mm. joo. Ja sitten se oli mielestäni aika hauska erityisesti se, kun oltiin siellä Pariisissa. Ja siellä taustana oli semmoinen Pariisi pienoismalli että se ei ollut heijastuskuvaa, vaan se oli ihan oikein pienoismalli ja sitten näyttämövalot heijastu niistä pienoismallitalojen katoista ja sillä mm. et se oli ihan siisti ja toi vähän semmoista konkretiaa, että siellä ei ollut vaan niitä projektioita. Mutta jo sitten vähän mietin siitä, kun sitähän oli järjestelty just uudestaan, että mä olin ihan pöyristynyt siinä alussa, kun Anjan esittely biisiä ei niinku tuu siinä. Se on se On My Journey to the Past, eli matkallani menneeseen. Niin kun se olikin siirretty sieltä ihan alusta niin kuin esittelybiisistä semmoiseksi ekan näytöksen loppuhuipennusbiisiksi, kun saavutaan Ranskaan. Ja se oli niin kuin mielenkiintoinen, koska se toimi kauhean hyvin, sehän on hieno biisi, niin se toimi semmoisena väliaikahuipennuksena tosi hyvin, koska ennen väliaikaa pitää olla joku iso biisi, jos on kyseessä musikaali, se vaan on sääntö. Mutta sitten mä mietin, että se oli vähän hassu ehkä sillä lailla narratiivisesti, koska sitten se menetti sen alkuperäisen funktion, että se on se Anjan esittelybiisi, se I want-laulu. Ja sitten sen takia ehkä se Anja esitellään vähän niin kuin kolkosti tähän tarinaan, kun se vaan niin tulee siihen ja sitten kestää jonkun aikaa ennen kuin sille tulee mitään semmoista kunnollista biisiä, niin se oli ehkä vähän... Vähän Hassu, kun sitten sieltä biisiltä just otettiin se alkuperäinen narratiivinen merkitys pois, niin että tavallaan mikä, mikä siihen niin kuin jäi sitten jäljelle ikään kuin kerronnallinen tehtävä, kun sitä Anjaa kuitenkin oli kateltu jo puoli näytelmää siinä vaiheessa, kun se sen I want biisi tulee, niin se oli vähän, vähän jännä. Mutta sitten jotkut jututhan siinä oli ihan hirveän hyviä, niin kun kakkosnäytöksessä, kun oltiin Pariisissa baletissa, niin siellä oli tosi hieno tämmöinen kokonaan uusi musikaalikohtaus, jossa vähän vuoroteltiin Joutsen lampea ja sitten tätä One Upon a December teemaa ja sitten siihen oli tämmöinen uusi biisi, missä oli mukana Anastasia ja Dimitri oli yhdessä aitiossa ja, ja Leski Keisarinna oli sitten toisessa aitiossa. Siellä vastapäätä, niin. joo. Lavan vasemmalla puolella, että ikään kuin siellä on se Joutsen Lampi-baletti menossa siinä lavalla, ja sitten siinä lavan reunamilla parvekkeilla lähellä yleisöä. Nämä hahmot katsoo tätä balettia siellä sitten, ja samalla kattelee toisiaan, että voisiko toi nyt sitten kuitenkin olla se Anastasia. No ei voi olla. Niin. Ennen niiden varsinaista esittelyä ja ensikohtaamista. Joo, se oli tosi magee. Ja se oli just semmoinen, missä otettiin kaikki irti siitä, että nyt ollaan teatterissa teatterinäytelmänä tekemässä, koska tuommoinen ei välttämättä niin hyvin toimi sitten elokuvana, koska siinä tosissaan sitten oli ehkä just niin siisti se, että siinä oikeasti oli sitä tanssia ja musiikkia Joutsen lammesta. Ja sitten siinä oli ne Joutsen lammen loppu-uploadit vielä ikään kuin, jotka yleisö antoi sille musikaalikohtaukselle. Se oli ihan hirveän hyvin rakennettu. Hauska. Mutta se oli sääli, että Tosiaan, kun ei ollut Rasputinia, niin ei ollut sitä sen ötökkäpahislauluakaan. Siis sehän on ihan täysin hönöbiisi. Se on mun mielestä niin semmoinen korvamato, ja se on niin semmoinen outo, kun ne söpöt ötökät siellä laulaa niin sillä iloisesti ja pirtsakasti, että Aika pimeän yön tytölle koittaa. Koittaa, joo. Niin on mun sydämessä on pehmeä paikka sille biisille. Mutta joo, se oli tosi mielenkiintoinen kokemus, että jotkut muutokset oli sillä lailla ehkä niinku ei toiminut niin hyvin ja oli vähän niinku turhia, mutta jotkut muutokset oli sitten tosi hyviäkin ja ylipäänsä niinku mielenkiintoinen semmoinen erilainen tulkinta. Hmm, joo, kyllähän sitä pikkusen pitää vääntää muutenkin erilaiseen formaattiin, kun se nyt kuitenkaan ei ihan olisi ehkä sellaisenaan toiminut. Ja se on tosiaan hauska, miten näitä musikaaleja, tämäkin oli Broadwellta aikoinaan on vissiin lähtenyt, toisin kuin sitten se Notre-Damen kellonsoittaja, joka oli muistaakseni saksalainen Jaa. musikaali alun perin. Mutta siinäkin oli lisätty tosiaan tätä kaikkea Frollon backstory ja sen kuollutta veljeä ja kaikkea muuta tämmöistä. Mm, Et... Se oli hauska, että tässäkin sillä Glebillä, tällä uudella pahisiepällä, sillä oli niin Frollo-biisi siellä. Mm, joo, koska sehän oli täsmälleen samanlainen, että oh, minun pitäisi viedä oikeuden eteen tämä, tämä tyttö, joka väittää olevansa Anastasia, mutta oi voi, mikä on tämä tunne housuissani, ei. Täsmälleen sama kuin Frollolla. Mm, ja sitten silloin oli se biisi, missä se lauloi niitä ihan samoja juttuja. Mm. Ja siinä kun oltiin katsomassa näytelmää, niin tuli uutinen, että kuningatar Elisabeth on kuollut. Se oli jännittävä. Se oli sattuma. jännittävä, koska se oli niinku just silloin, kun ensimmäinen näytös päättyi. Ää, tai oli lopussa. Alko, mun mielestä. Okay. Toinen alko. Ei kun niin olikin, Toi, toisen näytöksen alussa. Mm, just kyllä. Niin. Ja sitten se oli vähän. Mm, ikävä yhteen sattuma, että siellä sitten vähän väännettiin vitsiä lavalla myöskin Englannin kuningattaresta ja siitä, että niin kuin ei kukaan halua kuningattaria enää nykyään. Joten, Ai kuninkaallisia. Niin, paitsi englantilaiset, mutta ne onkin vähän kummallisia. Niin, joo, mm. se tuntui vähän hassulta siinä tilanteessakin. No, mutta ikimuistoinen yhteen sattuma joka tapauksessa. Mm. Siinä uh, Narikassa tuli vastaan nainen, joka sanoi, että hän oli ollut näytelmää katsomassa myöskin silloin, kun JFK oli ammuttu. Ja uskaltaakohan tässä mennä näytelmää katsomaan ollenkaan enää, kun aina käy näin. <totipäät> Tänään meillä on tosiaan pääaiheena Kintetsu Jamadan sarja Sweat and Soap, alkuperäiseltä nimeltään Asetosekken. 11 pokkarin pituinen sarja, joka ilmestyi Kodanshan seinen lehti Morningissa. Se alkoi vuonna 2018 Morningin digilehdessä D-Morningissa ja siirtyi sitten ihan sinne paperiseen Weekly Morningiin, jossa se ilmestyi sitten alkuvuoteen 2021 asti. Ja englanniksi Kodansha Comicsilta tosiaan ja viimeinen pokkari tuli englanniksikin vielä ihan saman vuoden puolella. Ja sarjahan on tällainen kahdesta työssä käyvästä aikuisesta kertova romanssiparisuhdetarina tosiaan. Sarjan ensisijainen päähenkilö on Asako Jaeshima, 26-vuotias nainen, joka on töissä saippua ja hygieniatarvikefirma Lilia Dropin taloushallintaosastolla. Ja hän sitten päätyy aloittamaan seurustelun 29-vuotiaan Kotaro Natorin kanssa, joka on tällainen aika herkästi innostuva jäbä, joka on tuotekehitysosaston nouseva veturi. Ja nämä päätyy tapaamaan sillä niin, että Kotaro sattumalta huomaa ohi kulkiessaan, että Asako tuoksuu sen mielestä jotenkin mielenkiintoiselta. Ja Asakosta tulee sille vähän niin kuin sellainen muusa, joka antaa sille uusia ja mielenkiintoisia tuotekehitysideoita. Ja tämähän on Asakosta aluksi aivan tosi Kammottavaa, koska se on aina hikoillut tosi paljon ja on tosi itsetietoinen siitä. Ja sillä on huono itsetunto ja se pelkää haisevansa hieltä ja niin edespäin ja joka ruokatunnilla pitää mennä vessaan pyyhkimään kosteuspyyhkeellä ja suihkuttaa deodoranttia ja semmoista. Mutta juuri sen hikoilun takia asako tosiaan rakastaa näitä Liliadropin saippuoita ja pesuaineita tosi paljon, joista ison osan kootaro on tosiaan suunnitellut sattumoisin ja sitten yksi asia johtaa toiseen ja päädytään ensin sänkyyn ja sitten parisuhteeseen. Ja tähän alkoi ihan one-shottina tosiaan ja tekijä sai sitten jälkikäteen tiedon, että joo, teipäs kakkosluku kans ja sitten kolmosluku ja näin. Joten tässä tosiaan edetään tähän vaiheeseen parisuhdetta sitten ihan tässä samantien ekassa luvussa jo. Ja tämä sitten on tosiaan ihan tällainen sarja, jossa nämä 20 loppupuoliskolla olevat tyypit etenee tässä seurustelussaan etapissa toiseen, eli ensin aletaan viettää aikaa toisen kämpillä ja sitten aletaan miettiä asiasta kertomista työkavereille ja sitten aletaan miettiä toisen vanhempien luona esittäytymässä käymistä ja yhteen ja muita asioita, jotka seuraa sen jälkeen sitten. Olkoonkin, että tämä kehon tuoksun haistelujuttu on tässä jatkuvasti läsnä teemana vähän sillä jatkuvasti vähän humoristisena elementtinä sillä, lailla, että Kootaro saa siitä energiaa ja kokee sellaisia pieniä vierotusoireita, jos, jos joutuu olemaan erinäisiä päiviä erossa. Mutta ei mitenkään sellaisella tarkoituksellisen ällöilevällä tavalla, niin kuin vaikka joku Mysterious Girlfriend Xn se syljen vaihtojuttu, vaan sillä lailla aika söpösti jopa melkein. Ja se isompi teemahan tässä on tosiaan se Asakon itsetietoisuus tästä hikoilusta ja se, miten se oppii kasvamaan tulemaan toimeen sen kanssa ja muodostaa tämmöisen vähän soutamisen ja huopaamisen tämä haistelu ja hikoilu ja sillain. Mutta se on myöskin niille vähän semmoinen oma yhteinen juttu, mitä ne nyt vaan tekee. Ja koska tämä on tosiaan hyvinkin tällainen tasaisesti etapista etappiin etenevä parisuhdesarja, jossa ei ole mitään ihan valtavan isoja tai yllättäviä käänteitä tai mitään sellaista, jonka kuuleminen varmaan erityisesti veisi lukukokemuksesta mitään pois, niin me mietittiin, että jospa tällä kertaa ei olisi spoileri spoiler-osiota lainkaan erikseen, vaan puhutaan tästä sarjasta aika lailla kokonaisuutena. Mm, tämähän on tosi suoraviivainen sarja, että ei tätä lueta minkään jännien tai yllättävien käänteiden takia, vaan ihan just sen takia, mitä Tölkin kyljessä lukee. Mm, ja jos katsot viimeisen pokkarin kantta, niin sitten spoilaanut siitä, että mitä, mitä siellä sarjan lopussa tapahtuu. Niin, ja siitäkin tulee vaan semmoinen fiilis, että käy järkeen. Tästähän me ollaan puhuttu tässä niinku viisi pokkaria jo tätä ennen. Tässä sarjassa nämä hahmot sarjan teemat ja myöskin niitä tarina liittyy varsin kiinteästi toisiinsa, joten meidän pitää varmaan keskustella niistä tässä aika lailla yhtä aikaa. Ja meidän päähenkilöt on Asako ja Kootaro tosiaan, puhutaan tässä nyt niistä molemmista etunimellä, vaikka toiset hahmot totta kai puhutteleekin niitä etu- tai sukunimellä tilanteen mukaan ja totta kai ne sitten itsekin myöhemmin alkaa puhutella toisiaan etunimellä hiljalleen, mitä enemmän sarja etenee. Mä panin merkille, kun luin, että en tiennyt tekijästä mitään, mutta tästä tulee kyllä läpi aika vahvasti se, että tekijä on nainen. Ihan jo senkin takia, että vaikka tämä on tosiaan Seinen lehdessä ilmestynyt sarja, niin tämä Kootarohan on tässä vähän semmoinen Manic Pixie Dream Boy, siinä missä Asako on nimenomaan se pääasiallinen näkökulma ja samaistumis hahmo, jonka hahmon kehityksestä tässä on kyse. Ja sillä on semmoisia niin samastuttavia huolenaiheita, joita ei välttämättä miestekijä tulisi ajatelleeksi niin kuin kaikki deodorantin suihkuttaminen kenkään ja kaiken näköisen vaatteiden miettiminen sen mukavuuden ja hikoilun takia ja kaikkea semmoista. Ja... Niin, että se miettii, että mitä materiaaleja se voi käyttää. Tämä pitää Joo. olla sellainen, joka voi vähän imeä hikeä, ettei heti ole läpimärkänä. Joo, ja sen takia se on sitten aina pukeutunut vähän hiirulaistyyllisesti. Silmälasi-tyttö siellä taloushallinto-osaston nurkassa. Joo, Joo. mä monesti kuullut, että tämä sarja tuntuu ihmisestä vähän niin kuin Jose-sarjalta, niin kuin naisyleisölle ensisijaisesti suunnatulta sarjalta. Ja, ja kyllä mulle tuli semmoinen fiilis just itsellekin, että kun tässä oli niin vahva se nimenomaan arkinen naisnäkökulma. Joo, joskin siinä sitten. Siis kyllä mä uskon, että tämä tekijä varmaan, varmaan osaisi, jos ei sarjaakin tehdä. Ei kyllä koskaan ole tehnyt sellaista, että se on tehnyt jotain, jotain Juri ja BL omakustanteita ja sitten ihan tällaista niin heteroerotiikkaakin paljon. Mutta tota, mä sanoisin, että tämä ero ehkä jos ei kerronasta siinä, että kun tässä, kun Mies on työssään hyvä, niin sillä ei kuvata visuaalisesti semmoisena uskomattoman kuulina ja siistinä, niin kuin vaikka Everyone's Getting Marriedissa tai, tai näissä muissa jos ei jutussa, mitä Se meillä toittaa. nyt on hyllyssä. Et jopa Takaneet Hanassa, jossa yleisesti ottaen ei kuvattu tätä miespuolisen romanttisen kiinnostuksen kohdetta millään tavalla kuulina, vaan tosi nolona tyyppinä. Niin aina kun se on työkontekstista olemassa hyvä työssään, niin sitten se kuvataan kuulina, että oh, sillä on niin skarppi ilme ja siellä se puhuu kännykkään ja kävelee käytävillä ja menee taksiin ja muuta semmoista. Ja tämä Kotaro on enemmän semmoinen innostunut ja pitkä, joka on kauhean täysillä aina mukana. Joo. Siinä, mitä se, se tekee on omistautunut ja hyvä ja kaikki ihailee sitä ja näin kaikki toimiston naiset on sillä, että oh, hän on massiivinen Dreamboat, onkohan hänellä tyttöystävää? mutta sitten se kuvataan visuaalisesti tosi sillä höpsösti. Ja sitten me myöskin opitaan myös, että, että, se on tosi kömpelö kaikessa urheilussa ja, ja muuta tämmöistä. Ja... Niin, että se ei ole sillä Sata pros cool, vaan sitten sillä on niitä semmoisia homsupuoliakin. Niin, ja se on enemmänkin söpöhahmo. Se on totta. komea ja cool ja sillä lailla. siinä, mielessä tässä on niinku vähän tämmöistä jännää kulmaa tähän normaaliin female gazeen verraten. Ja sitten ei ole mitään semmoista, että mies osoittaa omistautumisensa suunnittelemalla ihan itse kaikki kosinta yllätykset ja vanhempien kanssa tapaamiset, niin kuin Everyone's Getting Marriedissä oli vaan kaikesta suhteen eteenpäin minusta puhutaan ja kommunikoidaan ja suunnitellaan, että postit, lappuja laitetaan näin, että mitkä asiat meille olisi niin kuin asunnossa tärkeitä. Ja Joo, olkoonkin, että mun se ei tunnu erityisesti niin kuin seinen ominaisuudelta, vaan enemmän vaan terveen parisuhteen ominaisuudelta. Niin, on, no, totta mutta, kai. mutta joo, tässä on ylipäänsä enemmän sillä realismia kuin semmoista fantasiaa, että olisipa joku jäbä, joka olisi tosi ihana ja komea, ja sitten se vaan swooppaisi mut syliin sen, ja, mm. ja, ja tota, suunnittelisi kaiken valmiiksi, ja sitten tarvitsisi vaan niin kuin mennä sen mukana. Mm. Et mm. Tässä ei ole semmoista fantasia otettavaan, vaan tässä on semmoinen realistinen mm. ote, että et tosiaan mietitään nämä kaikki jutut yhdessä läpi, ja, sillä, ja sittenkin kun mietitään, että mitä ostaisin tuolle synttärilahjaksi, niin sitten kun ei olla ihan varmoja, niin sitten vaan kysytään, että hei, haluisiko jotain erityistä? Mm. ne on hyvin avoimia keskenään se ja se on tosi sympaattinen piirre tässä. Joo. Ja lisäksi tässä vaikka tämä Asako on hyvin kurvikas nainen ja se niin kuin näytetään monesti hyvinkin semmoisissa seksikkäissä tilanteissa ja kylvyssä ja alusvaatteisillaan ja sillä niin tässä tämä kerronta ei koskaan oikein tunnu siltä, että Asako katsottaisi oikein melkeisenkään läpi, vaan se tuntuu aika samalta mun mielestä kuin Kaurumorilla, morilla, Aron tai Emmassa tai sillä että mm. nyt on niinku kynän varressa niinku nainen, jonka mielestä naiset on tosi ihania ja kuumia. Et siinä tulee jotenkin semmoinen erilainen vire, että se on esitetty semmoisella enemmän ihailevalla ja nostavalla tavalla kuin esineellistävällä tavalla. Joo, Mäkin aluksi mietin, että voisikohan tämä tekijä olla nainen, mutta sitten mä vaan katoin, että Kintetsu, ei se nyt mikään feminiininen taiteilijanimi ole, ei se varmaan ole. Mutta sitten toisaalta täältä alkoi tulee näitä miessivuhahmoja, niin kuin tämä Asakon pomo siellä, joka on semmoinen jäbä, joka ei niinku ihan mahdu kauluspaitansa sisään, kun se on käynyt vähän liikaa salilla, ja sitten sillä on semmoiset terävät pulisongit ja pujoparta ja muuta sellaista. Ja sit siitä hahmosta mulle alkoi tulemaan semmoinen fiilis, että hmm, voisikohan tämä tekijä kuitenkin olla naispuolinen? En tiedä. Ja sitten tässä on paljon tämmöistä niin kaiken näköistä, että Kotaro käyttää tosi harvoin kravaattia, koska niillä on kasvaali firmassa, joten Asakosta on sen takia aina tosi jännää, kun Kotaro käyttää kravaattia ja sitten shoppaillaan sille kravatteja ja semmoisia pieniä juttuja, mistä niin kuin näkyy sitä naisnäkökulmaa. Mutta sillä lailla, kokonaisuutena ehkä tästä tuli semmoinen tosi kiva fiilis just sillä lailla, että oltiin semmoisessa niin hyvin mukavassa arkisessa, mutta silti realistisessa, yksityiskohtaisesti kuvatussa ympäristössä. Joo, ja tässähän on hyvin tämmöisiä niin pieniä ja arkisia juttuja, jotka luo näitä konflikteja, niin kun, että entä jos toinen on ostanut sulle lahjan ja sitten siivotessa siis vahingossa näet sen lahjan etukäteen. Ja sitten siitä tulee vähän syyllinen olo, vaikka oikeastaan kukaan ei ole tehnyt mitään väärää. Ja sitten sulle tulee paha mieleen, että äh, mä en ollut kyllä ostanut sille lahjaa. Pitäisikö mun teeskennellä, että mä en nähnyt tuota tota pakettia tuolla, mutta tota, mutta sitten se on niin huono esittää, että mikään ei ole vialla, että toinen välittömästi on sillä, että mikäs nyt on vialla. Ja, ja sitten ollaan sillä, että no niin, okei, tässä vähän lahja nyt sitten, vaikka oikeastaan vuosipäivä on vasta huomenna, mutta tota, hyvä vuosipäivä nyt kuitenkin. Kaikkea tämmöistä pientä. Niin, ja sitten oli se Bento-juttu, että Asako oli tehnyt lounas Bentoon kootarolle ensimmäistä kertaa, ja se oli käyttänyt siihen paljon vaivaa ja aikaa, mutta. Sitten ennen kuin se ehti kertoa siitä, niin Kotro sanoi, että ei voida syödä lounasta yhdessä, koska hän on työtapaamisessa alkuiltapäivään saakka. Ja sitten Asako oli sillä, että joo, okei, ei sit mitään. Ja sitten se mietiskelee sitä, että mmm, tuo ylimääräinen bento tuossa kestäisikö se iltaa asti, mä voisin syödä sen sitten iltaruoksi. Ja sitten kun se on ahdistunut siitä asiasta riittävän kauan, niin sitten se loput laittaa viestin sille kootarolle, että itse asiassa, mä en kehtänyt aamulla sanoa, mutta mä tein sulle bentoon, niin, niin, jos sä kerkeet jossain vaiheessa kun tuut takaisin, niin vaikka hakea sen ja edes vähän sen maistaa, niin se olisi tosi kiva. Ja sitten kootaro on siitä tosi innoissaan. Ja, ja sitten Asako miettii, että olipas hyvä, että sanoin asiasta vaan suoraan, niin, niin sitten kaikki järjestyy parhain Joo, ylipäätään tämä keskustelun ja kommunikaation avoimuus on tässä mun mielestä ihan selkeä kantava teema tässä, että et kun näitä hahmoja katsoo tällainen, niin Kotaro on tosi suorapuhainen ja rehellinen itsestään ja vilpitön ja näyttää kaikki tunteensa naamassaan ja on vähän sillä ehkä töksähteleväkin siinä ja toisinaan epäkohteliaskin. Toisin kuin Arka Asako, joka sitten on aina ollut niin kuin sellainen, joka yrittää olla mahdollisimman pieni ja yrittää olla niin kuin mahdollisimman vähän esillä ja, ja, on aina häpeillyt sitä hikoilua lapsesta asti, kun sitä koulu kiusattiin ja, ja, kaikki kutsu sitä asekoksi, sillä niin kuin hiki, tyttö, tällainen. Näin. Se oli käännetty tähän Kodanshan julkaisussa Astinko, joka oli vähän semmoinen näkisin väännetyn oloinen, mutta ei kauheasti vaihtoehtoja varmaan ole. M mutta siis pointti se, että ne oppii tasapainottamaan toisiaan ja Asako oppii olemaan niin kuin avoin omista toiveistaan ja haluistaan. Ja Asakon pikkuvelikin tässä jossain vaiheessa sanoo, että en ole koskaan aikaisemmin kuullut, että isosisko olisi sanonut haluavansa jotain, joten jotain se selkeästi on tehnyt oikein tässä. Ja isoin konfliktihan tässä sarjassa syntyy siitä, että kerrankin on jotain, josta ei kauheasti sitten puhuta. Että kun tässä ei ole kauheasti semmoista salailua tai valehtelua tai epärehellisyyttä tai sen miettimistä, että hän olisi onnellisempi ilman minua, niin sitten kun kerrankin on se iso konflikti tässä. Sillä lailla, että tuli nähty tyyppi, joka aikoinaan kiusasi mua alasteella ja se sai takaisin kaikki ne mun ikävät lapsuusmuistot ja se sai kaiken mun tässä seurustelun aikana kertyneen itsetunnon taas katoamaan. Ja nyt mä en oikein kehtaa puhua siitä, kun tähän on oikeastaan vaan tämmönen ihan tyhmä pieni juttu, jota ei kannata sanoa, ehkä edes ei kannata vaivata tuota poikaystävää, mun pitäisi vaan itse päästä siitä yli. Ja sitten ratkaisu tähänkin ongelmaan on se, että hei, entäs jos puhuisitte asioista, eikä sillä lailla, että toinen märehtii sitä niin kuin itsekseen ja toinen miettii, että niin kuin, mikäköhän tässä on vielä, kun toi ei ole kauheasti puhunut mulle viikkoon. Ja tähänhän voisi sitten sitoa sen keskustelun siitä, että miten vähäistä Japanissa tietoisuus mielenterveydestä on, koska Asakon ainoa ajatus tästäkin tapauksesta on se, että ei tälle asialle voi mitään, että mulle on näitä vanhoja traumaattisia kokemuksia ja ikäviä tunteita ja ajatuksia, joita siitä syntyy ja ei mun kannata vaivata niillä muita, ei se kuitenkaan auta mitään, vaikka se on ihan perusasioita, että asioista puhuminen muille on niiden käsittelemistä, ja auttaa asioita, jos sulla on jotain ahdistusta tai tällaista, ja niin. sehän se tämän sarjan oma pointtikin on se, että se kommunikaatio ja puhuminen on se asia, joka auttaa, mutta Asakolle sellainen ei aluksi tuu mieleenkään, vaan se ihan vaan sen sijaan pyytelee antaaksi, että vaivaa kootaroota näillä sen omilla jutuilla ja että anteeksi kun olen näin itsekäs ja semmoista. Joo, ylipäänsä just tämä Asakon epävarmuus ja se miten se pikkuhiljaa alkaa kasvaa siitä yli ja alkaa niin kuin diilata niiden neuroottisten oireidensa kanssa, niin on just se iso teema tässä keskustelun rinnalla ja niin kuin Liittyy toisiinsa tosi vahvasti silleen, että, että se keskustelu ja avoimuus ja se, että saa, saa semmoista hyväksyntää ja tukea lähipiiriltä, niin on semmoinen iso apu siinä, että miten pystyy niin kuin sitten kasvamaan yli. Ja, ja Asakollahan siis tosiaan sen suhtautuminen siihen sen omaan hikoiluunhan on tosi neuroottinen, että tosiaan et pitää niin kuin työpäivän aikana monta kertaa käydä. Vessassa pyyhkimässä. Niin, pyyhkimässä hikeä pois ja uutta dödöä. Ja... Vaihtopaita aina niin. ja kaikkea sellaista. Joo, että se, sillä on niinku selkeitä neuroottisia oireita. Ja just sehän on se yliaktiivinen hien tuotanto, mikä mikä on kaiken lähde, mutta oikeastaan sitten se kaikki liittyy siihen alaasteen koulukiusaamiseen, minkä jäljiltä se on tullut siihen mielenmaisemaan, että, että sen elämä on. Vähiten vaikeeta, jos se on mahdollisimman sivussa, ei vedä itseensä millään tavalla huomiota ja ei oikein päästä muita ihmisiä liian lähelle, liian lähelle, jotta ne voisivat haistaa hänen henkilökohtaiset tuoksunsa, eikä myöskään henkisesti liian lähelle, että mm, mm. ei voi olla niin läheinen ihmisten kanssa, että oltaisiin usein semmoisissa tilanteissa, missä hänen hikensä ja hienon hajunsa voisi sitten tulla. Mm, ja esille. sitten tarvitaan se Manic Pixie Dream Boy, joka tulee väkisin haistelemaan, että päästään sieltä kuoresta pois. Mutta myöhemminkin, mitä pitempään me tässä sitten seurustellaan, niin sitten käydään näitä keskusteluja, että niin kun pikkuhiljaa sitä itsetuntoa sitten saa takaisin, jotta voi kokea olevansa sen arvoinen, että on ihminen, jolle tämmöiset ajatukset esimerkiksi poikaystävän kanssa yhteen muuttamisesta olisi ylipäätään mahdollisia. Koska tässä pitää aloittaa tämä homma aika lailla nollasta kuitenkin. Niin, ja just sillä lailla, että mitä läheisemmiksi kootaro ja asako kasvaa, niin sitä enemmän Asako alkaa pikkuhiljaa uskaltaa tehdä asioita, joita se ei ole ennen uskaltanut tehdä. Ja sitten sen tiimissäkin ihmiset huomaa, että se alkaa päästää muita ihmisiä lähemmäs itseään ja avautua enemmän ja olla iloisempi. Mm, mm. Se oli tosi söpö, miten kun se oli ensimmäistä kertaa menossa töiden jälkeen treffeille Kuotaron kanssa. Ja sitten se oli laittanut kivan mekon ja laittanut hiuksensa ja, ja sitten se tulee töihin ja on sillä ja koko tiimi vaan tuijottaa sitä sillä että tollon on treffi töiden jälkeen muuten. Hmm, luulee olevansa hyvinkin sniikki. Tässä oli myös paljon semmoista pientä arkista jutustelua, joka ei ihan kauheasti sitten liittynyt mihinkään, vaan oli vaan semmoista tiettyä backstorin antamista ja ylipäätään tätä Kotaronia Asakon tutustumista, että Kotaro kertoi, että kun olin pieni, niin vietin aika paljon aikaa ulkona metsässä, ja siellä oli semmoinen kanto, jota käytin pöytänä, ja siellä tuli sitten vietettyä aika paljonkin aikaa, koska siihen aikaan, kun äiti alkoi menettää näkönsä, niin täti ja kaikki muut sukulaiset hössötti kamalasti ja käski mua olemaan poissa tieltä, ja sitten kun ne käy siellä lopulta Kotaron perheen luona, jotka kasvattaa teetä siellä, perheyritys, niin sitten se käydään katsomassa sitä kantoa ja sitten se on ihan semmoinen söpö, että Oo, mä muistan tämän jutun, mistä puhuttiin erinäisiä pokkareita sitten. Ja sitten kun Asako kertoo, että lapsena mua kiusattiin sen nimestä, ase tarkoittaa hikeä ja sillä lailla, niin Kotaro sanoi, että hm, no mutta sun nimessähän on hampun kanji. Mulle siitä tuli mieleen ensimmäisenä tekstiilit, että juuttikangas ja muuta semmoista jämäkkää ja kestävää ja sitten se vie sen Asakon ajattelun siitä omasta nimestään ihan kokonaan eri suuntaan, koska sillä sen omasta nimestä on aina tullut vaan sellainen, että oi anteeksi vanhempani, että minusta ei tullut sellaista jämäkkää ja suorana kasvavaa hamppukasvia, kuten minusta toivoitte, kun tämän nimen minulle antoivat. Niin vaan minusta tuli vain tämmöinen hikihaisuli aseko. Mm, juuri näin. Joo, mutta se oli kyllä mun mielestä tässä aika vaikuttavasti kuvattu, että miten ne lapsuuden ikävät kokemukset voisit määrittää ihmisen itsetuntoa ja näkemystä itsestä vielä aikuisuudessakin, niin että se sit vaatii paljon sitä aktiivista työtä ja myös sitä positiivista vahvistusta muilta ihmisiltä, että pystyy sitten muokkaamaan sitä negatiiviseksi kasvanutta kuvaa itsestä. Ja tässähän Asakon se, se neuroottinen suhtautuminen siihen omaan hikoiluunsa ei koskaan täysin haihdu pois. Mutta että se niinku kuitenkin kasvaa sellaiseen mielentilaan, missä se ei hermoile kaikesta niin paljon ja pystyy niinku pitämään ne neuroottiset tendenssiinsä kurissa sillä lailla, että ne ei niinku häiritse elämää. Tai hallitse sen elämää niin, niin paljon, että ei tule niinku jatkuvasti sellainen fiilis, että pitää olla pyyhkimässä tai, tai vaihtaa olen niin, niin. Että se pääsee eroon siitä ajatuksesta, että olen äly muiden ihmisten silmissä. Niin. Ja jossain vaiheessahan se alkaa käydä vähän lenkilläkin, mitä se ei ole koskaan tehnyt, koska hikoilu on ollut sille kauhean epämiellyttävä ja se on pyrkinyt välttämään sitä kaikilla tavoilla. Ja, ja sitten mitä vähemmän se sitä stressaa, niin sitä vähemmän se tietysti varmaan myöskin hikoilee, koska se on aika selkeä, että se on niin kuin suureksi osaksi stressipohjasta hikoilua myöskin. Joo, ja sitähän se jossain vaiheessa kävi niin kuin lääkärilläkin ja lääkäri oli sillä että ei sussa ole mitään vikaa, että, että sulla on ehkä vähän normaalia aktiivisempi tuotanto, mutta ei tässä nyt muuten mitään ole. Niin, ja itse asiassa nämä tuota, hajuparametritkin on niin normaalin rajoissa, että et, et sä niin mitenkään erityisen paljon hieltä haiseva ole, sanoo dermatologi. Ja sitten tämä on Asakolle vähän semmoinen, että okei, okay, no. Hm. Ehkä olen stressannut tätä hienhajua sitten koko, koko elämäni vähän niin turhaan. Niin, ja sitten siinä tulee vähän sitä, että sitten jos on joku kohta, missä kootaroa ei tulee nuuhkimaan sitä aktiivisesti, niin sit sille tulee vähän semmoinen fiilis, että no kyllä se nyt vähän voisi tulla nuuhkimaan, että niin. se on vähän niin kuin meidän juttu. Mm, semmoinen, joo. Mä olin tässä sarjan alussa kovastikin sitä mieltä, että tämähän on hyvin länsimaistyylinen parisuhteen alkamisen kuvaus, tai, tai jos niin haluaa sanoa, niin ehkä hyvinkin semmoinen moderni, että ei mitään semmoista perinteistä show kauden kokuhaku-härdelliä tai mitään sellaista, vaan nämä ihan vaan päätyy sänkyyn ja sitten aletaan jälkikäteen miettimään, että no sehän oli ihan hauskaa, nähdäänkö toistekin, okei, okay, kiva, käytäskö lounaalla. olisiko tämä nyt sitten vaikka jotain virallista ja sitten päätetään, että on, kyllä. Ja toinen modernilta tai, tai, ehkä länsimaiselta tuntuva juttu tässä parisuhteen kuvauksessa oli sekin, että tässä hyvinkin nopeasti sitten aletaan viettää yötä toisen luona, eikä mitään sellaista, että no en mä nyt vielä kehtaa sitä kotiin kutsua. Sehän on tosi yksityistä ja ei mennyt vielä niin pitkään ole seurusteltu, että treffien jälkeen mennään hotelliin tietysti, koska se on vähän semmoinen neutraali, ei kenenkään maa. Ja tässä sarjassa taas mennään lavhoteliin vasta sen jälkeen, kun ollaan ensin vietetty öitä molempien luona jo, mikä pisti mulle silmään sen takia, että se on aika harvinaista. Niin, että se on jotenkin semmoinen aika kasuaalin tuntuinen se tapa, millä niiden suhde lähtee liikkeelle. Niin. Ja sitten kun Asako on Natorin luonnon yötä, niin sitä aletaan saman tien puhua siitä, että no käytäisikö kaupassa ja laitettaisiko ruokaa, kun meillä ei ole täällä oikein mitään ja haluatko jättää tänne sun omia pesuaineita tai hammasharjaa tulevaa tarvetta varten. Ja sitten aletaan viettää niitä viikonloppuja toisen kämpillä ja annetaan avain ja kaikkea semmoista. Ja ja toki nämä on kaikki semmoisia asioita, jotka kuvataan vähän semmoisena vähän dokidokia herättävinä pieninä keskusteluina, että ooh, voisinko jättää tänne jotain mun tavaroita. Sehän tarkoittaa, että kiaa, mutta kuitenkin. Olkoonkin, että tässä sitten sarjan edetessä tulee sitten semmoisia juttuja, jotka tuntuu sitten enemmän japanilaisilta, niin kuin se, että yhteen muuttamisen miettiminen tarkoittaa automaattisesti myöskin sitä, että avioliittoakin pitää alkaa miettiä, että miksi ihmeessä muuttaa yhteen, jos ei kerran ole menossa naimisiin, ja sitten keskustellaan siitä, että no anteeksi, mun pitää vähän ehkä niin kuin harrastaa itsekehitystä vielä ennen kuin voin alkaa tämmöistä miettiä. Ja Kotaron äiti, kun tosiaan on sokea, niin sillä on ollut vähän ikäviä kokemuksia siitä, että kun sen aiemmat tyttöystävät on saaneet siitä tietää, niin sitten ne alkaa vähän niin kuin sillä lailla miettiä, että mm, sokea, mm, en mä nyt välttämättä haluaisi olla sokea naisen miniä, että joudunko me sitten huolehtimaan siitä ja onko se kauhean vaikeaa ja mihin mua ollaan vetämässä ja olisiko olemassa joku jäbä, jolla olisi vähän vähemmän sokea äiti tämmöistä. Hmm, mitäs muuta siellä oli? Kehtaako nukkua ilman yörintaliivejä vai onko se nolo? Tämä tuntuu mun vähän jotenkin semmoiselta hassulta. Mutta... Se oli tosi kaukainen. Toisaalta Asakolla on se, että kun sillä on aika paljon sitä rintaa, niin se on myös siitä ollut tosi itsetietoinen, just siksi, että se ei ole koskaan halunnut herättää huomiota. Ja isot rinnat on tyypillinen piirre, joka naisessa saattaa herättää huomiota. Sängyssä peiton allako? Niin, mutta se, että tavallaan se on niinku jäänyt osaksi sitä, että se on asia, mitä pitää vähän niinku mm -hmm. ehkä piilotella enemmänkin kuin korostaa. Joo, ja toki Japanissa nyt ylipäätään kaikki ihmiset nukkuu jonkun sortin yöpaidassa koska, tai pyjamassa, koska mikä yö tahansa voi tulla maanjäristys ja sit sun pitää juosta välittömästi kadulle ja se on nolo, jos ei ole mitään päällä siinä vaiheessa. Sitten oli kauhea kompleksi tosiaan tässä sarjan edetessä tästä, että kehtaako käydä yhdessä kylvyssä ja peseytymässä, koska... Se on ollut Asakolle semmoinen hyvin yksityinen Mm, mm, ja sittenkin, kun ollaan Onsenissa, tai siis ei Onsenissa, vaan ollaan Ryokanissa, jossa on yksityinen ulkoallas siellä niiden huoneessa, niin, niin sittenkin se on vähän sellainen, että kehtaako ja eikö kehtaa ja, ja sillä lailla suomalaiseen silmään ja korvaansa. Totta kai niin tuntuu sillä vähän hassulta, että come on, jos te nyt harrastatte seksiä, niin kai te nyt voitte myöskin käydä yhdessä peseytymässä, että niin kun, mikä ero näiden asioiden välillä on. Joo, mutta, mutta... sitten kuitenkin siinä selkeästi on ero, että siellä oli se yksi kohta, kun ollaan muutettu yhteen, jossa Asako näkee Kootaroon paljon selän. Mm. Ja sitten se on sillä että että huh huhu, enpäs ole nähnyt hänen paljasta selkäänsä niin kuin muussa yhteydessä kuin silloin, kun on harrastettu seksiä. Hmm. Ja se taas tuntui sitten jotenkin tosi epäkasvaalilta sillä omasta näkökulmasta, että no, mi mitä on enää näkemättä sitten, jos... Hmm. Pitää Ma... olla silmät kiinni ja valot pois päältä, kun harrastetaan seksiä. <laughs> Joo, mutta ka kaipa siinä oli hirveästi vaan sitä, että Asakolla on hirveä tämä peseytymiskompleksi, ja se on kauhean vaikea jättää, koska kyllähän nyt Japanissakin kaikki pariskunnan pystyy peseytymään yhdessä, olkoonkin, että siitä nimenomaan on tullut vähän sellainen eroottisia mielikuvia automaattisesti sisältävä juttu, jos pariskunta käy yhdessä kylvyssä, että niin kun, kun Japanissa tämä epäseksuaalinen yhteispeseytymisen kulttuuri on kadonnut tässä 1900-luvun kuluessa, niin sitten ainoa mikä on jäänyt jäljelle on tosiaan sellainen kuumottava ja erottinen yhdessä peseytyminen, mitä nyt kaikessa animessa ja mangassa muutenkin näkyy, että tyttö ja poika yhtä aikaa kylvässä on automaattisesti niin kuin eroottista, eikä pelkästään peseytymistä. Niin, että se ei ole ihan niin kuin suomalainen perhesauna. Ei, ei ihan sillä lailla. Eikä niin, kuin hyvin, hyvin, niin eikä varsinkaan suomalainen sekasauna. Että niin kuin Suomessa meillä sitten on niin kuin säilynyt epäeroottinen yhdessä peseytymisen kulttuuri, mutta Japanissa sitten taas ei, joten siihen varmasti liittyy sitten sisälläkin semmoinen hyvin erilainen erottinen lataus, joka sitten aiheuttaa Asakolle sitä nolostelua tässä yhteydessä sitten. Se oli vaan jännä, miten konsistentti juttu se oli, joka jatkui hyvinkin pitkään, vaikka oli vuosi asuttu jo yhdessä ja kaiken näköistä muuta tämmöistä. Sitten kun mä mietin tätä sarjaa kokonaisuutena, niin mä mietin, että tässä kauhean usein tuli tämä teema Vastaan, että Asako tajuaa, että ihmisiä kaikki muutkin on. Ja että kaikki itse asiassa pitää muita ihmisiä täydellisenä, koska kun ei tunne niitä kunnolla ja on nostanut ne jalustalle. Ja näkee niistä vaan sen puolen, minkä vaikka töissä saattaa nähdä. Niin, sillä että Asakolle on vähän hermostuttavaa tavata Kotaron työkavereita, jotka on siellä tuotekehitysosastolla, koska sen näkökulmasta ne on kaikki tosi kuuleja ja siistejä tyyppejä, että oh, tuolla on toi kravattiä, jolla on skarpit silmälasit ja sitten on toi toi powersuittia käyttävä sexy baby ja kaikkea muuta tällaista, että niin kuin minähän olen vain hiirulainen, mitä ihmettä tekemistä minulla olisi tuollaisten siistien tyyppien kanssa, mutta sitten kun käydään kaljalla ja tutustumassa, niin tota, sitten se tajuaa, että ah, joo, ihmisiähän nämäkin on, ja itse asiassa nehän oli ihan mukavia, ja ei ne nauranutkaan mulle ja haukkunut mua hikitytöksi, toisin kuin se ehkä niin kuin jossain takaraivossaan aina pelkää, että ala-aste tulee takaisin, ja sitten kaikki vaan pitää sitä tosi ällönä. Niin, ja just tämä Kootaroon nuorempi kollega, tyttöhän, semmoinen pirtsakka söpö nuori nainen, niin, niin, sehän jossain vaiheessa sanoo sitten toisaalta Asakolle, että onpas jotenkin helpottavaa tajuta, että säkin oot vaan ihminen, kun ne pari kertaa, mitä ollaan tavattu, niin sä vaikutat siltä, että sulla on niin hyvin tilanne ja elämä hallussa ja sillä lailla, ja musta tuntuu, että mä vaan levien joka puoleen. Niin, ja sitä paitsi olet niin paljon naisellisemman näköinen kuin minä. Ja niin, että et niin. sillä oli ikään kuin ihan samanlaisia tunteita, että se koki, että Asako oli semmoinen tyylikäs ja cool, mm. ja hän itse on tämmöinen vähän poikatyttö. Omat epävarmuudet ja niiden selättäminen, ja sehän on siinä jo niin kuin alkuasetelmassa, että kun on tämä itsetietosuus ja tällainen. Se oli vaan jännä, miten se niin kuin tuli aika usein sieltä, että... Niin kuin sitten kun sä tutustut muihin ihmisiin, niin sitten sä tajuat, että ihmisiä nekin on. Ja ei tarvitse pelätä niin hirveästi sen tota tyttöystävän isän tapaamista, vaikka, vaikka tota niin kun onkin rakentanut siitä itsestään päässään sellaisen kuvan, että se on joku hirveä niin demoni-isä, jolla on perinteiset japanilaiset vaatteet ja, ja viikset ja huutaa siellä, että minun tyttäreni kanssa ei koskaan niin, ja sitten todellisuudessa, kun tavataan ensimmäisen kerran, niin siellä se isä hikoilee kauhusta kankeena ihan yhtä paljon kuin Kootarookin. Just näin. Mm. Joo, se isä oli mielestäni tosi synppis Se on mun mielestä ehkä ihan jännä, että Kootaro jäi niinkin paljon ikään kuin aksessoriseen rooliin siinä mielessä, että sillä ei ollut mitään itsetunto-ongelmia tai oikein mitään semmoista ylipäästävää, vaan sen ehkä isoin rooli oli olla siinä niin kuin parisuhdekumppanina Asakolle ja semmoinen tyyppi, joka voi positiivisuudellaan vähän niin kuin tartuttaa Asakonkin sitä positiivisempaa ajattelua. Mutta et, mm. et sehän oli tämmöinen niin työhullu, jolla ei oikein ollut mitään kunnollisia suhteita aikaisemmin, jossa se olisi itse ollut aidosti mukana. Et sen, sen juttu oli tässä sarjassa eniten ehkä se, että se on hirveän innoissaan, kun se on ensimmäistä kertaa kunnolla ihastunut toiseen ihmiseen, että kun se on ihastunut asakoon, niin se on vaan ihan hirveän innoissaan siitä, että se on kauhean... Ne on ne feromonit. Niin, että sillä, sillä on semmoinen niin uusi, jännä, siisti kokemus ja sitten se menee välillä vähän liiankin lujaa ja, ja impulssilla niin kuin asakon mm, mm. makuun ja siitä tulee semmoista pikkukonfliktia, mutta että niin kuin sanoit, niin se on tavallaan sillä tarpeen, että sen pitää olla vähän semmoinen pushy, että saadaan ylipäänsä tämä tosi varautunut Asako tämmöiseen joo. parisuhteeseen. Siinähän vähän listauksen listauksenomaisesti käytiin läpi, että joo, tällaiset oli nämä kolme, kolme aiempaa tyttöystävää ja ne kaikki oli niin kuin vähän inessä tässä hommassa, koska Kotaro ilmeisesti on tosi komea ja suosittu kysymysmerkki, mutta sitten... Se sitoutuminen tässä molempien puolelta oli vähän niin kuin ongelmana ja sitten ne kaikki lähti meneen ennen pitkään. Mm. Että Kotaro ei tuntunut niin kuin koskaan olevan ihan hirvittävän investoitunut näihin parisuhteisiin. Joo. Se on ihan ympis, että Kotarokin sit niinku osaa huomata, että kun Asakoa vaivaa joku asia, niin, niin sitten se malttaa laskea jalkansa maahan ja kysyä, että hei, mikä on hätänä, että kerro, mm, jos tein mm. jotain väärin ja anteeksi, kun mä sanoin tai tein tämän ajattelemattoman asian. Ja sillä että et se oli niinku sympaattinen hahmo, mutta sillä ei ehkä ollut ihan kauheasti sitä kasvua. Niin, kun tämä sarja ehkä sanoo sillä että... Kotarolla oli ongelmia aikaisemmin, mutta sitten kun se tapas Asakon, niin sitten se kasvu tapahtui siinä ja nyt hän on tällainen. Ja valmis. Sit se on, niin, nyt se on valmis. Ja se on kyllä totta, että tässä sarjassa olisi voinut olla myöskin sitä, että Kotarolla on jotain ongelmia, jotka sen pitää selättää, mutta ei niitä sitten koskaan oikeastaan ollut. Mm, että sen isoimmat konfliktit oli yleensä se, että miten se pystyy ottamaan Asakon huomioon riittävästi. Mm. Semmoinen juttu, mikä jäi mua ehkä vähän vaivaamaan, oli semmoinen tietty ehkä, voisi sanoa, yksinuottisuus tässä tämän sarjan aikana siinä mielessä, että niin kun yhtäältä Kootaro on just jotenkin vähän liian satapros rakastunut Asakoon ja näkee sen heikkoudetkin ihanina piirteinä ja sitten siellä julistetaan kyllä niin kuolematonta rakkautta, että vähän tuli pyöriteltyä silmiä ja että tässä olisi niin kuin kiva ehkä, jos olisi siellä vähän jotain epäröintiä ja realismia myös siellä pojan puolella. Siinä, missä sitten taas Asakon kohdalla, siellä oli pari kohtaa, missä se sen epävarmuus alkoi vähän nakertaa jo, että voisiko se nyt jo ryhdistäytyä, että eikö me olla käyty tämä asia läpi jo kolmesti tässä vaiheessa. Mikä tietysti on tavallaan perusteltua, koska se on just, ne sen epävarmuudet on niin syvällä siellä lapsuudesta asti muhinus siinä ja muodostanut sen koko persoonallisuuden oikeastaan, että että tietenkään semmoisesta ei niinku irtauduta vaan sillä, että joku sanoo, että sinähän olet kaunis ja hyvän tuoksuinen, vaan että siinä pitää ehkä, ehkä vatvoa sitä enemmänkin. Mutta jotenkin oli ehkä joissain kohdissa vähän liikaakin sitä vatvomista. Sillä ei, ehkä sillä ei just, että kun lukijana mä tiedän täsmälleen, että Kootaro on täysin hullaantunut ja rakastunut Asakoon ja sillä ei ole mitään varaumia tämän asian suhteen. Ja se ei näe mitään huonoja puolia Asakossa. Niin sitten saakaan vähän rasittaa, että Asako itse on siellä sillä tavalla, että kaikki on nyt kovin, kovin epävarmaa. Ja eihän tässä ole mitään, kun siinä itse tietää, että Kootaro on aivan satavarmanakki. Niin mm. voisiko nyt niin vaan skipata osan tästä vatvonnasta? Tai voisiko siellä olla sitten jotain epäröintiä Kootaronkin puolella? Että silleen siinä oli pikkasen... Olihan siellä vähän siellä loppupuolella, kun Asakolla oli se niin kuin... Vähän pahempi masennus siitä mm. ja sitten ne ei oikein puhunut ja sitten, ja sitten se huomasi, että Asako ei tuoksu enää miltään, mm. minkä mä tulkitsin tarkoittavan se, että Asako ei tunne enää mitään, koska tässähän on iso Joo. Tämä juttu, että niin kun Kotaro pystyy tietämään Asakon tuoksusta, että onko se onnellinen vai surullinen ja sitten kun se ei tuoksunut enää miltään, niin se kuulostaa niin siltä, että okei, no nyt se on niin masentunut, että se ei tunne yhtään mitään tunteita enää tässä ja, ja tuota, siinä vaiheessa sitten oli sillä, että ei olla viikkoon kunnolla puhuttu tai tehty ruokaa tai mitään, että aivan uskomatonta, että niin kuin vielä, vielä kuukausi sitten aloin miettiä tässä, että pitäisikö puhua avioliitosta jotain, että niin kuin eihän tästä parisuhteesta tule enää yhtään mitään. Mutta toisaalta Tämmöisiä. se olisi silloinkin sillä että kyllä mä rakastan sitä, aion, aion rakastaa sitä vankkumattomasti, Vaikka se ei enää tuoksuiskaan miltään. Mm, et, et niin, kyllä, sillä toisaalta niin. oli siinäkin sitä tiettyä, mutta jo siinä oli vähän sitä epäröintiä. Se on ihan totta. Mutta se oli kyllä ainoa melkeinpä. Ja sehän oli niin kun tosiaan sarjan suurin konflikti tässä sitten. Ja sitten sen jälkeen aletaan sitten suunnittelemaan näitä, näitä tota hääasioita sitten, kun siitä päästään yli. Niin, sitten ehkä se pikkasen kanssa tuntui. Vähän tylsältä, että se on taas se mies, joka on supertähti omassa duunissaan mm. ja tosi intohimoinen siitä, kun taas se nainen on varsin hyvä ja pätevä työssään ja valmis laittamaan totta kai perheen etusijalle ja tukemaan miehen uraa ja kaikkea tämmöistä. Se, se dynamiikka on vähän mun mielestä rasittava, mutta tietysti Japaniin sijoittuva tämmöinen perinteinen seurustelusta eteenpäin kuvaus olisi ehkä vähän... Vaikea rakentaa ilman sitä asetelmaa, että se duuni ei ole sille naiselle ihan niin tärkeä, että sitten ei tarvitse tulla sitä ajatusta, että, että niin kuin jos aletaan perustaa vaikka perhettä tai jotain, niin sen naisen pitäisi luopua jostain itselleen supertärkeästä asiasta. Niin, tai sitten sen pitäisi olla iso konflikti, että tässä nyt pitää, no niin kuin, niin kuin Everyone's Getting esimerkiksi oli. Mutta jotenkin kun sit Japanissa on se perinteinen kotivaimoajattelu niin vahva, että jos ollaan rakentamassa perhettä, niin se naisen vähän niin kuin täytyy jäädä kotiin, ettei se olisi huono äiti, joka jättää lapsen tekemään omat välipalansa yksin kotona koulusta tultuaan ja sillä Niin on hirveätä heitteiden jättöä jättää lapselle lounasarhat vaan keittiön pöydälle. Joo, no siis kyllä tommosiakin sarjoja on, jossa nainen on nimenomaan se, joka on hyvä töissään. Niin kun musta tuntuu, että Kodanshalla on aika paljon näitä uusia digi, jos ei Joskin sitten se on sillä että sit se jäbä usein on joku vähän ulkopuolinen tai jotain, ja sitten se niinku kertoo siitä seurustelusta, mikäköhän se oli se yksi, joka... No, oli mikä oli. Joo, kyllähän semmoisiakin on. Tämä on ehkä tämä vähän perinteisempi malli, mikä oli just siinä Everyone's Getting Marriedissäkin, joka ei siinäkään kauheasti ihastuttanut mua. Ja täytyy sanoa, että tässä se häiritsi vähän niin kuin vähemmän. Että sitten toisaalta, että miksi Asakon täytyisi olla kauhean innoissaan työstään. Että voihan siinä nyt olla muutakin, mistä se on innoissaan. Että tässä se tykkäsi tosi paljon niistä saippuista ja... Sillä että oli kuitenkin niinku omia juttuja. Niin, ja Japanissa se on ehkä kuitenkin vähän sillä lailla, että työ on asia, jota kaikkien pitää tehdä, mutta aika harvat siinä kuitenkaan sitten loppujen lopuksi on semmoisia uraohjuksia, että se on niistä oikeasti hauskaa. Ja suurimmalle osalle ihmisistä se työ on kuitenkin vaan semmoista niinku Excel-taulukkojen pyörittelyä siellä. Ja enemmänkin semmoinen asia, josta ollaan iloisia, että päästään eroon sitten jossain vaiheessa. Mutta, mutta. Paljon hauskoja sivuhahmojahan tässä on. Musta tuntuu, että tämä tekijä tykkää keksiä näitä värikkäitä sivuhahmoja, vaikka niille ei sitten lopulta olisikaan kovin iso rooli tarinassa. Isoimpana näistä ehkä sitten oli tämä osastopäällikkö Okura, joka oli Asakon pomo tosiaan. Se aiemmin mainitsemani pulisonki jäbä, joka ei tunnu ihan mahtuvan kauluspaitansa sisään. Niin, Okurahan saa ensimmäisenä tietää, kun Asako ja Kootaro alkaa seurustelemaan, niin ne haluaa pitää sen Asakon toiveesta vähän niin kuin salaisuutena ainakin alkuun, niin Okura saa sitten sattumalta tietää tämän ja se sitten toimii sekä Asakolle että Kootarolle vähän semmoisena mentorihahmona, että ne molemmat aina tiukoissa paikoissa pyytää Okuralta neuvoa. Ja Okura oli kyllä tässä semmoinen tosi kiva oikein highlight hahmoet se on jännä, miten siitä tuli vähän semmoinen fiilis, että ihan kuin se olisi pikkasen homokoodattu hahmo, just sellaisen salilla käyminen ja huoliteltu pulisonkin pikkuparta yhdistelmä. Ja... Joo, ja se, että se puhuu jälkiruuista kauhean usein ja tykkää niistä. Ja... Joo, ja aina kun Asakon työkavereilla tulee puhe sen rakkauselämästä ja sitten nämä läheisimmät naispuoliset työkaverit on sillä, että nyt tyttöjen lounas otetaan kuule, niin Okura on sillä, että jes mäkin tuun. Ja kenenkään mielestä se ei ole millään tavalla tungettelevaa tai outoa, vaan ihan semmoinen luontava juttu. Mutta sitten siellä yhdessä vaiheessa näytetään, että Okura juttelee jotain videopuhelua, kun ne on siellä firman vuosimatkalla Okinavalla. Ja siitä tuleekin sitten se implikaatio, että se juttelee omille lapsilleen. Että se ei tietysti kerro, kerro mitään välttämättä hahmon seksuaalisuudesta, että sillä olisi lapsia, mutta, mutta tavallaan ei sitä niin kuin missään vaiheessa ainakaan ääneen sanottuna vahvistettu, että se olisi homo tai, bi, tai mitään semmoista. Mm. Mutta sitten sit tulikin ehkä semmoinen enemmän fiilis, että ehkä tämä on vaan mangakan tarkoitus ollut tuoda esille, että tämä jääpä nyt vaan on hirveän hyvä tyyppi ja hirveän reilu pomo, jonka kanssa sen tiimiläiset ihan mielellään käy lounaalla ja juttelee henkilökohtaisistakin asioista ja kysyy neuvoa. Ja että se on vaan niin cool tyyppi, että se ei vaan koe millään lailla maskuliinisuuttaan uhatuksi sillä, että osallistuu tyttöjen lounaalle. Joo. Musta tuntuu, että kun tällä tekijällä tosiaan on doukkaritaustaa ja kaikkea muuta sellaista, niin siellä sitten tulee kaiken näköistä tämmöistä niin kuin värikästä hahmoa on tullut tehtyä. Ja sittenhän tässä on tosiaan paljon tämmöisiä värikkäitä sivuhahmoja, niin kuin se ulkomaalainen floristijäbä, joka käy tarinassa kolme kertaa kääntymässä ja aiheuttaa vähän Pikkusen semmoista konfliktia, kun se tota, yrittää iskeä Asako kadulla ja sitten siitä tulee vähän semmoinen mustasukkainen fiilis Kotarolle, vaikka se no, Asako ei tehnyt asiassa mitään väärin. Sitten se on vähän semmoinen, että n, n, nyt tuntuu tyhmältä, vaikka kukaan ei ole tehnyt mitään väärin. Kotarolla oli myös se osastopäällikkö, joka oli se tosi cool ja skarpisti pukeutunut boss lady, jolla ei sitten lopulta ole kauhean suurta roolia tarinassa, eikä se kauheasti tässä käykään. Sitten siellä keskellä sarjaa oli tämä asuntovälittäjä, joka oli vähän tämmöinen kieroilija ja aliarvioi ne, kun ne oli etsimässä yhteistä kämppää, mutta sitten ne kuitenkin huomasi kaikki ne puutteet niissä asunnoissa, mitä asuntovälittäjä yritti niille tyrkyttää, niin kuin se, että vessan tuuletusikkuna oli viereisen ravintolan keittiön savuhormin vieressä ja tämähän ei tietenkään käy, koska meillä on prinsessaninäinen jäbä täällä. Mutta se koko luku oli vähän niin kuin kerrottu tämän asuntovälittäjän näkökulmasta, että äh, nyt mä sain taas tämmöiset mahottomat asiakkaat. Äh. Sitten oli se hääsuunnittelija siellä lopussa, joka oli niin kuin suoraan jostain devilmanista revästy hahmo, sellainen go hahmo joka huutaa ja täynnä intohimoa ja paksut kulmakarvat ja muuta semmoista. Piikkihiukset. Joo. Joo, se oli ihan hauska, miten se designillisesti oli niin semmoinen vittauksen tuntuinen hahmo. Tavallaan joo, ja nimenomaan sellainen, jota ei hää suunnittelijaksi välttämättä naamasta uskoisi. Sitten siellä oli se Asakon entinen yläastekaveri, joka näytti ihan täysin samalta kuin Titaanien sodan ymir. Sillä oli ihan sitä, miten hiukset on piirretty myöten, ja sitten sillä oli ne pisomat ja kaikki. Joo, ja se oli tosi silmät. Joo. Se oli mielenkiintoinen lisä tähän tarinaan. Koska tämä päähenkilöiden juttuhan kuitenkin menee aika lailla nuottien mukaan, vaikka vähän vanhemmat ehkä kyseenalaistaakin, että no miksi käsitte nyt yhteen olette muuttamassa, eikö kannattaisi mennä saman tien naimisiin, miksi pidät naista odottamassa. Ja sitten siihen Asako vastaa, että ei kun minä se tässä itse asiassa en ole vielä valmis siihen suuntaan, että tota. Sen takia mennään Asakalla kerrallaan, mutta kuitenkin parisuhde etenee sillä selkeästi etapista toiseen. Niin tällä Asakon entisellä koulukaverilla sitten, joka täällä tavataan, sillä on, oliko se kaksivuotias tytär siinä, niin sitten sillä on se merkittävä rooli, että sehän on tosiaan asumuserossa sen miehestä, ja se sanoo, että no ei tässä nyt mitään suurta dramaa oikeastaan ole, että mulla ei vaan sydämessä riitä tila kahdelle ihmiselle, ja nyt kun on tämä tytär tässä, niin ei siitä parisuhteesta sitten loppujen lopuksi tullut mitään. Mutta ihan hyvissä väleissä kuitenkin ollaan, ja näin miestä edelleen kolmesti viikossa, ja, ja tämmöistä niin kuin yhteishuoltajuuden kaltaisuutta tässä. Sillä kuvataan, että tällainenkin elämä voi olla mahdollinen, eikä siitä tarvitse stressata niin paljon, että kaikki muu paitsi yhteiskunnan odotusten täyttäminen nuotilleen on epäonnistumista. Ja nyt kun miettii, niin tällaisia pieniä juttuja siellä oli matkan varrella muutenkin. Niin kuin se, että kun Kotaro ja Asako miettii, että tällainen kihlasormus ja tällaiset vihkisormukset ja sitten ne MP, että kannattaako tähän kihlasormukseen nyt niin paljon rahaa laittaa, kun olisi olla kiva, kivat vihkisormuksetkin. Niin myyjä sitten sanoo, että no mutta eihän teidän ole pakko ostaa sitten kihlasormusta lainkaan. Että. Ja ne on ihan häkeltyneitä siitä, että saako niin tehdä. Ja myyjä sanoi, että äh, joo, kyllähän jokainen pariskunta tekee ihan mitä haluaa, että ei kihlasormukset mikään lakisääteinen asia ole. Että come on, jokainen tekee mitä haluaa. Ja musta tuntuu, että niin tämä tää niin ei ole niin nöpön nuukaa. Näiden yhteiskunnan odotusten suhteen on tämmöinen asia, mitä tekijä ehkä vähän haluaa pitää esillä ylipäätään, vaikka se ei ihan hirveän iso osa tätä sarjaa ollutkaan ehkä. Joo, ja ehkä se vähän niin kuin se okuraki sopii siihen samaan kuvioon, sillain, että yhteiskunnan odotus on se, että kun neitoset menee puhumaan henkilökohtaisista asioista, niin siellä ei mitään jäbiä kaivata, mutta mm. tässä sitten kuitenkin jos on tarpeeksi hyvä jäpä, niin miksipä ei. Sopisi siihen joukkoon. Niin tämmöisiä juttuja, että vähän niitä sukupuoliroolejakin sitten ehkä pikkusen, niin ei nyt käännetty ympäri, mutta pikkusen niin viilattiin sieltä niitä terävimpiä reunoja. Mm, mm. Ja mä ihan tykkäsin siitä Kootaron kohai tytöstä kans. Se, se tota, lyhyt, vähän poikatytön tapaan pukeutuva. Koska siinähän, mikä sen nimi oli? Itsise. Itsise, joo. Joo koska siinähän oli sitten tällainen juttu, että, että sehän tosiaan kävi ilmi, että se oli Kootaroon ihastunut ja oli ollut niin kuin useamman vuoden tässä, kun, kun, ne oli samalla osastolla töissä ja se oli niin kuin sille vähän, vähän tosiaan sellainen oppi-isä siellä ja senpai. Ja sitten tuli vähän tämmöistä nihkeitä mustasukkaisuutta siitä sitten, kun käy ilmi, että aijahas Kootaro on alkanut seurustella taas uuden mimmin kanssa, kuten se aina tekee. Mutta sitten kun se tapaa Asakonia, on sillä että no tämä on kyllä kauhean, kauhean kiva tyyppi, että ehkäpä... Mm, mm, oma vikani, sillä oma vikani tavallaan, kun en koskaan mitään. tehnyt aloitetta itse. Niin, mikä myöskin menee tähän, niin kuin, että no silläkin oli oman itsetunnon kanssa ongelmia, eikä koskaan saanut tehtyä tälle asialle mitään, joten juna ikävästi meni ohi. Tämmöistä nyt sitten on. Joo, niin molemmilla oli myös tosi sympaattiset perheet. Että just se Asakon isä esimerkiksi mun mielestä oli tosi hellyttävä kohta, missä se, kun se on perheessä viimeisenä kuullut, että Asako seurustelee. Ja, ja sitten se miettii, että se on vähän yksinäistä, että se on aina ollut näin, että vaikka mä miten kiirehdin töistä kotiin, niin joka kerta mä on se, joka kuulee jutuista ja uutisista viimeisenä, oli ne sitten iloisia tai surullisia. Niin se oli semmoinen tosi Sulainen pieni kohta, jossa se miettii vähän sitä työssä käyvän isän roolia, että miten se ei ole pystynyt, vaikka se on miten yrittänyt, niin olla niin isossa roolissa sen lasten elämässä ehkä kuin se olisi halunnut. Mm, joo, se oli kyllä. Ja sitten se Kootaron sokea äiti tosissaan oli mun mielestä mielenkiintoinen elementti. Sehän oli jonkun sairauden takia sokeutunut, kun Kootro oli jotain kahdeksan. Et se, se toi semmoisen oman aikaa ehkä elämänmakuisen vivahteensa, että sehän ei ole millään tavalla isossa roolissa tätä tarinaa, mutta semmoinen juttu, mikä tulee vähän niin kuin osaksi Asakon ja Asakon perheen elämää, että pitää vähän niin tiedostaa, että tämmöistäkin on, ja se on ihan normaali ja tämmöinen hirmu mukava ihminen, joka pärjää sen sokeutensa kanssa tosi hyvin, mutta sitten pitää ehkä just niin kuin kuvailla vähän enemmän, että miltä asiat näyttää ja ottaa se vähän eri tavalla huomioon. Joo, eikä voi vaan niin kuin kävellä jonnekin ilmoittamatta, vaan pitää sanoa, että hei minä tässä, semmoisia pieniä asioita. Niin, ja sitten kuvaillaan, että Kootarolla on päällään tämmöinen ja tämmöinen puku tänään, ja hän näyttää olisi tosi komealta ja sillä että se saa vähän niin semmoisen visuaalisen kokemuksen, koska se ei ole kuitenkaan sokee. Okay. Joo, ja siinähän se Asakon pikkuvelikin tosiaan vähän stressasi sitä, kun nämä perheet tapas ensimmäistä kertaa semmoisessa ravintolakabinetissa. Siinä näin esiteltiin toisilleen, ja ja tota, sit se stressasi vähän, että oi voi, olinko kamalan epäkohtelias, kun, kun olin niin hermostunut ja sillä lailla. Ja, niin tota, kun sitten, tapasin sen kooteroon äidin. Niin, ja sitten käydään, käydään, että no eikä ollut, että niin kuin jutellaan asiat halki ja näin se on. Ja taas kerran ongelmat ratkee sillä, että ihmiset puhuu toisilla ja kommunikoi Joo, selvästi. Mutta se oli tosi sulonen, kun se menee sitten sille kooteroon äidille sanomaan, että hei mä oon tosi pahoillani, jos mä olin epäkohtelias sua kohtaan tai sillä lailla koska sillä pikkuveljellä oli ollut kauhean paha mieli siitä koko sen dinnerin ajan, kun se oli pikkusen ehkä jäätynyt siinä tilanteessa. Joo. Koska tietysti no, Japanissa ehkä ihan korostuneesti, niin ihmiset ei tapaa tavata kauheasti ihmisiä, joilla on jotain vammaisuuden muotoja. Näin hän tuo. Niin se oli kiva, miten orgaaniseksi osaksi se oli otettu tätä tarinaa, että siihen ei tarvinnut millään tavalla keskittyä tai mitään, mutta että et se kuitenkin oli semmoinen asia, joka oli sitten läsnä hahmojen elämässä ja semmoisella tosi normalisoivalla tavalla. Joo. Ja sitten täytyy sanoa, että siellä loppuvaiheessa sarjaa oli jotenkin tosi siistiä, miten sieltä tuli niin paljon semmoista tosi konkreettista tietoa ja ymmärrystä siitä, että miten Japanissa järjestetään häät ja mennään naimisiin. Mm, niin, no siis. Musta tuntuu itse asiassa, että no, kuten kaikki tietää, niin laitetaan nimeä lomakkeeseen ja sitten viedään lomake virastoon. Ja musta tuntuu, että mä en ole koskaan animessa nähnyt, että se lomake oltaisiin viety virastoon niin kuin normaalina toimistoaikana, vaan se viedään aina joskus keskellä yötä. Nanassa vieti lomake keskellä yötä. Tonika Kukawaissa vietiin lomake keskellä yötä, ja tässäkin, no... Ne no täs oli... mentiin viikonloppuna, viikonloppuna joo, siellä oli se pääsystysluukku. Sin... Pä... Niin, siellä on sitten, että mennään tänne niin kuin viraston kellarikerrokseen, ulkoportaita, ulko eri sisäänkäyntiä sitten täältä, ja sitten oli sillä että no niin, lomake otettu vastaan, öö, onnea hääparille. Ja sitten tulee sieltä ulos, ja oli sillä lailla, tota, ollaanko mennyt naimisissa? Joo, kaipa me ollaan. Mutta joo, paljon tosiaan sellaista, sellaista että niinku mitä tähän käytännössä liittyy tosiaan. Mm, joo. Mulla onko ehkä siinä raaman puolesta tulla pikkusen semmoinen suuhun siinä vaiheessa, kun ehkä sillä tavalla, kun takana hanassa oltiin jo puitu samoja hääjuttuja niin pitkällisesti <laughs> joo, aikaisemmin tänä Joskin vuonna. tämä tuntui kauhean paljon niin kuin organisemmalta ja realistisemmalta. Jo joo, joo, niin tämä tämä se, tämmönen... että niinku meillä on kolme kuukautta aikaa ja hääbekko pitää löytää ja soosormukset ja ja mikä se kolmas asia oli? Ää, kutsut. Vieraslista ja hääkutsut. Aivan, joo. Ja sitten pitää niin kuin kysyä ihmiseltä, että hei, ajattelin kutsua sinut häihin ja sitten RSVP kiitos ja sitten vasta voidaan laittaa kutsua menemään, kun on saatu OK, että joo, kyllä saa laittaa kutsua. Koska tietystikin niin kuin pitää tietää mahdollisimman hyvissä ajoin, että niin kuin paljonko ihmisiä tulee ja kutsutkin jotain maksaa ja turha lähettää kutsua ihmiselle, joka ei kuitenkaan ole tulossa ja muuta niin, ja sitten siellä mietitään sitä mekkoa, että pitää mennä useampi kerta sovittelemaan eri vaihtoehtoja, koska ensimmäisellä kerralla vähän niin kuin kokeillaan tosi eri mallisia ja saadaan mm -hmm. ehkä vasta semmoinen kuva, että minkä tyyppistä haluaisin, että siinä yhdessä oli kiva vyötärö, mutta se oli liian avoin kaulaaukko ja sillä si Siinä oli sitä konkretiaa jotenkin tosi Paljon. Ja sitten just sitä, että pitäisikö mieluummin ostaa se häämekko, niin sitten sitä ei tarvitsisi varoa niin paljon, että ei tarvitsisi niin palauttaa pristiininä. Mm, ja lisäksi sitä pystyy kustomoimaan sitten kokoa helpommin, niin. jos se ei ole vuokramekko. Kaikkea semmoista. Mm. Aika hauskaa. Joo. Ja sitten kaikkea sellaista, että jos kukkalaitteet ja muut asiat ei tule niin kuin... Hääfirman puolesta, niin sitten ne laittaa siihen sellaisen ylimääräisen pikkumaksun päälle kulujen menetyksen ja myöskin sen kattamiseksi, että siitä on sitten enemmän säätöä. Niin, ja, ja, tietysti, niin ja tietysti ihan senkin takia, että, että ne haluavat insentivoida hääparit ostamaan kaiken heiltä ja kumppanifirmoilta. Mm, mutta joo, paljon konkretiaa tosiaan. Ja sitten kaikki tosiaan johtaa siihen että, että todetaan että kylläpäs minä olen kasvanut ihmisenä ja en olisi voinut kuvitellakaan että, että niin vuosi sitten että tai mitä siinä nyt meni jotain puolitoista vuotta en olisi voinut kuvitellakaan että minusta on seurustelemaan kenenkään kanssa en olisi voinut kuvitellakaan että minusta olisi kertomaan työkavereille, että seurustelen jonkun kanssa. En olisi voinut kuvitellakaan, että minusta olisi tapaamaan seurustelukumppanin vanhempia tai muuttamaan yhteen jonkun toisen kanssa tai suunnittelemaan avioliittoa jonkun toisen kanssa. Että kyllä tässä on niin kuin paljon itsekehitystä rakennettu ja se oli semmoinen hieno kunniakierros tosiaan tälle sarjan päätökselle sitten. Joo. Puhutaan taiteesta ja visuaaleista sitten. Tässähän oli tosi semmoinen voimakas piirre se, että miten tässä oli hirveästi sellaisia oikein veikeitä ja hauskoja ilmeitä. Joo, kauhean kiva tämä piirtotyyli. Sellainen shounenmaisella tavalla selkeä ja sitten vähän semmoista niinku humoristisuutta siinä, että joskus hahmojen päät saattaa olla isompi kuin normaalisti. Ja mä tykkäsin tästä piirrostyylistä tosi paljon. Joo, ja hirveän vahvasti eloisa, eloisa vahvasti hyödynnetty hahmojen elekki kieltä. Joo. Sillä lailla, että siitä, miten hahmot kanto itseään, näki aina, että millaisissa fiiliksissä ne oli ja sillä Ja siinä visuaalisessa ulosannissa ei kyllä näkynyt minkäännäköistä jäykkyyttä, että tosi semmoista sulavaa ja luontevaa. Joo. Ekan jälki jälkisanoissa tekijä sanoi, että se piirtää hahmot analogisesti ja taustat sitten lisää tietokoneella, mutta sitten pari pokkaria myöhemmin se sanoi jälki sanoissa, että no niin, nyt olen siirtynyt tekemään kaiken digitaalisesti ja nykyään sitten tekee kaiken tosiaan Clip Studio Paintillä, joka on se softa, jolla mangaa tehdään ja kaikki avustajat tekee etänä ja luonnossivuilla on ohjeet erillisellä leijerillä. Se oli tosi hauska, että siellä oli niitä, että niin tällaisena mä lähetän tämän avustajille ja sitten siinä on erillisellä leijerillä, että niin kuin mitä tossa pitää olla ja mitä tossa pitää olla ja sitten avustajat piirtää ne taustat ja sanoo, että monia avustajia ne ei ole itse asiassa koskaan tavannut kasvotusten. Ja sen Twitterissä sillä oli semmoisia hauskoja timelapse-videoita, että niin kuin miten, miten tota lähtee lain arttia tekemään digitaalisesti ja silloin. sillä on toinen Twitter kans K18 Twitter-tili, jossa se postailee myöskin näitä sen kaikkia juria, BL -juttuja ja BL-juttuja fan ja fanarttia myöskin sitä kun katsoin, niin sitten alkoi ehkä niin kuin tulee semmoinen fiilis, että hmm, toisaalta se postailee kuvia lihaannoksista mutta sitten toisaalta se tykkää tästä ja tästä sarjasta, joten voiko se olla miespuolinen sittenkään? Ja sitten lopulta niin suostui menemään paka-updatesiin katsomaan, että joo, kyllä se nyt on naispuolinen, niin kyllä se näin. Suurimmalla osalla mieshahmoista on tässä sarjassa tosi pienet iirikset, mikä käytännössä tarkoittaa sitä, että suurimman osan aikaa niiden silmät on piirretty pelkiksi pisteiksi, paitsi jos kyseessä on tosi lähikuva. Ainoa poikkeus taisi olla Asakon pikkuveli. Varmaan. Se oli hauska, kun se siitä mietti sillä että tämä on ensimmäinen mieshahmo, jolle mä oon piirtänyt iirikset. Ja se on saanut tosi hyvän vastaanoton lukijoilta. Ehkä mun pitää miettiä muitakin mieshahmoja, joilla on iirikset. Mm, joo, se taisi olla ihan vaan sen takia, että se näyttäisi niin kuin enemmän asakolta vissiin. No sekin, mutta myöskin nuoremmalta. Mm. Sillä lailla, kun se nyt oli kuitenkin semmoinen parikymppinen työssä käyvä aikuinen ravintolakokkina töissä, mutta kun se oli kuitenkin jotain sellaista 20, oliko se 24 vai mitä se nyt oli viisi. Joo, pari vuotta asakoa nuorempi. Joo, niin että näyttäisi nuoremmalta eikä miltään äijältä. Onkohan tästä digijulkaisusta pyyhitty nännit pois jälkikäteen? Jotenkin en mä usko, että Fyysisessäkään pokkarijulkaisussakaan olisi niitä, ja. jos ei tuossa ollut. Joo, tuossa vähän oli niin kuin pari kohtaa, jossa pikkusen ehkä näyttää siltä, että hmm, aivan kuin tuossa olisi pikkusen käytetty niin kuin kopiotyökalua, healing brushia tai jotain. Ehkä joku fyysisten pokkarien omistaja voi kertoa meille. Mä mietin erityisesti lukua 53, pokkarissa 7. Mä ehkä mietin sitä sillä lailla, että se näytti niin kuin samalta kuin mitä vähän eroottisemmassa mangassa on tottunut, että, että, jätetään vaan semmoisia tiettyjä ruumiin osa yksityiskohtia piirtämättä, että se on niin kuin jätetään mielikuvituksen tasolle, että ei niin, että niitä ei olisi, mutta tässä on nyt vaan niin kuin valkoinen siinä kohtaa, missä sen pitäisi olla. Se on ihan mahdollista. Tai toki voi myöskin olla, että tekijä on alun perin piirtänyt vähän niin sinne, ja sitten editori on sanonut, että otappa nuo pois. Ja sitten sen on pitänyt pyyhkiä ne kiireessä pois ennen kuin manga julkaistaan. Ja sitten se viiva on jäänyt vähän hassun näköiseksi, vaikka mitään nännillistä versiota ei ole koskaan julkaistukaan niin, sitten. Morning ei vissiin ole kauhean tuhmalehti. Tämä sinällään ei, mutta... ei ollut, ei ollut tuhma sarja ihan kauheen, mutta kyllähän tässä oli niin kun ja seksiä ja sillälai. niin, semmoisella semmosia, hyvällä maulla. Hyvällä maulla yhden sivun seksikohtauksia joo sillä että semmoisia tosi kapeita ruutuja, missä vähän näkyy niin kun kättä ja jalkaa ja, Joo, mutta se oli vaan vähän hassua, että kun kyseessä kuitenkin on aikuisten lehti ihan niin, niin tota, että ei ollut nenne. Siitä tuli mieleen, että tekijähän oli tässä sarjan päättymisen jälkeen piirtänyt tällaisen oma kustanteen nimeltä Lasten joka on tällainen virallinen, mutta epävirallinen bonusluku, jossa kuvataan, että mitenkäs meidän päähenkilöt ensimmäistä kertaa sitten harrastaa seksiä ilman kondomia. Ja siellä kyllä sitten oli ne nännit piirretty ja muitakin ruumiin osia oli piirretty myöskin. Koska omakustanteessa nyt vaan on eri säännöt sitten kokonaan. Vähän semmoinen pidemmän kaavan seksikohtaus kuin tässä varsinaisessa sarjassa. Ne seksikohtaukset on tosiaan sellaisia esteettisiä, yhden sivun ja sitten fade-to-black ja sitten herätään seuraavana aamuna sieltä sängystä. Parissa kohtaa mä huomasin, että kun oli vähän dynaamisempi kohtaus, mitä tässä nyt ei ollut ihan kauheasti, Tämä oli aika tämmöinen epätoiminnallinen sarja kuitenkin, niin esimerkiksi siellä kun oltiin Okinavalla ja pelattiin rantalentopalloa, niin tuli semmoinen fiilis kyllä, että tekijällä voisi olla rahkeita vähän toiminnallisempaankin sarjaan, koska siellä oli just esimerkiksi se yksi tosi komea ja yllättävänkin dynaaminen sivu, jossa tämä Finatiimin pomo Okura tekee aloitussyötön siinä lentopallopelissä ja sen käsi oikein singahtaa ulos sieltä ruudusta ja siinä oli niin kuin tosi kaunis, voimakas perspektiivi ja kaikki. Et siellä oli paljon semmoista kohtaa, jos tuli semmoinen fiilis, että et ei tämä tekijä ihan vieras ole tämmöiseen vähän räväkämpäänkään toimintaan. Mm, joo, voishan sillä olla jo. Yhteenvetona sitten. Kauhean hauska ja kiva sarjahan tämä on. Joo, tosi just sympaattinen romanssi. Aika sillä by the book, niin kuin puhuttiin. Mutta hirveän herttänen siinä, miten just kommunikoitiin niin paljon. Ja se oli se niin kuin pointti, että Kommunikaation avoimuus ja rehellisyys toiselle on niin se positiivinen ja kiva ja kantava voima tässä. Niin, ja just sitten se oman epävarmuuden ja negatiivisen minäkuvan ylipääsemisen teema toi tähän kokonaisuuteen hirveän paljon ja toimi semmoisena punaisena lankana. Mm -hmm. Ja vähän kaksijakkoinen tosiaan siinä, että eihän tämä nyt sitten loppujen lopuksi mitenkään erityisen yhteiskunnan normeja rikkovaa parisuhteen kuvausta ollut, vaan nimenomaan sitä, että seurustelu etenee ja sitten muutetaan yhteydestä, mitataan sitten menoja ja sitten mietitään lapsia. Mutta sitten toisaalta tämä on selkeästi tekijän sydäntä lähellä tämä teema tästä näistä yhteiskunnan odotusten haastamisesta edes semmoisilla pienillä tavoilla. Niin ja niitä oli tuotu mukavan organisesti osaksi tarinaa aina välillä. Silleen tämä olisi ehkä mun mielestä kestänyt olla pari pokkaria lyhempikin. Et ei tässä nyt varsinaisesti mitään erityisen turhaa ollut, mutta se kerronta meni ehkä tosi arkisella liekillä aika monessa kohtaa tarinaa. Että siellä oli vähän semmoista tyhjäpoljennan fiilistä mulla muutamassa kohtaa. Mm, mm, joo. Mutta joo, nämä kaikki prosessit, että yhteen muuttamiset ja asunnon etsimiset ja vanhempien tapaamiset ja häähommat, niin se, että miten tarkasti niitä kuvattiin, niin sitten tuli semmoinen fiilis, että tässähän oppi aika paljon, vähän semmoisella yksityiskohtaisemmalla tasolla, että miten japanilainen yhteiskunta toimii. Joo. Ja sitten tämä, tämä yhteiskunnan odotusten haastaminen. Tämä fiilis siitä, että tämä on lähellä tekijän sydäntä, niin vahvistui, kun mä vilkasin tuota sarjaa, jonka tämä tekijä on aloittanut tässä tämän. Sweat and Soapin lopettamisen jälkeen, jota pari lukua tuolla oli käännetty. Tämmöinen sarja kuin Kasaneto Subaru, joka kertoo kahdesta tyypistä, jotka on töissä tämmöisessä pikkufirmassa. Tällainen lyhyt ja aika poikamaisesti pukeutuva nuori nainen ja sitten on tällainen silmälasipäinen pitkä hongankolista ja jäbä. Ja eräänä päivänä tämä Mimmi saa selville, että tämä jäbä harrastaa ristiin pukeutumista ja haluaa sitten olla sen tukena tässä. Ja sitten siitä lähtee tämmöinen romanttinen jännite kasvamaan. Ja siinäkin on paljon sellaista itsekehitystä, että, että niin kuin ensimmäistä kertaa julkisella paikalla ulkona naisten vaatteessa ja kaikkea tämmöistä. Ja vaikka tämä kuulostaa siltä, että tästä oli, olisi ollut helppo lähteä sellaiseen, oi hän on naisellisempi kuin minä, vaikka minä olen sentään oikeanainen suuntaan, mitä esimerkiksi Genshikenissä oli tosi paljon, niin tämä ei kyllä sillä viiden ekan luvun perusteella siltä tuntunut, vaan hyvin samalla tavalla jotenkin freesiltä ja elämänmakuselta ja organiselta sosiaaliselta kanssakäymiseltä, työssäkäyvistä käyvistä aikuisista, mitä Sweat and Soapkin tuntui. Enemmän ehkä sillä lailla koska nämä on kuitenkin graafikkoina töissä lelufirmassa ja kaikki sivuhahmot on jotain nörttejä, jotka pelaa videopelejä tai tykkää lasten supersankarisarjoista. Ja onhan se ristiinpukeutumishommakin Japanissa vähän semmoinen oma nörttialakulttuurinsa tavallaan. Mutta tuli vaan semmoinen fiilis, että nämä on selkeästi kantavia teemoja nämä itsekehitykset ja se, että mitä muut yhteiskunnassa ajattelee ja niin kuin tietynlainen rehellisyys omalle itselleen ja kaikkea tämmöistä. Niin, sehän pikkasen vilahti sielläkin, kun Asakolla oli se yksi työkaveri, joka aina puhui siitä, että miten hän asuu Poikaystävänsä kanssa yhdessä ja he tykkää pelata yhdessä, on molemmat gamereita ja sillä lailla. Mm, ja sitten olivat päättäneet muuttaa yhteen ja ei se nyt sitten niin iso juttu ollut, että se vaan chatissa laittoi mulle, että entä jos muutettaisiin yhteen tai olikohan se voice chatissa, no mut kuiten. Niin ja siinäkin sillä... tuli vähän semmoinen, että vaikka ollaan vähän tämmöisiä pelaajanörttejä, niin sekään ei ole mitenkään semmoinen kummonen asia, että voi ihan hyvin töissä kavereille. Kertoa. Niin, ja lisäksi sekin oli vähän ehkä sellaista, että no on olemassa kaiken näköisiä parisuhteita, niin. eikä tarvitse aina olla se se, mitä japanilainen yhteiskunta odottaa, show mennään naimisiin ja sitten jäädään pois töistä ja tämmöistä näin. Koska tässähän ei missään vaiheessa tosiaan sanottu, että mitä asako tekee sitten sen jälkeen, kun mennään naimisiin, että kuin jääkö poistoista vai eikö jää poisto. Sen sijaan siinä vähän puhuttiin kyllä siitä, että Kootaron pomo yrittää sanoa sille, että mmm, ai, että isyyslomaa meinaat ottaa. No, mietipä kuule toisen kerran, että kannattaako sun ottaa isyyslomaa. Ja mä tiedän, että maailma muuttuu nykyään ja nykyaikana on kaiken näköisiä tämmöisiä hömpetyksiä, mutta mietipä nyt tarkkaan, että kannattaako ottaa isyyslomaa ja mitä se nyt tekee sun urakehitykselle. Ja sitten Kotaro sanoi, että ei kyllä, mä meinaan ihan oikeasti ottaa isyyslomaa. Tämmöisiä. Mutta niin tiivistyksenä musta tuntuu, että kyllä tämä Kintetsu Yamada on vaan aika hyvä mangaka. Joo, sillä oli tosi sujuvaa kerrontaa ja sillä oli niinku asioita sanottavana. Hmm, varmasti kyllä pidän silmät auki, että mitä hän tekee jatkossa. Ja tota kasanehtu Subaruokin voisi varmaan lukemista jatkaa esimerkiksi. Kyllä. Erinomainen sarja tämä Sweat and Soap, kyllä. Oikein hyvä. Semmoinen aika matalan ambitiotason sarja, mutta ihan hirmu hyvin tehty semmoinen. Joo. Siirrytään meidän ajankohtaisaiheisiin seuraavaksi. Suissa julkisti elokuun lopussa Manga Plus Creators-sivustonsa avajaiset. Ja tämä Manga Plus Creators hän on Suessan Manga Plus Mangan sisaralusta, molemmat kansainvälisiä alustoja. Ja Sueishan Shonen Jump Plus toimitus pyörittää Myöskin tätä Manga Plus Creators alustaa yhdessä lokalisointiyhtiön Medibangin kanssa. Medibangistahan meillä on välillä ollut aina sanottavaa, eikä yleensä mitään erityisen positiivista valitettavasti. Mm, joo, vähän, vähän kohottelee kulmakarvoja aina kun se on missään yhteydessä. Joo, ei erityisen hyvä lokalisointiyhtiö valitettavasti. Mutta tämän Creators-alustan pointtihan on tosiaan se, että käyttäjät voi submitata sinne omaa sarjakuvansa julkaisuun. Ja siellä on englanninkielistä ja espanjankielistä sisältöä. Tähän ylläpitöön liittyy tämmöinen kuukausittainen palkinnonjako kanssa, jossa Shonen Jump Plus-toimitus palkitsee aina parhaat alustalle submitatut sarjakuvat. Ja voittajat saa rahapalkinnon ja voittajatyöt julkaistaan sitten Manga Plusan peruspalvelussa ja sitten mahdollisesti myös Japanin Shonen Jump Plus alustalla japaniksi käännettynä. Ja siihen arvosteluun vaikuttaa sarjan saamat lukukerrat ja tykkäykset ja favitukset, mitä käyttäjät on antaneet. Ja englanninkielisillä ja espanjankielisillä sarjoilla on vielä erilliset rankkaukset. Ja tämä toimii sillä korrektisti, että tekijänoikeudet ei siirry pois tekijöiltä, vaikka työ ladataan sinne palveluun. Mutta kylläkin lataamisen myötä tämä palvelu saa sitten oikeuden käyttää sitä ladattua kuvitusta markkinointitarkoituksiin, veloituksetta. Pikkusen vilkasin niitä käyttöehtoja ja ne oli sillä lailla vähän hyhmät, että soveltuva laki on tietysti Japanin laki ja riidan ratkaisu on Tokyo Summary Court, tai sitten Tokion normi ja japanin kielinen versio palvelun ehdoista on määräävä. Ja se englanninkielinen, minkä kaikki käyttäjät tietysti lukee, niin on pelkästään käännös. Nämä on tietysti vähän hyhmäsiin sääntöisin muille kuin japanilaisille, ja sillä muutenkin vähän haasteellisen kuulosta, että yksityishenkilöt alistettaisiin johonkin Tokion oikeusistuinprosessiin, mitä niillä ei ole mitään konkreettista mahdollisuutta oikeasti käydä. Mutta tämmöiset siellä nyt, nyt on, mikä varmaan jos joku miettii sinne sarjakuvansa laittamista, niin kannattaa ottaa huomioon. Mä vähän kattelin siellä myös sitä sisältöä ja huomasinkin, että yksi ranskalainen mangatyylinen sarjakuva, jota on itsekin lukenut, Horion, löytyykin sieltä sivustolta jo, mikä on ihan hauska, koska mun mielestä se on aika mielenkiintoinen. Ja toi horion on, on siitä niin kuin jännä, että et se tosiaan menisi mulle aivan täydestä japanilaisen mangan tekijän tekemänä sarjakuvana, jos ei tietäisi, että se on ranskalainen tekijä. Se on jännä, että Ranskassa on ollut mangaa niin paljon niin pitkään, että siellä on kasvanut semmoinen sukupolvi, mangan parissa, että se manga kerronta tulee niin luista ja ytämistä, että tulee aivan mangan näköistä sarjakuvaa. Toisin kuin sitten vaikka, mikä tämä oli, tämä ruotsalainen Sword Princess Amaltea, joka on hyvin, hyvin manga tyylinen sarjakuva, mutta ei kerronnallisesti, kun katsoo niitä sivuja, niin se on hyvinkin tunnistettavissa, että tää, tätä sarjakuvaa ei ole tehnyt japanilainen tyyppi. Mutta oli hauska pongata se Horion tosiaan sieltä Creators-sivustolta. Mutta sitten siellä oli semmoinen hassu, minkä mä huomasin parinkin sarjan kohdalla, mitä kattelin. Että tuossa Horionissa esimerkiksi löytyy Creatorsilta pokkarit 2 ja 3. Ja sitten siellä on sivulla linkki, että ykköspokkari löytyy täältä. Mutta sitten sieltä linkin takaa tulee vaan Page Not Found-ilmoitus. Ja sitten siellä oli myös yksi tämmöinen aika syöpönnäköinen sarja, taimaalaisen vissiin tekijä Bysnen Aioswand The Witchery of Mana-sarja. Mutta siinäkin oli siellä kreatospalvelussa vaan luku kolme. Ja sitten siellä oli linkki Mangadexiin, josta löytyy luku yksi. Ja sitten löytyykään sitä lukua kaksi yhtään mistään. Mangadex on vähän jännä linkata, että okei, vaikka totta kai tällaisia fanikäännös sivustoja monet käyttää omien indie-sarjakuviensa julkaisualustoina, niin sitten kun kuitenkin se siellä suurin osa sisällöstä on sitten jotain ihan muuta kuin tätä, niin se on vähän jännä sitten, että tuota virallisista konteksteista linkataan tuollaisiin. Joo, semmoisilla kuitenkin, jotka tunnetaan enemmän skanlaatioistaan. Sen kesti toi vähän hakee vielä muotoaan toi Creator-sivusto sillä, lailla, että mitä mä teen sarjalla, josta ei ole ensimmäisiä lukuja siellä palvelussa. En mä tietenkään rupea lukea sitä miksi ihmeessä rupeisin? Ja mm. sitten en mä nyt jaksa mistään muun linkin takaa lähteä hakemaan niitä ekoja lukuja, varsinkaan jos ne kaikki ei löydy mistään. Niin vähän jännä ja tosiaan vähän, vähän outoa, että linkataan sinne Mangadexiin. Se tuntuu ehkä siltä, että Suessa ei ole ehkä ihan hahmottanut, että siellä on linkattu Mangadexiin, koska musta tuntuu, että Suessa ei välttämättä olisi ihan tyytyväinen tuommoisista linkeistä. Kyllähän tuossa niinku hirvittävä vahtiminen ylipäätään on, että näin tuossa nyt tweetin jo, että oliko se nyt Manga Mogura, joka huomautti, että ja joku on jo ensimmäisenä päivänä lähtenyt submittaamaan sinne skannaatioita Ja ne kaikki pitää sitten tietysti metsästää sieltä nurin tai muuten tulee varmaan taloudellisia seurauksia ja näin niin. edespäin. Laillisia seurauksia. Niin, ei ole ilmeisesti mitään kauhean tehokasta etukäteiskriinausta, vaan kuka tahansa voi mennä submittaamaan sitä minne vaan ja sitten ehtojen mukaan uploadessaan kontenttia, vaan henkilö sitoutuu siihen, että se vakuuttaa omistavansa oikeudet siihen teokseen, mitä on submittaamassa ja ettei se riko kolmannen oikeuksia, että tämä tulee esille tänne palveluun. Et sitten niillä on oikeus totta kai poistaa se, mutta vähän sillä kuulostaa siltä, että aika paljon moderointia tarvitaan tosiaan. Epäilemättä. Lisäksi siellä ei ollut mitään listausta siitä, että mitä kaikkea täällä on. Tiedätkö semmoista vaikka aakkosellista listausta, että näkisi, että miten paljon vaikka sarjoja on. Että siellä oli vaan semmoisia kategorioita, että viimeksi päivitetyt ja suositellut ja uudet sarjat ja silleen. Mistä tuli vähän semmoinen hassu fiilis, että ei, ei ole ehkä ihan valmis konsepti vielä ylipäänsä. Ihan mielenkiintoinen tämmöinen avaus toki. Ja kertoo siitä, että Japanissakin ollaan enemmän ja enemmän innostuttu siitä, että mimmosta mangaa tehdään muualla maailmassa. Niin, ja siis, no Japanissahan on aina etitty uutta talenttia nimenomaan tällaisten user submit kilpailujen ja tämmöisten kautta. Ja tämä nyt on selkeästi osa tätä Shueishan haluaa laajentaa tätä brändiään globaaliksi toimijaksi, mitä Manga Plus ylipäätään on, että Shueisha on ehkä niin kuin kaikkein konkreettisimmin tekemässä tätä globaalia laajentamista ja toki nyt sitten globaalien tekijöiden löytäminen on myöskin varmasti osa siitä. Olkoonkin, että tämä Medibangin mukana olo tosiaan vähän kohottelee niitä kulmakarvoja, mutta sille me ei taideta voida mitään. Myöskin tämä meidän seuraava aihe liittyy itse tehtyjen sarjakuvien julkaisemiseen. Nimittäin tässä aiemmin kesällä amerikkalainen mangakustantaja Tokio Pop. Vanha ystävämme. Vanha ystävämme, joka tunnetusti on tehnyt tässä viime vuosien aikana paluuta englanninkielisen mangajulkaisubisneksen pariin etenkin BL-nimikkeiden saralla, vähän niin kuin sen varaan laskien, että Zuber-sukupolvi on niin nuorta porukkaa, että ne ei kanna niitä kohtaan sen kaiken takia, mitä ne silloin aikoinaan teki. Eli lopetti vaan kaiken julkaisemisen seinään vuonna 2011, koska toimitusjohtaja Stuulevy kyllästy sarjakuviin. Niin Tokio Pop tosiaan ilmoitti, että ne aloittaa uudestaan tämän niiden Rising Stars of Manga-kilpailun, joka on siis tällainen kilpailu, jolla houkutellaan länsimaisia manga-vaikutteisia sarjakuvan tekijöitä, jotka itsekin unelmoi siitä, että voisivat olla sarjakuvan tekijöitä joskus ammattimaisesti. Ja ihan ensimmäiseksi varmaan olisi hyvä puhua sillä historiallisella kulmalla, että mikä tämä Rising Stars of Manga silloin aikoinaan oli, koska sehän oli Tokio Popin vuosina 2002-2008 järjestämä sarjakuvan tekokilpailu, jonka tarkoituksena oli kultivoida länsimaista mangatyylisen sarjakuvan tekemisen talenttia. Ja näistä one-shoteista, mitä tähän kilpailuun lähetettiin, sitten julkaistiin semmoisia kisavoittajapokkareita, Vähän saman tapaan kuin meillä Suomessa oli aikoinaan tämä Tammen järjestämä Hokutomanga-kilpailu, jonka voittajatyöt sitten niin ikään julkaistiin pokkareina sitten. Ja monet näiden Rising Stars of Manga-kisassa menestyneiden amerikkalaisten tai no, länsimaisten, oli siellä Australiaa ja muutakin, tekijöiden tämän jälkeen tekemiä pidempiä sarjakuviahan on sitten julkaistu ihan pokkareina parin, parin, pokkarin sarjoin, jolloin sitten on päätynyt tänne ihan meillä Suomeenkin fantasiapelien hyllyyn, josta ne sitten varmaan silloin aikoinaan tuli useammallekin meidän kuuntelijalle tutuksi. Ja monethan tuli varmaan vielä enemmän tutuksi sen takia, että Suomen epämääräisin manga-kustantaja Pauna Media julkaisi Tokio Popin kautta Moni näistä sitten suomeksikin silloin kun oli toiminnassa silloin 2007-2010. Mukaan lukien sarjat Bizengast ja Divalishes ja Peach Fuzz ja Mark of the Succubus ainakin. Ja toki Tokio Popilla oli myöskin joitain merkittäviä omi sarjakuvan tekijöitä, jotka käsittääkseni ei ole tämän kisan kautta menneet tyylikkäimpinä varmastikin Guini Chan, jonka monet varmastikin muistaa tyttöjen sisäoppilaitokseen sijoittuvasta kauhusarjasta The Dreaming, sekä Svetlana Schmakova, jonka monet muistaa varmaan sarjakuvan tekoja romanssiteemosesta amerikkalaiseen anime-tapahtumaan sijoittuvasta sarjasta Dramacon, jota usein näkee mainittavan parhaana länsimaisen tekijän tekemänä sarjakuvana, mitä Tokio Pop silloin koskaan julkaisi. Kolme pokkaria pitkiä olivat molemmat. Ja myöskin nämä molemmat julkaistiin aikoinaan suomeksi Paunomedian toimista. Joskin nämä molemmat oli kyllä jo sen verran nimekkäitä ja puhuttuja, että ainakin mulla ne oli hyllyssä jo ihan englanniksi ennen sitäkin. Nykyisinhän toi Svetlana Smakova tekee nuorten sarjakuvaa, semmoista tulee niinku... Kuin... Middle grade kouluromanssi, niin. cool joo, Berry Brook Middle School sarja, Awkwardia, Bravia, Crush ja Diary. Enemis taitaa olla se uusin. Joo, se tulee tässä nyt suiskuussa, mitä katoin. Kertoo kaikki päähenkilöistä, jotka sijoittuu tosiaan tähän samaan kouluun, ja siellä sitten pyörii niitä aiemmin esiteltyjä hahmoja sivurooleissa sitten myöhemmin. Ja Svetlana makovahan ennen tätä teki Jen Pressille sellaisen sarjan nimeltä Night School, jo ennen kuin aika Tokio Popista jätti. Ja sitten se on siirtynyt näiden tota, middle grade valtavirtaisempien koulu, kouluromanssien suuntaan enemmän. Molemmat on jatkaneet tätä niiden sarjakuvan tekouraa tosiaan. Monet äh, sitten ei, koska Tokio Pop jätti vähän pahan maun suuhun monille ja sitten sai monet palamaan ja sille. Lisäksi maininnan asatsee tietysti myöskin ehdottomasti Felipe Smith, joka nousi Rising Stars of Manga-kisan kautta esiin, sarjakuvallaan MBG, mutta tota, sen jälkeen päätyi sitten Japaniin tekemään mangaa-mangaa ihan, ja teki siellä kolmipokkarisen sarjan nimeltä Pipo Chu, joka ilmestyi Kodanshan Seinen-lehti Morning Two'ssa vuosina 2008-2010, ja jonka Vertical sitten julkaisi myöhemmin englanniksikin. Siinä olisi muuten erinomainen lukujonosarja mun mielestä pitää ottaa joskus. Mm. Ihan kiinnostaa. Joo, se oli semmoinen kulttuurien kohtaamisia Japanin ja Amerikan välillä teemainen hommeli. Ja tähän aikaanhan 30-luvun lopulla meillä Suomessahan kaikkea tämmöistä länsimaista manga-tyylistä sarjakuvaa kutsuttiin nimellä pseudomanga, minkä monet koki vähän vähättelevänä ja loukkaavana terminä. Mutta englanninkielisessä maailmassa taas Tokio Pop käytti termiä Original English Language Manga, eli OEL-manga, mikä taas toisaalta oli vähän ongelmallinen sen takia, että jotkut tällaiset sarjat tosiaan tuli ihan muualta kuin englanninkielisestä maailmasta, Tokiopopin tapauksessa etenkin Saksasta. Ja näistä Saksan Tokiopopin jutuistahan meille suomalaisille tutuimmat on varmaan Gothic Sports ja Jonen Baj, koska paitsi että ne on julkaistu myös englanniksi, niin Pauna Media silloin aikoinaan julkaisi myös nämä suomeksi. Ja sitten Tokio Pop Germany on kustantanut erinäisiä muitakin alunperin Saksaksi tehtyjä sarjoja, jotka on keränneet varsin komeaa suosiota vissiin siellä, niin kuin esimerkiksi Goldfish, jonka Tokio Pop on myöskin julkaissut tässä englanniksi tässä uudella aikakaudellaan, 2018 alkaen vissiin, mutta mutta. Silloin aikoinaanhan Tokio Pop alkoi tosiaan kerätä skeneessä ikävää karmaa sillä, että niiden julkaisuehdot oli varsin epämääräiset ja ne ei oikeastaan maksaneet näille kisan voittajille edes ihan hirveästi. Sillä, että sinne Rising Stars of Manga-kisaan lähetettiin 15-20 sivun one-shotteja ja jokaisen kahdeksan kategorian voittaja sai tuhannen dollarin palkkion ja pari runner appia vissiin jotain satasia ja sitten jotain yleisön suosikkiäänestystä ja sitten ne loput puolen tuhatta osallistujaa ei saaneet sitten mitään. Mutta no kisat nyt on semmosia. Mutta se varsinainen niittihän tälle Tokio Popin maineelle oli sitten aikoinaan se, miten ne alkoi vuonna 2008 vääntää tätä niin Rising Stars of Manga-kisan kylkeen tällaista manga pilot ohjelmaksi kutsuttua juttua, joka ei ollut edes varsinaisesti kilpailu, vaan tämmöinen ohjelma, jossa sinne sai lähettää tämmöisiä 20-40 sivun one tosiaan, niitä kutsuttiin piloteiksi. Ja sitten jos ne tykkäs siitä, niin sitten ne maksoi siitä jotain. Sitä ei tarvittu koskaan kertoa, että miten paljon. Ja sitten oli tarkoitus katsoa, että haluttaisiinko toinen pilottiluku lisää, tai kolmas, tai neljäs. Ja sitten katsotaan, että laajennetaanko tätä sarjaksi ja aletaanko julkaisemaan. Ja kaikkihan tämä totta kai liittyy siihen, mistä me ollaan puhuttu aikaisemminkin monta kertaa, eli siihen, että Tokio Pop halusi kovasti luoda omaa intellektuaalpropertyään, propertyään, jotta ne voisivat olla paremmin oman kohtalonsa herroja, eikä tarvitsisi aina olla sen varassa, että mitä japanilaiset suostuu lisensoimaan, koska jos tuulen suunta kääntyy, niin nehän saattaisi alkaa lisensoida sarjoja joille kuille muille. Ja olihan siihen aikaan jo niitä ekoja merkkoja liikkeellä siitä, että esimerkiksi Kodansha oli leikkaamassa lisenssejään katkia tulossa Amerikan markkinoille itse kuten lopulta sitten kävikin. Ja lisäksi Tokio Popin perustaja ja toimitusjohtaja Stu Levy ei loppujen lopuksi sitten ollut kauhean kiinnostunut sarjakuvista sinällään, vaan enemmänkin siitä ideasta, että se voisi kasvattaa tästä firmastaan sellaisen viihdeimperiumin, joka tuottaisi elokuvia ja interaktiivisia nettisarjakuvahärpellyksiä ja ties mitä. Ja sitä varten sitten tietysti tarvittiin omia IP-tuotteita, ja sitähän sitten kovasti yritettiin kasvattaa tässä. Mutta, mutta tämän Manga Pilot-projektin julkistamisen ohessa Tokio Pop julkaisi myöskin tällaisen julkaisusopimuksen, johon kaikki tähän projektiin osallistuvat tekijät sitoutuisi. Ja tämä sopimushan sitten sai silloin 2008 hyvin laajaa mediahuomiota ja kritiikkiä. Ensisijaisesti sen takia, että se oli kirjoitettu sillä tosi alentuvasti semmoiseen puhekieliseen kasuaaliin yo dude tyyliin mitä monet siihen aikaan piti sellaisena, että tässä nyt houkutellaan mistään mitään tietämättömiä tyyppejä luovuttamaan kaikki oikeudet omiin töihinsä kustantajalle kertakorvausta vastaan. Ja mä muistan, että kauheasti huomiotahan veti tämä siinä sopimuksessa ollut kohta, jossa sanottiin, että allekirjoittaja luovuttaa myöskin moraaliset oikeudet näihin töihinsä. Ja että nämä moraaliset oikeudet on vaan joku fiinisana, jonka ranskalaiset on keksineet, yo dude, ei sen väliin moraaliset oikeudet teokseenhan tarkoittaa sitä, että tekijällä on oikeus tulla krediitteissä mainituksi teoksen tekijänä. Sillä, että vaikka George Lucas on myynyt kaikki oikeudet Star Warsiin Disneylle ja Disney päättää, että mitä Star Warsia tehdään, niin siitä huolimatta kaikessa Star Warsiin liittyvässä lukee lopputeksteissä edelleen ihan kohteliaisuudesta, että based on Star Wars created by George Lucas. Ja jos sulla ei olisi näitä moraalisia oikeuksia, niin se tarkoittaa sitten sitä, että sä olet vain kirjaimellisesti joku nimetön hammasrataskoneistossa, jota lain mukaan ei edes tarvitse mainita, ja joka vaan siellä tuottaa jotain kuvitusta ja sellaista. Vaikka näistä sun alun perin keksimistä hahmoista lopulta tulisikin vaikka maailman menestyneiden myydyin elokuva tai franchise tai mitä vielä. Ja monet on huomauttaneet, että tämä asia oli yksi niistä höyhenistä, jotka lopulta katkaisi kamerin selän ja sai mangaa lukevan yleisön kääntymään Tokiopopia vastaan. Tappo kaiken goodwillin, mikä niillä oli. Joten se, että ne nyt tuotan ihan saman konseptin takaisin sellaisenaan, tuntuu jotenkin tosi uskomattomalta. Mutta ehkä ne vaan luottaa siihen, että zoomerit ei tiedä näitä juttuja, koska ne ei ole vuonna 2008 vielä syntyneetkään. Monethan on myöskin tässä kesän aikana naureskeleet sillä, että tämän kisan pääpalkinto on Edelleen sama kuin silloin 20 vuotta sitten, eli 1000 dollaria. Mm, siinä missä esimerkiksi tuossa Manga Plus Creatorsilla se pääpalkinto oli dollareissa joku yli 7000. Joo, tässä tota. Jätetään vähän inflaatio huomaamatta, että se tuhat dollaria silloin 20 vuotta sitten oli aika paljon enemmän kuin nykyään. Mutta joo, Japanissahan se on jotain 70 per sivu, mitä ihan normaalisti mangan tekijöille maksetaan siitä suurin piirtein. Ja sitten kaikki lisenssimaksut siihen päälle vielä. Ja, äm, Erika Friedman, joka me ollaan tässä podcastissa mainittu jo parinkin kertaa aikoinaan, huomautti tuolla Twitterissä, että oikeastaan tämä Tokio Popin julkaisusopimus ja se, että ne halusi nuorilta tekijöiltä kaikki oikeudet, ei oikeastaan ollut se varsinaisesti ikävin juttu tässä koko hommassa, koska se oli loppujen lopuksi ihan vaan sellainen perusjulkaisusopimus, jota kaikki isot amerikkalaiset sarjakuvajulkaisijat käyttää, että ne omistetaan kaikki, mitä sä koskaan piirrät ja hahmot ja sitten ne sarjakuvan tekijät heitetään jonnekin rööriin ja sitten siinä lukee, että copyright Marvel, yeah. Kaikki isot julkaisijat haluaa ikuiset oikeudet kaikkeen, mitä niille tehdään. Mutta koska Tokyo teki niin tyhmästi, että ne julkaisi tämän selkokielelle, yo dude kielelle kirjoitettuna, niin kaikki pysty lukemaan sen ja tuli myös niin tehneeksi. Ja sitten siitä nousi se nettiäläkkä ja uutisia ja kaikkea tämmöistä, joka sai kuluttajat kääntymään Tokyo Popia vastaan. Ja kaiken maailman Scott McCloudit ja, ja Scott Pilgrimin tekijät ja kaikki tämmöiset huomautteli netissä, että, että mitäs helkkaria tämä nyt on. Friedman huomauttaa täällä, että se varsinainen ikävä juttu tässä sitten oli se, että kun Tokio Pop sitten kaiken tämän ikävän median huomion myötä perui tämän manga-pilottiohjelmansa ja myöskin Rising Stars of Manga-kilpailun, sen jälkeen, niin ne piti kiinni näistä sopimuksista tässä Rising Stars of Mangan suhteen, mitä oli. E Eli piti ne julkaisuoikeudet itsellään kaikkeen, mitä Rising Stars of Mangan oli koskaan tehty. Eli nämä tyypit, jotka oli tehneet sarjakuvaa Tokio Popille, ei saaneet niitä oikeuksia näihin töihinsä takaisin. Ne ei voineet ottaa näitä sarjakuviaan ja tarjota niitä jollekin toiselle kustantajalle. Ne ei voineet edes julkaista niitä omakustanteina, koska Tokio Pop ei halunnut antaa niitä takaisin, vaikka siinä vaiheessa ne ei enää aikoneetkaan tehdä niillä mitään. Tään. Ja Tokio Pop olisi voinut myydä nämä oikeudet takaisin tekijöille, vaikka yhdellä dollarilla tai satasella tai jotain. Mutta sen sijaan ne pyysi niistä, mitä ilmeisimmin niin älyttömiä summia, että harva tekijä pystyi ostamaan ne oikeutensa takaisin, sanoo Friedman täällä. Eli stuulevy oli ihan vaan kusipää tässä asiassa, periaatteesta. Niin kuin aika monessakin asiassa. Mm. Ja tämä oli siis vuonna 2008. Ja sitten pari vuotta kuluja ihmiset alkoi hiljalleen ehkä unohtaa tämän jutun, ja toki jopa jatko Mangan julkaisemista ja jälki oli parempaa kuin koskaan. Olkoonkin, että kodansa tuli sinne markkinoille hiljalleen lähestyä ja alkoi viedä niitä ikävästi niitä isoimpia lisenssejä, mutta silti sitä goodwillia taas alkoi kertyä kuluttajien suunnalta. Mutta sitten vuonna 2011 Stu Levy päätti laittaa pillit pussiin ja Tokio Pop lopetti englanninkielisen julkaisutoiminnan kokonaan ja kaikki se goodwill haistutaa savuna ilmaan. Ja Stu Levy muutti Japaniin tekemään jotain dokumenttielokuvaa Itä-Japanin tsunamikatastrofista ja mitä se ikinä tekikään ja työntekijät hajantui tuuleen ja Tokio Popin taru oli siihen. Ja nyt kun tässä Tokyo Pop on parin vuoden ajan tehnyt paluuta, niin nyt Stu-levy on päättänyt herättää henkiin tämän firman suurimman munauksen koskaan. Koska, Friedman sanoo täällä, Stu-levy ei vaan tunnu voivan estää itseään tunkemasta kapuloita oman firmansa rattaisiin. Joka oli mun mielestä aika hauskasti tiivistetty. Se on totta. Sillä lailla, että olisiko sille nyt kuitenkin kannattanut vaikka keksiä sitten joku eri nimi, joku uusi mm -hmm. nimi, joka ei kanna niin paljon painolastia, niin, mitä tämä niin. Rising Stars kantaa. Kyllä tässä oli kertoneet, että nimenomaisesti tekijät säilyttää tekijän oikeudet niihin teoksiinsa ja ne ei siirry Tokio Popille. että Tässä oli nyt jonkunnäköinen hahmon kehitys tapahtunut. Mm, tai sitten joku oli saanut Stuulevyn tällä kertaa suostumaan tähän. Joo, koska on vähän... Semmonen, että kaikki, jotka muistaa tämän Rising Stars of manga asian niin on välittömästi tosi varpaillaan tämän konseptin kanssa. Mm, Sillä että varokaa, älkää laittako nimeänne mihinkään sopimukseen ennen kuin olette lukeneet sen itse. Ja älkää koskaan luottako Tokio Popiin, fool me once, fool me twice. Mm. Mutta semmoinen tapaus on tämä. Ei hirvittävän ajankohtainen, koska tämä on tosiaan ollut käydissä tässä koko kesän ajan, mutta se on ollut tässä aihe jo jonkun aikaa, joten halusin käydä tämän siitä huolimatta läpi tässä vielä ennen kuin talavi tulee. Joo, nämä on aina hyviä nämä meidän tuskalliset Tokio Pop-aiheet, kun me vihataan Tokio Poppia niin sydämemme pohjasta. Älä vihaa Tokio poppia, vihaa henkilö. Se on totta. Mm, on ihan eri tyypit varmasti töissä. Kaikki muut paitsi se yksi. Jep, säljät sillä yhdellä on kaikista eniten valtaa, mutta mm. noh. Sitten kolmantena juttuna vielä tämmöinen ihan pieni kurkistus tyyppiin, joka ei myönyt yhtään doukkarikappaletta komiket tapahtumassa. eli nettisivusto Soran News 24 julkaisi elokuussa tämmöisen oikean synppiksen pikkujutun tyypistä, joka oli päässyt tämän kesän komikettiin myymään oman kustannettaan mutta ei ollut saanut myytyä yhtään kappaletta, mutta oli raportoinut, että silti oli tosi kiva ja oli oikein tyytyväinen kokemukseensa. Komiket, eli tämä Japanin suurin omakustannetapahtumahan tapahtumahan on ollut tässä tauolla pari vuotta pandemian takia, joten siellä oli useitakin ensikertalaisia mukana ja tämä Jutun päähenkilö Rio Mei oli yksi heistä ensimmäistä kertaa myymässä yhtään missään omakustannet tapahtumassa. Tämän kirjan nimi oli Original Girl Illustration Book, Many with Twin Tales. Tämmöinen taidekirjavihkonen. Saparo, Ponin häntä, teemoinen taidekirja, joo. Tosi amatöörimäisen näköinen laitos. Kansikuva on ihan all over the place ja mm. siitä tulee semmoinen hellyttävän. Höperö kuva. Babis first oma Joo, just semmoinen. Ja vaikka tämä Riome ei ollut saanut myytyä ainuttakaan kappaletta sitä kirjastaan, niin hän oli kuitenkin twiitannut sitten, että oli silti hieno kokemus ja haastateltiin ja kaikkea. Ja hän kiitti twiitissä niitä kahta jo ihmistä, jotka oli jääneet katsomaan hänen kirjansa kantaa kuulemma suurimman osan niistä kirjoista hän oli sitten vaihtanut muiden omakustannin myyjien teoksiin ja aiko sen viimeisen kappaleen antaa ystävälleen. Ja se heikko myynti oli tosissaan herättänyt jonkun uutisojonkin kiinnostuksen siellä ja oli pyytänyt Riomeilta haastattelua ja sille Riome oli kertonut olevansa erittäin tyytyväinen kokemukseen ja että olisihan se ollut kiva pystyä hiomaan sitä teosta vähän enemmän ennen tapahtumaa, mutta hän oli halunnut olla nimenomaan tässä sadannessa komiketissä mukana. Niin sitten se kirja oli vaan pitänyt saada siihen valmiiksi. Ja hän oli sanonut aikovansa osallistua joihinkin tuleviinkin tapahtumiin ja mietti, että ehkä vielä joskus hän myy sen kirjansa loppuun ja vielä joskus ehkä ihmiset haluavat jopa kossata hänen hahmojaan. Hänellä oli tosi hyvä fiilis ja ihan tosi kultainen asenne, että tästä tuli vaan oikein mukava ja hyvä mieli. Ja tietysti vaikka se ei saanut yhtään dojinsia myytyä, niin kyllähän se, jos se oli melkein kaikki kappaleensa vaihtanut muiden myyjien tuotokseen, niin kyllä se oli varmaan saanut ihan kivasti kotiin vietävää kuitenkin sieltä. Se on totta, joo. Onhan tämä tavallaan paljon sydämellisempi juttu, että se ei myynyt yhtään kuin että jos se olisi myynyt yhden tai kaksi tai kolme kappaletta, koska... No, nah, no totta kai varmasti on moniakin, jotka ei myy mitään, mutta mutta tota, jotenkin tämä on vaan tämmöinen niinku paljon parempi tarina, että joo, eihän tämä mun omakustanne niinku kauhean nätti ole, että ymmärrän miksei se myynyt, mutta tota, kokemuksena hienoja. Niin, ja kiitos niille kahdelle, jotka pysähty katsomaan kantaa. Joo, joo, se on kyllä, mäkin olen omakustanne myyntipöydän takana koneissa istunut aika monta kertaa ja kyllähän se hermoille ja itsetunnolle sitten käy, jos ihmiset tulee siihen katsomaan ja sitten kävelevät pois ja sillä ei eivätkä osta mitään, että mm, kauhean hyvä, että on pystynyt kääntämään tappionsa voitoksia suhtautumaan siihen tällä lailla. Ja vähän jotenkin veikkaan, että tällaisen nettihuomion jäljiltä, niin tota sitä seuraavaa kyllä varmaan myydään jonkun verran, vaikka se ei olisikaan kauhean hyvin piirretty sekään vielä. Joo, voisi kuvitella. Se on mun mielestä ihan hauska, että jaksossa 67, kun me puhuttiin Genshikenistä, niin siellä hän siinä ensimmäisessä Genshiken-sarjassa oli tosi kivasti avattu sitä komiketin myyntipöytähakuprosessia, hakuprosessia, että miten pitää jo monta kuukautta etukäteen jättää se hakemus ja siinä pitää olla suunnitelma, että millaista kirjaa ollaan myymässä, miten monta sivua ja onko värejä ja sillä ja sitten kun päivä lähestyy, niin originaalit pitää lähettää printerille X päivää etukäteen ja jos se ei lähetä, niin sitten tulee jokaisesta ylimääräisestä päivästä lisämaksuja. Printeri toimittaa ne kirjat sitten lopulta suoraan paikan päälle tapahtumaan ja kaikkea semmoista, niin tämä oli jotenkin ihan, ihan hauska erityisesti sen jälkeen, kun oltiin sitä luettu. Mm. Japanilaisessa omakustannen nörttikulttuurissa on kauhean sympaattista se, miten, miten se itse tekeminen on niin kauhean isossa roolissa, ja, ja se, että miten sitten ihmiset tulee ostamaan sulta, ja se, että se maksaa rahaa, on niin kuin sellainen kunnioituksen osoitus, eikä mitään rahan ahnehtimista, ja se on semmoinen kauniilla tavalla kapitalismin liepeillä oleva, mutta silti kapitalismista vapaa oleva, koska se on vaan sellaista niin kuin omaa mitä lie puuhastelua. Ja no toki sitten tietysti on erinäisiä satoja niitäkin, jotka tekee sillä oikeita rahaa, mutta sitten on se 99 prosenttia, joka ei myy kuin muutaman läystäkkeen, koska ne on tehneet oma kustanteen, jossa on niin kuin 1800-luvun höyryjunien moottoriskematikkeja tai mitä nyt ikinä onkaan tai tämmöistä. Ja se on kauhean sympaattinen kulttuuri. Ennen kuin mennään kuulijakommentteihin, niin mä voisin nostaa esille pari asiaa, jotka on jääneet hampaan koloon. Viime jaksossa, kun me puhuttiin siitä, että miten animesovituksissa ennen vanhaan otettiin enemmän tarinankerronnollisia vapauksia alkuteoksiin, etenkin jos Ranoveista oli kyse, niin vasta sen jälkeen mulle tuli mieleen, että mehän unohdettiin mainita erinäisiäkin merkittäviä teoksia, niin kuin Bakkano esimerkiksi ja The Melancholy of Haruhi Susumia, joissa molemmissa muuteltiin ronskisti tapahtumien järjestystä ja kronologiaa eri tavoilla. Bakkanossa sillä lailla, että oli kokonaan yhdistelty useampia kirjoi, jotka sijoittu eri aikakausille yhdeksi sarjaksi, jossa sitten Aikatasot vaihteli. Ja Haruhi Susunjassa oli tehty sillä että esitettiin koko sarja epäkronologisessa järjestyksessä, että saatiin hyvä tekosyy laittaa sinne päätarinan väleihin yksittäisiä lyhyempiä tarinoita, niin että tarinan loppuhuipennus on kuitenkin viimeisessä jaksossa sitten. Ja nämä on tällaisia asioita, mitä 90-luvulla tehtiin vielä, kun animesovituksia tehtiin, mutta nykyään mulle ei kyllä ihan hirveästi tule mieleen, että kukaan olisi vähän aikaa ottanut tämmöisiä sovitusvapauksia. Ei mullekaan kyllä toisena asiana sitten. Jaksossa 67 eli Genshiken jaksossa. Me puhuttiin tästä Twitterissä virinneestä keskustelusta siitä, että pitäisikö manga arvostelussa kreditoida englanninkielisen julkaisun kääntäjiä ja latojia, ja laajemmassa mielessä pitäisikö englanninkielistä julkaisulaatua ylipäätään kommentoida, josta me sitten puhuttiin lähinnä siitä kulmasta, että meillä on aika isoja kulttuurieroja amerikkalaiseen manga-arvostelukulttuuriin nähden, koska siellähän se ei perinteisesti ole vaan ollut tapana. Ja tästähän sitten virisikin tämän takia kaikenlaista kulttuurisota keskustelua. Ja tämä keskustelu, mistä puhuttiin, niin sehän virisi siitä, että muun ihan sarjaan liittymätön toinen kääntäjä linkkasi Anime News Networkin arvostelun sarjasta My Love Mix Up, ja sanoi, että olispa kiva, jos ANN mainitsisi myös kääntäjät ja latojat näissä arvosteluissa. My Love Mix Upin kääntäjä itse on puolestaan nimeltään Jan Cash, ja hän ei keväällä tässä mitenkään millään tavalla osallistunut tähän keskusteluun, mutta nyt tässä sitten erinäisiä kuukausia myöhemmin hän postasi aiheesta oman pienen Twitter-ketjunsa huomioiden, että kappas vaan minuutia latoja on nyt sitten mainittu täällä ANNN neljännen pokkarin arvostelussa. Ja hän kertoi, että hänellä on vähän kaksijakoiset fiilikset tästä aiheesta. Ensinnäkin sen takia, että nämä krediitit ei ole lisätty sinne arvostelun infoboksiin, minne ne tulee sieltä ensyklopediasta kuten silloin aikaisemmin puhuttiin, niin sehän vaatii paljon semmoista teknistä säätöä, koska ne tiedot tosiaan tulee sinne sieltä ensyklopediasta, ja jos niitä ei siellä ole, niin sitten ne pitää lisätä sinne leipätekstiin tai jonnekin muuhun. Kuten tässä nyt oli tehty, että tämä oli juoni synopsiksen oheen kirjoitettu alkuun, että My Love Mix Up is translated and adapted by Jan Cash and lettered by Inori Fukuda Trent. Ja kääntäjästä tässä sitten sanoi, että hänestä on itse vähän epämukavaa, että sen nimi on nyt sitten nostettu täällä arvostelussa näin kärkeen tekijä itseään edemmäs ja että se ei itse kyllä koskaan varsinaisesti mitään tällaista pyytänyt. Ja että vaikka se tukeekin kaikkia, jotka haluaa omat krediittinsä näkyviin, niin se ei itse koe kuitenkaan mitään tarvetta olla julkisesti esillä oleva henkilö. Ja hän huomauttaa tässä, että tuleviin työtilaisuuksiin ja mahdollisuuksiin tämä ei hänellä vaikuta mitenkään, koska potentiaaliset työnantajat katsoo joko jostain ensyklopedialistauksesta tai CVstä, että mitä se on tehnyt aikaisemmin. Ja on paljon tärkeämpää, että on kreditoitu siellä itse kirjoissa siellä, siellä sisäkannessa tai jossain, koska sitä kautta voi todistaa, että on tehnyt töitä jonkun sarjan parissa. Sen sijaan potentiaaliset työnantajat ei lue arvosteluja, ja arvostelut ylipäätään on suunnattu kuluttajille eikä alan työntekijöille. Ja että ainoa asia, mitä arvosteluissa kreditoiminen sitten tekee, on se, että kuluttajat oppii sun nimen ja sun nimeen sitten kohdistuu huomiota kuluttajien suunnalta, mistä yleensä ei ole mitään iloa, koska ei kukaan valitse sarjoja niiden kääntäjän perusteella, joten ainoa todennäköinen seuraus on sitten se, että tästä saa niskansa lauman vihaisia ihmisiä, jotka tulee valittamaan sulle Twitterissä jostain yksittäisestä sanavalinnasta tai käännösratkaisusta, eli käytännössä siis edes auttaa maalittamista. Tätähän me ollaan puhuttu tästä My Hero Academian ja Dr. Stone ja muiden sarjojen käänteestä, joka oli nimenomaan saanut paljon somevihaa niskaansa, koska oli kuulemma kääntänyt ihan väärin, eli epäsanatarkasti tarkasti jotain ja Joo, kyllä. Ja se on vähän vaikea, kun tähän tosiaan liittyy, puolesta ja vastaan juttuja niin paljon. Niin, koska tosissaan kun on, niin kuin ollaan puhuttu, kun on niitä ihmisiä, jotka on sitä mieltä, että pitäisi nostaa sitä kääntäjää paljon enemmän kuin mitä nyt tehdään ja mainita sen mm -hmm. nimeä kannessa ja kaikkea sellaista. Niin, aina puhutaan siitä, että miksi kirjojen kansissa ei mainita kääntäjää, ja kumpa kirjojen kansissa mainittaisi kääntäjät ja Tuolla mangasplaining podcastissa ne niin kuin tekee ison numeron siitä, että ne aina sanoo, että, että kuka on kääntänyt ja kuka on latonut ja kaikkea tämmöistä, kun ne puhuu jostain Mangasta. Niin, ja sitten toisella puolella taas on se someyhteisö, jossa leviää se ajatus aika paljonkin nykyisin, että viralliset käännökset on syöpää ja siellä käännetään kaikki väärin ja keksitään omia juttuja sinne, eikä käännetä tarpeeksi sana tarkasti. Tällai, niin, niin että siellä leviää semmoista vähän niin kuin käännösvihaa sitä. Niin, sitä ajatusta, että kääntäjät ovat japanilaisen kulttuurin vihollisia ja meidän pitäisi poistaa ne kaikki ja korvata ne Google Translatella tai jotain tällaista. Niin. Mm. Joo, se on vaikea. Tämä oli mun mielestä kaikkien hyvin mielenkiintoinen ketju, koska tämä mun mielestä alleviivaa hyvin sitä kulttuurieroa, että englanninkielisessä maailmassa arvostelut tosiaan on... Suunnattu vaan kuluttajille. Eikä kukaan suhtaudu niihin sillä lailla, että nämä on myös palautetta julkaisuteollisuudelle itselleen, toisin kuin täällä Suomessa, missä me ollaan kuitenkin aina eletty siinä realiteetissa, että jos minä manga-arvosteluun kirjoitan, että en kyllä nyt ihan tykännyt tästä ratkaisusta, että, että kyää on käännetty kiää, niin mä olen ihan sata varma, että Sangatsumangan Antti Valkama tämän arvostelun lukee ja palauta menee perille. Ja todennäköisesti tulee vielä ritviitti ja kommenttikin perään, että elämme eri realiteeteissa. Enkä mä tiedä, että niin kun Johtuuko se pelkästään siitä, että Suomessa piirit on pienet ja meillä on tässä niin kuin käytännössä viisi ihmistä, jotka puhuu manga-julkaisujen laadusta ja yksi ihminen, joka mangaa julkaisee, vai johtuuko se vaan siitä kauhean pitkään jatkuneesta kulttuurierosta arvostelemisen suhteen? Niin, ja ehkä siitäkin, että Amerikassa ei ole niin semmoista niin käännöskirjallisuuden perinnettä. Toisin kuin meillä Suomessa, jossa niin, niin. ei lueta niin merkittävässä määrin pelkästään suomalaista alun perin suomeksi kirjoitettua niin. materiaalia, että sillä käännösteollisuudella ei olisi kauheasti väliä ja että sillä ei olisi muodostunut semmoista vakiintunutta arvostusta ja niin, ajatusta siitä, niin. että tämä on asia, joka täytyy tehdä, koska Suomessa kaikki tiedostaa sen, että käännökset on kauhean tärkeä osa ja kyllähän Suomessakin näkee käännös ihmisten parista valittelua siitä, että käännöksistä ei puhuta tarpeeksi ja että kääntäjä on näkymätön, kun kirjaa arvostellaan tai mitä nyt ikinä onkaan mutta siitä huolimatta musta kuitenkin tuntuu, että se suhtautuminen on Amerikassa kauhean erilainen, koska siellähän sitten ihmiset suhtautuu hyvinkin hostiilisti, jos niille sanoo, että tässä pitäisi by the way sitten ehkä sanoa siitä käännöksestäkin jotain. Ja se reaktio on sillä että en minä osaa arvostella käännöstä, enhän minä osaa kuin yhtä kieltä. Miten käännöksiä edes voisi arvostella? Ja tämähän on täysin pöyristyttävä ja ennen kuulumaton ajatus. Ja en minä ole kääntäjä, en minä osaa sanoa kääntämisestä yhtään mitään. Tämmöistä. So Sitten käydään läpi erinäisiä kuulia kommentteja, joita ollaan saatu. Ensinnäkin liittyen viime jaksoon eli jaksoon 72 kuolemanpelisarja aiheeseen Dites nosti esille pari pointtia. Magical Girl Racing Projectista tuli mieleen vanha kunnon Maihime, joka on tosiaan kans taikatyttösarja, joka alkaa monsterien mättämisellä ja sit suuri twist puolivälissä, että nyt pitääkin tapella muita tappajatyttöjä vastaan Butlerojalle hengessä. Oli kans hyvät isäkaikautta Death Game pohdinnat, mikä oli kans sinänsä hauska, että on myös Death Game teoksia, jotka on myös isäkaiteoksia, esim. vaikka The Weakest Contestant of All Space and Time. Tosin jos googlaa Isekai Death Game, niin todennäköisesti päätyy ekana Asato Mizun teokseen Isekai Death Game, niin Tensor Saaretat Surai, jossa Death Game on lähinnä nimeksi, koska ne kaikki sääntö optimoidaan loppumaan minuuteissa ilman, että kukaan kuolee. Ja sarja on käytännössä toimistokomediaa nykymaailmassa. Joo, toi oli hauska huomio, että Isekai ja Kuoleman pelitkin voi välillä. Yhdistyä ja overläpätä. läpätä. Mm, ja kauhean useinhan death gameissä ylipäätään päädytään jonnekin toisen näköiseen maailmaan, niin mikseipä niitä voisi yhdistää sitten? Joo, no, eli siitä sitten vinkkaus, jos molemmat genret kiinnostaa, niin The Weakest Contestant of All Space and Time oli tosiaan. Sitten jakson 71 pääaihe, eli setono Misoshiron The Cornered Mouse Dreams of Cheese herätti useitakin innostuneita reaktioita, mikä oli mun mielestä tosi hauskaa, koska selkeästi se on tärkeä sarja muillekin lukijoille kuvaa minulle. Ää, me juteltiin tästä sarjasta vähän sen leffakestit podcastin Meten kanssa, niin Mette toi esille mielenkiintoisia vähän erilaisia ja eri painotteisia tulkintoja tästä tarinasta. Ensinnäkin kun puhuttiin siitä, että Kioichi, tämä Saren päähenkilö miettii olevansa tälle toiselle jävälle imagaselle huonoksi, koska Kioichi on hetero, niin meten tulkinnassa korostui, että osa Kioitsin hahmoa on se, että se haluaa miellyttää jotain yhteiskunnallista näkemystä, jostain kunnollisuudesta, johon sen päässä ei kuulunut homoseksuaalisuus. Ja vaikka se tarkoittaa periaatteessa samaa, niin Kioichille seksuaalisuutta tärkeämpää on olla normaali, Eli että Kioitsille se, että Imaga se on mies, ei ole itsearvoisesti vaikea asia, vaan sen takia, että Kioitsille on tärkeää seurata yhteiskunnan oletusnormeja. Ja toi oli musta kyllä hyvä pointti, minkä Mette nosti esille, että Kioitsilla se normaalius on selkeästi se isompi juttu kuin varsinainen seksuaalinen identiteetti. Että siinä ei ole kyse siitä, että sitä jotenkin ällöttäisi olla miehen kanssa tai mitään semmoista, vaan nimenomaan se, että se miettii kauheasti sitä, mitä muut ajattelee siitä ja mikä, minkälaisia yhteiskunnallisia odotuksia siihen kohdistuu. Ja mehän tosissaan korostettiin meidän keskustelussa enemmän sitä, että miksi haluat olla tämmöisen heteron kanssa sinällään toisaalta nämä on etenkin Japanissa mun mielestä aika saman samankolikon kääntöpuolet, niin kuin Mettekin nyt tuossa sanoi, että heterous on kuitenkin ikään kuin lainausmerkeissä normaalia ja Sanan normaalhan Japanissa tarkoittaa nimenomaan heteroa vähän samalla tavalla kuin style tarkoittaa vartalon mallia ja bitch tarkoittaa huoraa. Et ne englanninkieliset sanat, mitä käytetään, on saanut niinku vähän eri merkityksen. Mutta me nyt ei tietenkään voi olla, olla ihan varmoja, että mitä sanoja siellä japaninkielisessä tekstissä on, on käytetty. Mutta, mutta joo, mun mielestä olen niinku tosi samaa mieltä siitä, että se, että yhteiskunta näkee hänet, normaalina on se tärkein juttu, mikä näkyy kanssa siitä, miten silloin kun se vaimo ottaa siitä siinä sarjan alussa eron, niin se ei mieti, että me menetän nyt tämän tärkeän ihmisen, vaan se miettii, että voi hitsi, kun ennemmin tai myöhemmin työkaverit saa kuulla tästä. Mm, että se on, mm. korostuu kyllä sen ajatuksissa se, että mitä ihmiset ajattelee. Ja, ja se on niinku tosi jumittunut siihen ajatukseen, että normaali pitää olla, ja sitten se heterous vaan niinku kuuluu siihen normaaliuteen. Että se onkin mun mielestä hyvä tapa ajatella sitä, että Siinä on semmoinen tietty, että totta kai minä olen hetero, olenhan normaali ja varmasti sellainen aika luonteva ajatus, että monet, jotka ei koskaan ole joutuneet sellaiseen tilanteeseen, missä pitäisi kohdata, että voisiko mulla olla jotain tunteita muuta kuin sitä odotusarvoista sukupuolta kohtaan, niin silloin oletusarvoisesti herkästi ollaan heteroja, koska koetaan, että se on se, mitä yhteiskunta haluaa. Mm, mm. Vähän liittyen ehkä siihen, mitä me puhuttiin siitä gay-for-you-tropeesta, mikä tässäkin sarjassa oli, niin mä en, mähän, mähän vähän kritisoin sitä, että sitä ehkä tarvitsisi nähdä minä automaattipahana, että on tämmöinen gay-for-you-asetelma, että olen muuten hetero, mutta sinusta voin tykätä, vaikka oletkin samaa sukupuolta, niin... Musta tuntuu, että etenkin jossain Japanin tyyppisessä yhteiskunnassa se heteroseksuaalisuuden oletusarvoisuus on vaan niin iso osa elämää, että mä silleen koen ihan uskottavaksi semmoisen kuvion, että joku, joka on ihan vilpittömästi pitänyt itseään täys heterona aina, alkaakin kokea tunteita saman sukupuolen edustajaan ja sitten voi olla niinku vaikea karistaa se hetero-oletus ja ikään kuin määritellä itseä kokonaan. Uudelleen ja voi ihan aidosti olla niin, että ei vaan ole tullut sellaista tilannetta. tilannetta niin. Joo, toi on kyllä ihan uskottava teoria, joo. Joo, mutta mielestäni Mette toi erittäin hyvän nyanssin tässä esille. Sitten toinen, äh, että kun puhuttiin siitä pääparin viimeisimmästä eroamisesta, niin Mette sanoi nähneensä myös sen vähän eri tavalla, silleen, että se on se hetki, kun kioitsi tietää oikeasti rakastavansa Imagasea ja siksi kun Imagase sanoo sille, että hei sä olet pahaksi mulle, niin kioitsi päättää, että soutamishuopaaminen loppuu, koska se tekee Imagasen onnettomaksi ja se oikeasti haluaa Imagasen olevan onnellinen ja se Onnellisuus taas onnistuu vain, jos Kioitsi päästää Imankasen menemään, joka on epäitsekäs Kioitsilta ja siksi merkittävä käänne. Tämä oli mun mielestä kans jännä, että me oli selkeästi vähän positiivisempi näkemys tuosta loppupuolesta kuin missin kummallakaan meistä. Et mä itse ehkä näin enemmän kioitsilta vähän semmoisena pelkuruuden merkkinä sen, että kun Imanka se sanoo, että sä et ole hyväksi mulle, niin kioitsi ei sitten uskalla väittää vastaan, koska se on niin sillä pussissa siinä vaiheessa, että, että, no mä vähän tässä jo mietin, että jos tästä voisi oikeasti tulla jotain, mutta jos sä oot tuota mieltä, niin jarrut pohjaan ja mä oon sittenkin ihan normaali hetero. Hmm. Niin mulle tuli enemmän semmoinen fiilis. Mutta kyllä munkin sitä, siinä oli mukana se tunne, että Kio että se oikeasti haluaisi, että iman kanssa voisi tulla onnelliseksi. Ja jos se ei onnistu mun kanssa, niin sitten ei vaan olla yhdessä. Uh, Mutta mä itse ehkä näen ne painotukset enemmän sillä lailla, että se tavallaan itsekyys ja raukkamaisuus, jotka olikin jo itsissä, niin semmoiset olennaiset piirteet läpi koko sarjan, niin että ne korostu mulle siinä enemmän. Se, että okei, nyt, nyt, mä voin mennä taas takaisin semmoiseen normaaliin, eikä mun tarvi astua mihinkään pelottavaan, tuntemattomaan ja määritellä itseäni uudestaan tai Sellaista. Ja et, et sitten siihen sekoittui kuitenkin se kanssa, että se on kasvanut aidosti välittämään kasesta ja miettinyt jopa, että minusta tuntuu, että saatan olla jopa rakastunut tuohon. Uh, Mutta kyllä mä näen, että ne voi tulkita vähän toisinkin nuo painotukset. Et se oli hauska, hauska kuulla tuommoinen erilainen tulkinta. Sinällään mulle tuli semmoinen fiilis, että ei me oltu mistään ihan, ihan eri mieltä Meten kanssa näissä näis kummassakaan pointissa. Mutta ehkä hauskaa, että oli tämmöisiä painotuseroja just, että miten me luettiin tätä Kioitsin hahmoa. Ja se oli ylipäänsä mun mielestä hauskaa, että miten tämä Cornered Mouse on teoksena silleen tulkinnanvarainen, että se vähän niin kuin kutsuu sit lukijan miettimään, että mitä tässä nyt tapahtui ja miksi. Ja sen takia voi ihan perustellusti päätyä erilaisiin tulkintoihin. Mm, se on totta, joo. Jaksossa 71 me mainittiin, kun keskusteltiin Japanin parhaiten myyneistä mangasarjoista, että Tokyo Revengers on noussut superhitiksi ja nostanut samalla jengipahisgenreä tai mahdollisesti uusi kiinnostus jengipahisgenreen on auttanut Tokyo Revengersiin menestymään jommin kummin. Tähän liittyen Runo kommentoi Twitterissä, Myydyimpien sarjojen osioon ja Tokio Revengersin nousuun liittyvään pohdiskeluunne lisäys. Sarja ei keskity kokonaan jengimaailmaan, vaan sarjan suurin vetonaula on aikamatkustus. Meinasin suositella sitä teille luettavaksi jo Erased-jakson kohdalla. Tokio Revengersissä on sopiva sekoitus aikamatkustusta, murhamysteeriä, poikien välistä ystävyyttä ja turpaan vetoa. Se on kasvutarina niin päähenkilön kuin koko muunkin hahmokaartin. Se ei ole päätynyt myyntilistan kärkeen sattumaan. Tumalta. Niin tosiaan, Ireistissähän on, eli tuossa poissa sarjassa, mistä puhuttiin, niin myöskin aikamatkustusta ja murhamysteeriä. Palataan menneisyyteen selvittämään asioita, joo. Niin. Uh, Mutta siis jo, jo niinhän se on, että monet sarjat yhdistelee erilaisia genrekonsepteja. Tässä on ehkä vähän samalla tavalla aikamatkustus ja jengimaailma yhdistetty, niin kuin vaikka The Case Study of Vanitaksessa on yhdistetty steampunk maailma ja estetiikka ja sitten vampyyrin Ja niin kuin vaikka Kurositsysissä, jossa te sitten yhdistyy tämmöinen Sherlock Holmes-henkinen mysteerin ratkaisu ja sitten yliluonnolliset demoniset elementit. Että joo, hyvinkin en sinällään ollut tarkoitus, tarkoitus, sanoa, että olisi yksinomaan semmoinen jengi, tarina, mutta ihan hyvä täsmennys, että siellä se aika matkustus on kanssa tärkeä elementti. Joo, kyllä. Ja onhan se tosi hauska kuulla joltain, joka on lukenut sarjaa ja tietää, että mistä puhutaan. Mutta tota, tosiaan mainittiin sen lähinnä sen takia sen, että niin kuin kumminkohan päin heiluttaako häntä koiraa vai koira häntä, että olen nähnyt muitakin mainintoja tässä, että jengipahiskulttuuri on viime vuosina tässä noussut semmoisena uutena suosittuna teemana, että on ollut kaikenlaista live-leffaa, Tokyo Revengersista on tehty liveleffa ja sitten oli tämmöinen Office Lady Sukeban hommel nimeltä Hell's Garden myöskin. Silloin kun puhuttiin tuosta Ranskan mangamarkkinasta, niin siellähän oli kanssa sitä spekulaatioita, että Tokyo Revengers voisi puhaltaa vähän uutta eloa tähän tämmöiseen niin kuin jengipahis kiinnostukseen. Mm, asiat menee sykleissä, totta kai. Ja pitää katsoa, olisihan sitä joskus ihan hausko vähän kurkata. mennään niin toistaiseksi Ihan jotenkin innostunut tuosta Toki Revengersista, että mä en ole niin kuin oikein saanut siitä semmoista fiilistä, että tämä kertoo nyt jostain jutusta, mikä olisi mulle mielenkiintoinen. Ehkä sen takia, että mä en ole ihan kauheasti kuullut siitä. Siinä on se yksi jäpä, jolla on tosi hyvä hahmon design, se jolla on sivukalju, jossa on se tatuointi. Mm -hmm. Pitää ehkä tutustua jossain vaiheessa. Se on kyllä tosiaan semmoinen, että mä en ihan hirveästi näe tuolla tota Manga Twitterin puolella siitä keskustelua, mutta totta kai se voi olla semmoinen, että ehkä sitten sillä on jotkut omat fandominsa, jossa, josta pyhistään sitten siellä ikään kuin piilossa muilta. Niin, että ehkä ei vaan ole yltänyt omaan kuplaan niin paljon. Se on mahdollista. Samoin jaksossa 71. Yksi me keskusteltiin kuulijakommenttiosiossa sitten Jenkkinäkökulman ylläpitämisestä, johon liittyen Anni K. kommentoi Twitterissä näin. Mielenkiintoista oli tuo keskustelu Jenkkinäkökulmasta, kun se on ihan tosi, että siltä on tosi vaikea välttyäkään nykyään ja jotkut ottaa ne sitten sellaisena globaalina totuutena, mistä sitten aiheutuu esimerkiksi sitä kossaajien häiriköintiä täällä meilläkin nyt. Hyvä muistutus. Itse tykkään teidän show note kuvista kovasti ja kliksuttelen niitä auki aina jaksoa kuunnellessa. Varsinkin näin sarjistekijän näkökulmasta kiinnostaa aina, millaisia tuntoja mitkäkin asiat sarjakuvassa herättää lukiassa, millaiset yksityiskohdat jää mieleen ja niin edelleen. Kiitoksia kommentista. Se on hauska kuulla, että joku ainakin niitä kuvia tosiaan siellä katselee. Se on, on mukavaa, mutta kyllähän me ollaan saatu niistä jonkun verran palautettakin, että on toivottu, että ei jäisi kuvat liian vähälle ja sillä lailla. Sen mukaan, että millainen sarja on kyseessä. Ja sitten jos on digitaalisesti luettu sarja, niin sitten screenshottien ottaminen on paljon helpompaa, mutta sitten jos ei, niin sitten pitää alkaa miettimään vähän vuoden ajan mukaan, että missä on riittävästi valoa ottaa kuvia ja, ja miten sen pokkarin saa riittävän auki ja kaikkea semmoista, mutta mutta joo, kuitenkin. Jep. nyt oli mun mielestä myös hauska toi sarjistekijän näkökulma, että on mielenkiintoista Siitäkin vinkkelistä nähdä, että mikä meille lukijoina on jäänyt mieleen teoksissa. Mm. Annikolle onnittelut myöskin siitä, että on saanut ritviitin Neil Gaimanilta sen Sandman muumi fanarttiin Mä en voi kuvitellakaan, että mitä seuraa siitä, että sä saat ritviitin joltain tyypiltä, jolla on kolme miljoonaa seuraajaa. Se on kyllä tosi söpö fanartti. Muutenkin Annikoa on pieltänyt viime aikoina oikein mehukasta, Sandman-fanarttia. Mm. Ihan onnistunut sovitus. Se on sillä hauska, että Neil Gaimanhan silloin aikoinaan tunnettiin tyyppinä, joka on myynyt Hollywoodiin eniten oikeuksia sen juttujen sovittamiseen, mutta kukaan ei koskaan tehnyt niistä mitään vuosikausiin ja vuosikausiin ja sitten hiljalleen tuli pikkusen koralineja ja sitten sitten alkoi tulemaan Good Omenssi, ja nyt sitten tulee Sandmanikin lopulta. Ja The Good Omenssi on tulossa lisääkin, ja sellainen, että... Kyllä, että yhtäkkiä se onkin sellainen su suuren yleisön tuntema nimikin lopulta, kaikkien näiden vuosikymmenien jälkeen. Näinpä. Ja just toi, että se Jenkkinäkökulma näkökulma tulee suomalaiseenkin keskusteluun vähän ikävillä tavoilla. Kaikki nämä jutut, että TikTokista omaksutaan, pyhänä totuutena jotain, että Jaritsin Pitch Club on saatanasta ja kaikki tämmöiset jaujun pahaa ja BL on hyvä moraalijaottelut ja vastaavat, niin kyllä ne on sillä mun mielestä esillä pitämisen arvosia ihan siinä vaan varattavassa mielessä. Mm, ja kaikki tämä antisippausdiskurssi, mitä mitä näkee nykyään entistä enemmän siinä, että nuoriso on moraalisesti puritaanista ja, ja on sillä lailla, että kun joku tekee jotain internetissä ja saa huomiota, niin sitten ihmiset kaivaa kaiken, mitä se on koskaan tehnyt. Ja on sillä lailla, että katoppas nyt se on piirtänyt kuvan, jossa hahmolla oli liian vaalea ihoja. Niin, tai että nyt. tässä 15-vuotias ja 18-vuotias pussaa tässä fanartissa, jonka oh. se on postannut live vuonna 2005, ja tämä kaikki osoittaa, miten, miten kamala ihminen hän on. Että niin semmoinen tietty noitavaino konservatismikulttuuri Joo, on ja mm. mä järkytyin, kun sä opetit mulle tässä yksi päivä, että nykyisin ihmiset luulee, että pro-shipping tarkoittaa Problemaattista chippausta, mm, eikä kyllä. sitä, että ollaan chippauksen puolella. Mm, kyllä, joo. Näin se maailma menee ikävästi tähän suuntaan. Mm. Jakson 70 alussa me juteltiin Animurot podcastin keskustelusta, jossa mietittiin suomalaista harrastusskeneä. Tähän geekkikästin Jarmo kommentoi näin. Tuosta skenen ulkopuolisuudesta tuli mieleen, että mulla on kai kanssa tuon Animurot-kästin kaltainen tyyliä lähestymistapa mangaa. Olen lukenut paljon 90-luvulta lähtien, mutta täysin kuplassa, tai enintään muutaman henkilön piirissä. Samalla on tullut ilmeisesti skipattua isoin osa suosituista nuorten sarjoista, paitsi Slam Dunk, koska koripallo on täydellinen laji draamaan, pelipaikat on D&D-hahmoluokkia ja joukkuepeleistä eniten yksi vastaan yksi, Varmaan siksi, koska olen vanhempi kuin suurin osa manga Nykyään olen ihan kartalla, mitä uutta ilmestyy ja tapahtuu, mutta en silti koe olevani sisällä missään piirissä. Keskustele siitä paitsi satunnaisesti geekkikästissä. Eikä oikein mikään vaikuta päätöksiini, ehkä podcastien lukuun ottamatta. Kiitoksia siitä. Samalla makuni on ilmeisesti vieläkin melko vanhanaikainen, sillä laitan Astroboin ja Akiran edelleen ihan samalle viivalle kuin Kaiju Number no. 8 tai Golden Kamuin, enkä mieti julkaisuvuotta kuin siten, että tiedostan ajankohdan tyylien erot. Sarjan kiinnostavuuteen se ei vaikuta, muutenkin se olisi erikoista, jos vaikuttaisi. Ei kirjallisuudessa ja elokuvassakaan unohdeta klassikoita, koska ne ovat vanhoja tai eivät nyt trendikäitä. Luulen, että jos Inessä oleva harrastaja näkisi mun mangahyllyni, niin se olisi varmasti yllätys ja kaksijakoinen. Esim. viimeisen noin kuukauden ajalta. Apple Seed, Golden Kamui, Jashin Chan Dropkick, Kotaro Leaves Alone, Jojo Part Kutonen, Jotsuba, City, Pom Prisonnier. Jännä juttu tuo, kuinka harrastustaisen ulkopuolisuus vaikuttaa makuun. Itse taidan olla siirtynyt ulkopuolelta laitamille. Lisäksi Anni K. kommentoi tähän samaan harrastuskene-keskusteluun liittyen seuraavasti. Käynnistin juuri tämän jakson, ja tässä vaiheessa pitää kommentoida, ettei unohdu, että tosi mielenkiintoinen aihe tämä kuplat ja näkökulmat mangan ympärillä, ja innolla odotan lisää keskustelua siitä. Voisi olla jännä ihan jonkun vieraankin kanssa. Joo, mä mietin tästä, että monella ihmisellä on varmasti sellaisia harrasteita, joihin suhtautuu perinpohjaisemmin, niin, että haluaa pysyä ajan hermolla ja rakentaa siitä sellaisen kauhean tärkeän rakennuspalikan osaksi omaa identiteettiään myös sosiaalisesti niin, että osallistuu keskusteluihin ja sillä Ja sitten on myös sellaisia harrasteita, joiden suhteen ei pidä sitä niin tärkeänä, vaan ihan oikeasti harrastaa vaan yksinään siellä kumerussa eikä koskaan postaa minnekään Reddit-ketjuun tai foorumille tai mitään. Lisäksi mä uskon, että sillä on myös väliä, että lähestyykö näitä juttuja ihan vaan kuluttajana vai tekeekö näillä harrasteasioilla myöskin jotain muuta. Ja tämä esimerkiksi, että ei pidä asioiden julkaisuvuotta kovin tärkeänä eikä seuraa alan viimeisimpiä käänteitä ja se, että vanhat teokset ja uudet teokset on täysin samalla viivalla, niin mullahan esimerkiksi on hyvin paljon sellainen suhtautuminen videopeleihin. Sillä lailla, että mulla on aika rajallinen määrä pelejä, jotka mua kiinnostaa ja sitten kun tulee vastaan joku kiinnostava sellainen, niin en mä ihan kauheasti välitä siitä, että milloin se on julkaistu. Et mehän tässä nyt esimerkiksi ollaan pelailtu hiljalleen The Legend of Zelda Wind Wakeria, joka on alun perin julkaistu vuonna 2002. Ihan vaan siksi, että me halutaan pelata sitä, eikä ihan kauheasti kiinnosta se, että mikä on uusinta hottia juuri nyt ja olisiko olemassa jotain kuumaa ja mielenkiintoista. Ja enhän mä sitä ala mitenkään aktiivisesti enää seuraa, enkä seuraa enää melkein mitään peliaiheisia podcastejakään enää, kun mun työelämällä ei ole enää mitään tekemistä videopelien kanssa. Mutta joku sitten, joka seuraisi pelialaa aktiivisemmin, kysyisi varmaan, että no miksi sä et sitten pelaa tätä tämän vuoden uusinta hittipeliä, josta kaikki nyt puhuu. Ja vaikka ei puhuiskaan mistään isoista viiden aan tapauksista, vaan pienemmistä Indie-peleistä, niin siltikin se ihmettely saattaisi olla, että kuka nyt enää nykyään miettii jotain Shovel Knightia. Miksi et sä pelannut sitä silloin vuonna 2014, kun se julkaistiin? Nykyään on paljon muitakin vastaavanlaisia indie ja me keskustellaan kaikki niistä. Mutta se vastaus siinä on sitten se, että no ei mua tämä pelaaminen nyt niin paljon kiinnosta kuitenkaan, että mä jaksasin alkaa aktiivisesti seuraamaan alaa ja pysymään ala hermolla lukemaan uusimpia uutisia ja sillä julkaisulistoja, koska mä nyt kuitenkin vaan pelaan tosi vähän ja ihan vaan omaksi ilokseni. Ja kirjallisuuden kanssa mulla on sama homma, että aina välillä tulee luettua jotain skifiromaaneja, mutta ei se nyt niin tärkeä mulle ole, että mä seuraisin niitä uutuuslistauksia tai sille Niin, jotain Hugo-voittajia. Niin, esimerkiksi. Ja kävisin niitä läpi sillä, että luenpas nyt kaikki Hugo-finalistit tai jotain. Ja hirveän moni ihminenhän katsoo esimerkiksi animea just tällä lailla. Ihan vaan siinä näin, sarjan sieltä ja toisen täältä, ilman että pitää itseään edes millään tavalla animeharrastajana. Vaan on vaan sillä lailla, että bändikaveri suositteli kattoon Titanien sodan tai jotain sellaista. Niin, ja tässäpäs oli mielenkiintoisen oloinen sarja, joten Katsoin sen mm. ilman, että välttämättä tarvitsee tietää kauheasti sitten kontekstia. Niin. Mutta sitten jos tämä aihe on sulle tosi tärkeä ja sä elät ja hengität sitä ja seuraat alan blogeja ja uutissivustoja ja YouTubettajia ja merkittäviä twiittaajia ja niin edespäin, niin sittenhän se määrittää sen keskusteluympäristön ihan toisella tavalla. Ja sitten jos sä vielä tuotat sitä sisältöä itse. Niin, kuin niin, me ollaan hyvin pitkään molemmat tuotettu. Niin, että kun me tässä tätä podcastia pidetään, niin totta kai meidän on vähän niin kuin pakko ottaa se konteksti ja ajankohtaisuus ja kaikki muut asiat huomioon. Että uusi jännä sohjomanga julkaisu on totta kai ihan eri asia kuin Rose of Versailles. Ja niitä pitää lähestyä eri tavalla ja toisessa on niin kuin enemmän kontekstia kerrottavana ja ja historiallista merkitystä ja kaikkea sellaista, koska mehän ei lähestytä näitä vaan niin kuin sillä lailla kuluttajina, että mitäköhän sitä tänään lukisi omaksi ilokseen, toisin kuin sitten ehkä muut. Ja se on sitten kauhean erilainen tapa lähestyä tätä aihetta kuin jos itse vaan pläräilisi jotain kirjaston hyllyä ja löytäisi sieltä jonkun jännän skifikirjan tai sarjakuvan tai jotain, joka on julkaistu vuonna 1995 ja päättäisi lukea sen. Ihan vaan omaksi huvikseen ilman, että kertoo siitä yhtään kenellekään tai tekee sillä lukemisellaan mitään sen jälkeen. Sinällään, ettei jäisi ipäselväksi, niin sinällään ei se siihen sarjan kiinnostavuuteen vaikuta, että miten vanha tai uusi se on. Se vaikuttaa ehkä niihin syihin, että minkä takia siitä kiinnostuu. Tai siis, tiedätkö kun kymmenen vuoden päästä kukaan ei muista jotain Time Paradox Ghostwriteria, joka oli semmoinen höpsyröyhtäsy jossain välissä. Mm -hmm. Joten kenelläkään ei ole niin kuin kauheasti syytä ruveta lukemaan sitä silloin. Mutta jos me mietitään jotain, vaikka sitten Rose of Versaita, niin sen aikakaudelta me muistetaan lähinnä ne tosi hyvät isot klassikot. Sen takia mitä uudempaa kamaa lukee, niin sitä enemmän Puhutaan asioista, jotka ei lopulta jää ihmisten mieliin. Ja jotka ei välttämättä ole niin kauhean hyviä tai, niin, tai tärkeitä niin. tai merkittäviä. Ja se, että asia on uusi, niin sit sillä on totta kai niin tietynlaista uutisarvoa. Ei sillä, lailla, että puhutaisi niin oikeasti uutismaisesti, mutta sillä, lailla, että koska se on uusi julkaisu, niin nyt se on se, mistä kannattaa puhua uutuutena. Sillä ja no toki se on sitten eri asia, jos Rose of Versailles julkaistaan uusintapainoksena, niin kuin ties kuinka monen vuoden odotuksen jälkeen, mutta sittenkin tällaiset asiat vaikuttaa, niin kaikessa on kyse vaan siitä, että kun tehdään sisältöä, niin sitten pitää suhtautua siihen sisältöön myöskin eri tavalla. Mutta sinällään mä kyllä uskon, että niitäkin harrastajia kyllä löytyy ihan hyviä määriä, joille oikeasti maistuu klassikompi ei paremminkin kuin modernimpi. Ehkä just siitä syystä, että jos, jos se on niin kuin vanhempaa matskua, niin historia on ikään kuin jo suodattanut ne parhaat ja muistettavimmat teokset. Mm, mm. Siinä missä jos lukee kaikkea uutta ja katsoo vaikka uusia animeita, niin sitten se on vähän sillä lailla, pikkusen sokkona pitää kaikkeen mennä, koska ei ole vielä muodostunut. Tästä aikakaudesta semmoista tiettyä kaanonia. Niin, ja jonkun se karsiminen pitää tehdä. Että jonkun pitää niinku lähteä lukemaan sokkona tai katsomaan sokkona, jotta sitten voisi osallistua siihen keskusteluun siitä, että mitkä uutuudet on oikeasti mielenkiintoisia ja mitkä on sitten sellaisia huonompia, joista ei kannata ehkä välillä puhua. Joo, ja tietysti... Tietysti siellä historiassakin on kaiken näköisiä haudattuja aarteita, jotka ei syystä tai toisesta vaan nousseet keskustelun kohteeksi. Niin. Ja, ja sieltäkin voi löytyä kaikkea, mutta se on ehkä sitten vaikeampaa siinä vaiheessa. Mm, mm. Kyllä se aina tulee mietittyä, kun käy tuolla fantasiapeleissä ja sitten kattelee siellä. Asiat on aakkosjärjestyksessä, mikä tarkoittaa sitten sitä, että uudet julkaisut sieltä, jotka on just alkanut sarja, saattaa olla jonkun CMXn Julkaisun vuodelta 2002 vieressä, joka vaan on ollut siinä hyllyssä 20 vuotta. Ilman Koska että kukaan, kukaan ei ole ostanut, ostanut sitä. <laughs> niin. Mutta sitten, jos sä tulet pystymetsästä sinne fantasiapeleihin ja pläräät niitä kaikkia, niin totta kai ne on kaikki sulle samalla viivalla sitten siinä vaiheessa. Niin, et sitten katsotaan sitä kantta ja tekstiä ja nimeä ja sillä lailla. Niin, mutta sitten kun tekee jonkunnäköistä mediaa, jossa puhutaan manga-julkaisuista, niin sitten pitää ottaa se konteksti huomioon, että niin kun puhutaanko me uutuutena jostain asiasta, vai onko tämä enemmänkin joku tämmöinen arkistojen uumenista tyylinen palsta, tai että muistatteko, kun oli tämmöinen manga-kustantaja kuin CMX tai se Central Park Media, mitä näitä nyt olikaan, tämmöisiä. Go-komi. Go joo, oli joo. Mm. Mutta niistä vaan niinku pitää, niit pitää lähestyä vähän sillä eri tavalla, kun sä viestit niistä ulospäin, etkä vaan lue niitä sisäänpäin. Niin, niin, ja sekin tietysti riippuu vähän siitä ikään kuin asenteesta ja tavoitteesta, että millä mielellä tätä tehdään. Niin kuin vaikka meillä on näitä aiheita ja kaikkea sellaista, ja me pyritään hyvinkin kontekstoimaan sitä, mistä me puhutaan, mutta sitten voihan olla toisenlainenkin lähestymistapa, että sille ei anneta niin paljon arvoa, vaan puhutaan ikään kuin samalta viivalta. Mm. Monipuolisuus on rikkautta. Näinpä, että tulee niitä erilaisia sisältöjä ja näkökulmia. Tuosta mietin, kun Anni K. vähän mietti, että voisi olla lisääkin keskustelua tästä aiheesta, niin pitää kyllä katsoa, että jos tulisi hyvä sauma puhua lisää tästä, koska noin kuplat on niin kuin mielenkiintoinen aihe. Mua ehkä itseä ei kiinnosta tämmöiset meta-aiheet, jotka keskittyy harrastamiseen siihen tapaan toteuttaa harrastamista niin paljon, vaan mä keskityn mieluummin usein siihen harrastuksen kohteen tutkimiseen, eli niihin teoksiin, niin en tiedä sillä lailla, että olisinko mä ihan ensimmäisenä hyppäämässä niin tämmöiseen pääaiheena, mutta kyllä mä uskon, että aina välillä jossain muissa keskusteluissa tai vastaavissa hyvinkin voi hypätä esille tämä aihe uudestaankin. Joo, mua vähän pelottaa se, että kun on olemassa kuplia, niin miten sä voit edes tietää, että miten paljon erilaisia kuplia on olemassa, jos sulla ei ole niihin mitään kosketuspintaa. Et se on semmoinen ääretön suo semmoisia asioita, joista sä et voi niinku yhtään tietää edes, että paljonko siellä on niitä erilaisia kuplia ilman, tai siis pitäisi olla joku kontakti tai joku, joka tuntee niitä muita kuplia tai, tai tämmöistä. Niin, joo, ja sitten siinä on tietysti sekin vaara, musta, tuntuu, että usein helposti sitä vähän niin kuin ajautuu siihen, että tämä kuoppa, missä mä oon ja tämä kupla, missä mä oon, on tietysti se paras kupla. Ja sitten on helppo lähteä vähän niin kuin ylen katsomaan tai aliarvioimaan sellaisia, jotka harrastaa vaikka eri tavalla, niin, mm, niin sitten mm. semmoiset keskustelut on siitäkin ehkä vähän, vähän sillä vaikeita, koska sillä ei, mä en haluaisi harrastaa tai puhua sellaisella tavalla, joka sitten, sitten niin kuin lyttää jotenkin muita, vaan se olisi niin kuin kivempi aina pitää mielessä se, että kaikilla on se oma tapansa ja se on tärkeintä harrastuksessa varmasti, että nauttii siitä, mitä tekee, eikä niinkään, että miten oikea oppisesti jonkun toisen mielestä ehkä tekee sitä. Mutta et, et, sitten jos ruvetaan puhua kauheasti niistä kuplista ja semmoisista, niin musta tuntuu, että siinä on tosi semmoinen herkkä liukastumisvaara. Niin, entä jos me vaan alettaisiin puhua Kauhean tuomitsevasti siitä, että miten ihmiset, jotka pyrkii moderoimaan toisten fanittamista ja harrastamista, on kaikki väärässä mm. esimerkiksi. Niin, tai sitten vahingossa itse ruvetaan moderoimaan. Hups. Mm. Niin. Joo. Mutta silleen kyllä mä uskon, että jossain yhteydessä varmaan tämäkin aihe pomppaa vielä. Jakson 70 ajankohtaisosiossa me puhuttiin myöskin siitä, miten Ranskan Kase-mangakustantaja ollaan uudelleen brändäämässä Crunchyrollin brändin alle. Tähän liittyen Marumuju mainitsi Twitterissä, että hän oli nähnyt aktiivista markkinointia paikan päällä ranskalaisessa Japan Expo-tapahtumassa. Crunchyroll mainosti Japan Expossa Dandadania ja isosti osastollaan. Ihmettelin kovasti, että joko tästä muka tulee anime, hymiö. Tämä oli tosi hauska anekdootti kyllä, että ihan paikan päältä tunnelmia. Marmujun twiitissä oli sitten mukana kuva siitä isosta Dandadan mainoksesta, jossa oli Crunchyroll-logot, niin kannattaa käydä vilasemassa se ja no, Ranskassahan on nyt alkanut olemaan näitä pokkarin selkämys. tai siis mä oon Twitterissä nähnyt niin kuin ihan kuviakin, että siellä nyt on niitä pokkareita, joissa on Crunchyrollin logo selkämyksessä, ja kyllä se vähän vieraalta tuntuu. Joo, ja tähän liittyen tähän kasen uudelleen brändäykseen, tästä on käyty somessa kyllä tosi paljon keskustelua nyt viime päivinä että ne ilmoitti tuossa, että koska näissä uusissa pokkareissa tulee olemaan pokkarien selkämyksessä Crunchyrollin logo ja semmoinen yhtenäistetty musta selkämysdesign, niin jotta tämä ei jäisi harmittamaan keräilijöitä ja pilaisi kirjahyllyn harmoniaa, niin jos ihmisillä on jatkuvia kesken olevia sarjoja, niin niiden osalta voi nettisivuilta sitten tilata uudet Crunchyroll-designiset irtokannet niihin hyllyssä jo oleviin kasedesignillisiin pokkareihin ilmaiseksi. Tämä oli ihan hauska tämmöinen pieni yksityiskohta, koska niillä on tosissaan, niillä oli tämä ajatus, että nyt yhtenäistetään tämä uusi selkämystyyli, että se ei ole vaan se, että logo vaihtuu. Toisin kuin silloin esimerkiksi, kun Kase osti asukan, jolloin muuten selkämykset oli ihan samaa kuin aikaisemmin, mutta se logo vaan vaihtui asukan lintulogosta Kasen logoksi. Ja tämähän on siis mahdollista sen takia, että Ranskassa on tosiaan tämä käytäntö, että mangapokkarit julkaistaan samassa formaatissa kuin Japanissa, eli irtokansissa, jotka on sitten helppo siitä itse pokkarin päältä vaihtaa. Hmm. Eipä ole tullut ajateltua, että tämän takia se on tosiaan mahdollista sitten. Niin, koska Jenkeissä hän ei toimisi näin, koska siellä on vakiintunut markkinatapa se, että pokkarit julkaistaan ilman irtokansia, että siinä on vaan se pahvikansi, jossa se kuva on. Ja vaan joillain tosi tosi harvoilla ja valikoiduilla hienommilla julkaisuilla saattaa olla irtokannet. Mm, yleensä kova niin kuin joku Aron Morsiamet. Tai, niin, mm. just näin. Suomessahan on ihan sama, että ei ole irtokansia. Ja sieltä tuli muuten hauskana anekdoottina tämä yksi Egmontin vanha ranmapokkari, joka oli tullut painosta väärän selkemyksen kanssa, mikä oli tietysti kauheaa, koska Egmontin ranmassa oli samanlainen selkemyksestä toiseen muodostuva juokseva kuva kuin vaikka Akuankan taskukirjoissa. Ja sitten siinä yhdessä kannessa oli väärä osa sitä isompaa kuvaa. Ja sillähän ne antoi semmoisen printattavan pdf jossa oli se selkämyskuva. Pystyi tulostamaan itse sen oikean version ja liimaamaan siihen pokkarin En tiedä, kuin moni niin oikeasti on tehnyt, mutta totu. Mutta takaisin aiheeseen, eli tämä Crunchyrollin uusi selkämys- ja logosysteemi herätti paljon kritiikkiä ja keskustelua. Että ihmiset oli vaan sillä että miksei näissä voisi olla näissä vanhoissa sarjoissa sarjan julkaisun loppuun asti se sama selkemystisain, että tämä nyt on ihan pelleilyä mm. ja sitten jotkut oli sillä, että no miksei tehdä vaan samalla tavalla kuin silloin, kun se osti sen asukan, että vaihdetaan vaan se logo, mutta muuten pidetään se design samalla tavalla, että tarvitseeko sitä koko selkemystisainia vaihtaa ja sitten tässä Kasen Twitter-tili, viittasikin vielä, että olemme saaneet paljon palautetta tästä asiasta ja kuulleet sen, ja harkitsemme vielä vähän, että miten me tehdään tämä juttu, että he tuntuivat vähän nyt peruuttavan, että miten tästä nyt vielä mennään eteenpäin, koska tosiaan siitä tuli niin paljon sitten negatiivista sävyä, ja mä luulen, että se on just sen takia, että Ihmiset on vähän käärmeissään siitä, että koko sarjan selkämystisaini ollaan muuttamassa ja sitä pidetään tosi turhana. Mm, mm. Ja onhan se vähän turhaa. Ja se on semmoinen asia, minkä firma tekee ihan itseään varten, ajattelematta kuluttajia yhtään. Niin, olkoonkin, että kyllähän se on ihan mukavaa, että niitä on sen verran ajateltu, että saatte tilata nämä uudet irtokannet ja vaihtaa ne niihin vanhoihin. mutta mutta tietysti sekin sitten näyttää vähän hönöltä ehkä, että kun sen kannen niinku avaa, niin jos siinä on, niin kuin monesti mangassa on semmoinen, että se kansikuva jatkuu selkämyspuolelle, mm. niin sitten siinä on välissä semmoinen tyhmä palkki. Niin, se on kyllä vähän ikävä. Mm. Ja, ja sitten etenkin, kun se musta ei sitten välttämättä kaikkien sarjojen fiilikseen tunneomaan ihan soinnu kaikki niin. sarjat ei ole niin kuin mustakantisia. Niin, ja sitten jos mietit, että jos tätä jatketaan niin kuin pitempään, niin sitten sun kirjahylly on jotenkin kauhean ankea. Niin. Viedään pois sitä sarjojen yksilöllisyyttä, koska suurimman osan ajasta sä kuiten näet vaan sen selkämyksen. Jep. Mutta katsotaan, miten tämä saaga jatkuu. Joo. Se on jännä kyllä, miten Crunchyrollin brändi vaan laajenee ja laajenee. Ja on. on. Tässä kesän aikanahan on tullut kaiken näköistä uutta yritysostoa taas, että ne ostiton Right Stuff anime julkaisijan tuolla Amerikassakin ja konsolidaatio sen kun, sen kun etenee. Ja, ja, näin erään tyypin sanovan, että jos Sony ei olisi ostanut Crunchyrollia, niin on jännä ajatella, että niiden aiemmat omistajat olisi varmaan ennen pitkää sulkeneet koko brändin ja alkaneet keskittyä näihin niin kotimaisiin VRV-hommiin ja muuhun sellaisen niin kuin yleinen striimipalvelu. Ja nyt sitten kun näin on käynyt, niin sitten Crunchyroll on vaan matkalla koko maailman isoimmaksi animen julkaisu ja mangan brändiksi myöskin niin. kaikkialla maailmassa. Ja toki sillä on ollut niin kuin, se asema niin kuin tota animen katsojien parissa jo nyt, mutta, mutta laajenee ja laajenee. Kyllä, se on jännittävää. Tavallaan vähän pelottavaakin. Mm, onhan se. Tai tässähän on nyt puhuttu kanssa siitä, että sieltä on nyt vissiin poistettu jotain tuhmempia sarjoja. Tai... Joo, right Stuffilla oli paljon K-18, tai siis ihan niin porno-anime-julkaisuja. Mutta ne oli vissiin niin kuin siirretty niinku vaan eri brändin alle, että, Aivan. että eivät ole siellä niin kuin Crunchyrollin mm, puhtoista brändiä pilaamassa, että ei niitä olla niin kuin kokonaan roskiin heittämässä. Joo, mutta vähän, vähän semmoista niin siivoamista Ai, että siellä joo, näkyy. Mutta ylipäätään, muistatteko, kun muutama viesi sitten kaikki valitti siitä, että tämä on ihan kamalaa, kun meillä on näin monta eri striimipalvelua. No, kohta ei ole enää kuin yksi. Ja se on sitten siinä. Jännä. Eikös ole jännä. Kyllä siellä mm, vakanimissa. ei kaikkia sarjoja, niin kuin sieltä ei ole tosiaan siirretty Crunchyrolliin esimerkiksi. Että kyllä siellä niin kaiken näköistä vanhaa kamaa, jos haluat katsoa, niin edelleen on siellä Wakanimin puolella, mutta... Ja high dive sitten tietysti on edelleen porskuttaa äh, itsenäisenä juttuna ja varsin monta sarjaa tälläkin kaudella on, mitä me katsotaan, niin high nimenomaan ja Crunchyrollissa itse asiassa ihan vaan pari. Että tota, no se, että on kaksi tällaista toimia on sentään ihan jees, mutta tota, tämä nyt menee vähän ohi aiheesta jo, joten tota, siirrytäänkö eteenpäin. Lukujonossa tänään taas aika kokeilla uutta Shonen jump hitti ehdokasta Tällä kertaa Akane Banashi, eli vapaasti käännettynä joku Akanen keskustelut tyyppinen varmaan voisi sanoa. Tarina ehkä niin. tässä kontekstissa, kun kyse on kuitenkin tarinan iskennästä. Akane, Akanen tarinat ehkä. Joo, tämä sarja alkoi Weekly Shonen Jump-printtilehdessä helmikuussa 2022. Pari pokkarellista lukuja on tullut. Käsikirjoittaja on juuki Suenaga ja piirtäjä Takamasa Moue. Kumpikaan niistä ei ole ihan kauheasti mitään tehnyt aikaisemmin. Tuolla piirtäjällä oli jotain parin luvun töräyksiä, mutta ei mitään kauhean nimekästä. rakuko sarja. Rakukohan on siis japanilainen kerronta ja esiintymisperinne, jossa esiintyy istuu lavalla, tyynyllä, seisassa, eli polviistunnossa. Ja sillä on rekvisiittana mukana viuhka ja kangaspala. Ja sitten niiden kanssa se esittää tarinoita yleisölle sillä lailla one man showna, että se esittää kaikki roolit yksinään ja siinä tyynyllä istuen. Ja usein se esiintyjä kertoo sitten vanhoja perinteisiä tarinoita jollain vähän sen omalla tavallaan. Joo, edokausi on se, milloin tämä popularisoitu, joten kauhean iso osa näistä perinteisistä storeista tosiaan sijoittuu sinne edokaudelle ja kertoo sen ajan kaupunkilaiselämästä. Jep. Ja tämä itse tarina kertoo Akanen tytöstä. Se on lukiolainen, jonka isä oli ennen ammattilaisrakukoesintyjä, Mutta se sitten erotettiin Rakuko koulustaan, kun Akane oli ala-asteella. Siinä oli vähän semmoinen kummallinen skandaali homma, että koulun pomo ja vaikutusvaltaisin rakukoesintyjä oli arvioimassa tämmöisiä rakukoesintyjiä, jotka halusivat nousta tälle korkeammalle esiintyjäasteelle. Niitä on kolme, kolme porrasta, että on oppipojat ja, ja sitten on se ensimmäisen tason ammattirakukoka ja sitten on se toisen tason ammattirakukoka. Niin kokeessa sitten isä ja kaikki muut esiintyjät paitsi hylättiin, niin erotettiin rakukokoulusta, koska ei tämmöinen peli vetele jostain syystä. Ja Akane oli ihaillut isänsä Rakukoa ihan hirveästi ja hänestä oli tietysti tosi väärin, että isä erotettiin, koska se sen esitys siellä kisassahan oli ihan hirmu hyvä. Ja siksi se haluaa itsekin tulla nyt Rakuko esiintyjäksi, että voisi näyttää maailmalle, että hänen isänsä Rakuko oli kyllä parasta. Ja sitten tämä lähtee, lähtee siitä, kun lukiolainen Akane pestautuu isänsä vanhan mentorin oppiin ja lähtee sille ammattilaisrakukon tekijän tielle. Näin on. Ja se on tässä, no, vissiin oliko se nyt kuuden vuoden ajan saanut semmoisia salaisia yksityisoppitunteja tältä isänsä entiseltä senseiltä. Ja nyt se sitten on, kun on 17 ja lukiossa viimeistä vuotta, niin tota, nyt voisi sitten alkaa niin kuin virallisesti oppilaaksikin ja katsotaan, että mitä tästä tulee. Sinällään tämä on niin kuin, että päähenkilö haluaa olla niin kuin paras jossain Shonen-sarja, mutta se on kauhean jännä, että tässä sitten tosiaan on niin kuin naispuolinen päähenkilö ja sitä nyt ei tässä hirveästi niin kuin korosteta, mutta tota, kuten olemme Descending Stories-sarjasta oppineet, niin Rakukohan on hyvin miesvaltainen ala ja tota, naiset on siellä vähän niin kuin toisen luokan kansalaisia esiintyjä, että tästä sukupuoliutusta ei tehdä isoa numeroa tässä sarjassa, joskin se on jännä yksityiskohta, että Akane käyttää esiintyessään tällaista miesten kimonoa, eikä naisten kimonoa, toisin kuin eräät toiset naispuoliset esiintyjät, joita tässä nähdään. Ja tota, ehkä mielenkiintoisin sarja tämä mun mielestä on siinä takia, että tämähän on niin kuin selkeästi Act Agen Mantelin periä siellä Shonen Jumpissa koska Act Age oli myöskin esiintymisteemainen sarja, jossa oli tyttöpäähenkilö, ja se sitten lopetettiin, kun käsikirjoittaja meni syyllistymään rikoksiin, ja Akane Banashi sitten selkeästi on aloitettu siellä vähän niin kuin korvaamaan tätä. Niin, Act Agehan oli sarja, joka oli kovassa nousussa. Hyvinkin, että oli omaa fanipodcastia tuolla, tuolla tota ja kaikkea muuta englanninkielisessä maailmassa perustettu sille tuolla Noin. jumppiharrastajien parissa. Et se oli tämmöinen sarja, joka jätti aukon mm. mennessään. Ja kun Jump kuiten selkeästi on muutoksessa tässä koko ajan ja, ja yhä enemmän on tyttöpäähenkilöitä ja niin edespäin. Niin kuin siinä Ruri Dragonissa, josta puhuttiin pari jaksoa sitten lukujonossa. Esimerkiksi juurikin näin, joka myöskin päätyi tauolle toivottavasti jatkuu joskus. Jaakanehan on tämmöinen silloin värjätyt latvat hiuksissa ja korvakoruja. Se on aika tämmöinen räväkkä tyttö. Ei mikään semmoinen Yamato Nadeshiko, jolla on pitkät suorat mustat hiukset esimerkiksi ja se tekee siitä ehkä niin kuin helposti semmoisen alas menevän päähenkilön myöskin miespuoliselle yleisölle. Ja tota, lukasin tuosta tosiaan kaiken, kaiken, mitä sarja on olemassa. Ja sehän oli ihan jännä tosiaan, että niin kuin ihan ensimmäiseksi alkanen pitää oppia, että pitää ottaa yleisö huomioon. Ja sitten käydään opettelemassa tätä yleisön huomion ottamista sillä, että ollaan vähän viikkotöissä isakajassa asiakaspalvelussa. Ja koska viihdyttäminen on myös sitä, että pitää nätsätä yleisöön, että jos yleisö on vanhuksia, kun oot vanhainkodissa esiintymässä, niin sit sun pitää aloittaa vähän hitaammin, että ne kerkee mukaan, että ei voi lähteä sillä täydellä tykityksellä saman tien ja olettaa, että ne pysyy perässä. Sitten alkanen pitää vakuuttaa myöskin sen opettaja lukiossa, joka haluaa varmistua siitä, että nämä sen urasuunnitelmat ei ole vain hetken mielijohde, koska tämä opettaja on aikaisemminkin nähnyt oppilaita, jotka haluaa lähteä viihde uralle ja sitten se on kauhean vastuutonta sempata niitä vaan sillä lailla niin sata prosenttia. Joo, joo, totta kai menet niin kuin stand-up-koomikoksi, jos se sitten johtaa siitä, että ne ei menekään yliopistoon ja sitten niistä tulee luusereita ja, jotka tekee jotain pätkätöitä ja sitten opettaja on uistanut vastuustaan huolehtia siitä, että sen oppilaista tulee kunnon kansalaisia. Vakuutetaan siis, että tämä ei ole mikään hetken mielijohde, vaan että Akane on oikeasti Pienestä pitäen tätä Rakugo harjoittanut. Ja tota, tässä isoin juonikaari tässä sarjassa, mikä on tähän asti ollut, mikä juuri päättyi, niin tässä Akane osallistuu tämmöiseen amatööri kilpailuun jonka tuomarina toimii just se tyyppi, joka aikoidaan erotti sen isän. Ja kisan voittaja pääsee juttelemaan hetken ajan kahden kesken tämän tuomarin kanssa. Ja Akane totta kai haluaa kysyä siltä, että mikä oli syy siihen, että se erotti sen isän mutta tota, Akanen, tämä opettaja, mestari, sensei, eli siis se sen isän entinen, antaa sille käskyn, että jos meet tänne amatöörikisaan, niin sä olet siellä vähän niin kuin out of place, koska sähän kuiten et ole mikään niin kuin vaan sun pitäisi vähän niin kuin olla ammattilainen tässä jo. Ja se antaa sellaisen handicapin, että sen pitää voittaa tämä kisa kertomalla Jugem-tarina. Eli tämä rakugo joka on niin tunnettu ja peruskauraa, että lapsetkin tietää sen. Ja koska se on niin tunnettu, niin sillä on tosi vaikea tehdä vaikutusta, koska todennäköistä on, että kun sä kerrot Jugem-tarinan, niin yleisö alkaa vaan räpilätä kännykkään. Tämä on täällä Pointti on se, että pojalla on älyttömän pitkä nimi, jota toistellaan tarinassa koko ajan, niin se on hauskaa. Jugemu, Jugemu, Gokonu, Surikire, Kaisari, Suigiono, suikio-matsu, unraimatsu, Fuuraimatsu ja niin edespäin koska on käyty kyselmässä ympäri kylää, että mikä nimi pitäisi olla puolella. Joo, tai se oli niin kuin joltain, joltain, papilta kävi kysymässä ja sitten pappi antoi listan, että tässä olisi tämmöisiä niin kuin, äh, hyvän onnen nimiä ja sitten sit isä oli sillä like, että loistavaa, laittaa kaikki. Ja sitten tarina päättyy siihen, että poika kuolee, hukkuu jokeen, koska avun pyynnössä kestää liian kauan, koska, koska sen nimi on niin pitkä. Ja tarinan ironinen opetus on se, että voi olla liikaakin hyvä. Joo. Rakuko on haastava lähestyttävä teema tällainen tarinan kertonnalla, kun mekin totta kai niin Descending Stories, eli Showa genro Rakuko Shinju, se anime, anime katsottiin aikoinaan, ja tota, useinhan kun nämä on näitä storeja, jotka on sieltä edokaudelta lähtien, ja ne on yleensä niin kuin humoristisia storei, totta kai, mutta suomalaisen on usein vaikea käsittää, että mikä näissä tarinoissa kuuluisi olla hauskaa. Ne usein liittyy niin paljon siihen, että miten tämä, no totta kai se niinku kuvaa myöskin hyvin sitä, että miten, miten niinku tärkeetä se on, että rakugo esiintyjä osaa niinku näytellä erilaisia ääniä ja osaa niinku kehon kielellään näyttää, että kuka puhuu minnekin. Ja niin tässäkin sarjassa, se esittää ne kaikki hahmot. Niin, ja tässäkin sarjassa on se, että kun sä puhut, niin sun pitää katsoa katseella johonkin tiettyyn kohtaan, jotta yleisölle tulee se käsitys, että tämä hahmo on tätä toista hahmoa pidempi tai lyhyempi esimerkiksi, että se katse ei saa niinku harhailla ympäriinsä. Kaikkea tämmöistä niinku mielenkiintoista juttua, mitä ei ole koskaan tullut mieleen ja jota ei esimerkiksi Descending Storiesissa käsitelty ollenkaan, koska se oli kuiten enemmän semmoinen ihmisdraama. Tämä on semmoinen jump-sarja, jossa opitaan ammattiin, joten pitää käydä läpi, että mitä kaikkea siihen kuuluu, mutta pointti on se, että siinä esitetään niitä hahmoja niiden välistä dialogia ja reaktioita ja sillä lailla, mutta siinä ei ole mitään semmoista sitten hahmo X sanoi näin ja hahmo Y reagoi näin, vaan että siinä vaihdetaan vaan sitä hahmoa ihan lennosta. Joo, kyllä. Joo, joo, oh, joo, oh. Mutta tota, mitäs mieltä sä sitten olit? No, mä luin tätä viitisen lukua ja sitten mä olin sellainen, että ihan kiva, mutta ei kiinnosta lukea enempää. Mulla on ehkä Alkaa vähän maistuu puulta tämmöiset sarjat, joissa päähenkilö haluaa tulla parhaaksi rakukoesiintyjäksi tai tanssijaksi tai taiteilijaksi tai leivänleipojaksi tai mitä näitä nyt on. Et jotenkin se konsepti alkaa tuntua mulle aika epäinnostavalta, että niistä tulee niin herkästi ne kaikki samat nuotit ja sitten se päähenkilö on aina joku joko semmoinen super ylilahjakas, jolla nyt vain sattuu olemaan vähän normaalia lämpimämmät kädet, joten hän pystyy tekemään sen takia luntaisesti tosi onnistunut leipää. Tai sitten, sitten, se on tehnyt sitä niin kuin pienestä pitäen ja harjoitellut kaikista, kaikist eniten ja enemmän kuin kukaan muu. Tuntuu siltä, että nämä on niin kuin ne kaksi kun lähtökohtaa, ja sitten niistä lähdetään rakentaa, ja sitten siinä usein huomio on ehkä enemmän siinä asiassa, mitä tehdään, kuin sitten siinä draamassa. Mm -hmm. Ni, niin ne ei ole niin kuin mulle sitten usein ehkä ihan se omin juttu, ja mä tässä vähän totesin, että, että tosiaan tässä sarjassa ei ole mitään vikaa, oikein kivan ollen sarja, mutta mä en vain jaksa lukea tätä, että ei ole vaan sarja mulle. Ja sitten ehkä se Rakuko on vähän myös se, että koska Rakukohan, koska siinä se, ne on rakennettu sillä että sen yhden esiintyjän pitää näytellä ne kaikki hahmot, niin ne on hyvin karikatyyrimäisiä ne hahmot. Että sen takia se ei mulle tarina perinteenä tunnu kauhean mielenkiintoiselta, vaikka tietysti se on niinku tärkeä ja Kiinnostava sillä kulttuurillisesti, niin sillä lailla mua ei kauheasti kiinnosta kuulla niitä tarinoita. Joo, no tässä aika vähän niihin itse tarinoihin. No se on semmoista se se... niin aika sirpaleista, että me usein nähdään ne storit niin kuin sillai Siirapaleina, ja sitten siinä on. Kerrotaan, kerrotaan semmoinen outline. Et. Kerrotaan outline, että niinku mistä tässä on kyse, ja sitten keskitytään Joo. vaan siihen yhteen juttuun, joka nimenomaan tässä esityksessä on. Joo, toisin kuin niinku Descending Stories, ainakin siinä animessahan näytettiin ihan kokonaisia rakukoesityksiä, ne kesti kuin niinku 15 minuuttia tai jotain sellaista mm, usein. Mm, se oli, Silloin oli tosi erilainen to. lähestymistapa. Tässä oli vähän tämmöinen kevyempi, mutta toisaalta siinä ehkä kestää vähän pitempään saada fiilis siitä, että mitä tämä on, mm, jos se on, lähestyy ekaa kertaa mm. asiaa. Tässä niin kuin myöskin on se, että kun tässä on, Descending Storiesissa oli niin kuin hyvin sellainen, että no, tämä rakuko nyt on tätä, mitä me tehdään, ja ne on kaikki tämmöisiä, ja niin kuin, oh, tämä tyyppi on aivan liian... Niin kuin, iloluonteinen ja, ja animoitu ja, ja, näin edespäin voidakseen olla kunnollinen Rakugo-esiintyjä. Ja tässä Akane Banashissa taas on sillä lailla, että meille niin kuin tässä kisan edetessä esimerkiksi, niin kuin ja varmasti myöhemminkin, esitellään kaiken näköisiä tyyppejä, joilla on hyvin erinäköinen tyyli. Että on esimerkiksi tämmöinen yksi yliopistojäbä, jonka pointti on se, että se kertoo tämmöisiä modernisoituja versioita näistä vanhoista storeista, että ne sijoittuu nykypäivään. Ja totta kai niin kuin varmaan on sitten paljon, kerrotaan myöskin originaaleja sitten jatkossa. Niin, ja sitten siellä oli tämä vaaleetukkanen jääpä, joka on, on, myös tämän saman, saman sensein opissa, jolla on sitten se erikoistuminen, että se tekee tosi hyviä seksikkäitä naishahmoja. Mm, kaikennäköistä kaiken tämmöistä, joo. Ja sitten jotkut on tosi hyviä näyttelijöitä, niin kuin täällä on esimerkiksi tällainen idoli-ääninäyttelijä, Mimmi myöskin täällä tota Kisassa mukana ja, ja sitten se on siellä todistamassa, että kyllä se on aikuisten oikeasti myöskin haluaa näytellä, eikä vaan olla semmoinen nettinaama. Niin ja sitten se on niin kuin tosi hyvä eläytyjä ja näyttelee niin kuin niitä kaikkia rooleja sitten tosi dramaattisesti ja heittäytyen ja sitten menestyy sen ansiosta. Niin Kaiken näköistä lähestymistapaa tässä sitten on tähän viihdemuotoon. Joo, ja varmasti jos, jos se on niin kuin kiinnostava aihe itselle. Oppia lisää, niin tämä on varmasti tosi hyvä sarja siihen, koska tämä mm. tuntuu sieltä, että tämä ottaa, niin kuin, ottaa just semmoisen fokuksen, että kerrotaan, että mitä kaikkea tähän ammattiin kuuluu ja tähän viihdemuotoon kuuluu ja mistä se on tullut ja miten paljon taitoa se vaatii ja millä mm. tavalla ja sillä lailla. Joo, totta kai, kuten kaikki tällaiset niin kuin johonkin aiheeseen aiheeseen tai ammattiin tai harrasteeseen keskittyvät, että ne nimenomaisesti haluaa esitellä tämän uudelle yleisölle, joka ei välttämättä tiedä siitä kauheasti, mutta tota, sitten kerrotaan säännöt, paitsi jos kyseessä on Mitsuru Adachi, joka ei kertaa baseballin sääntöjä. Ei kerro baseballin sääntöjä niin, että minä olen ihan hukassa, kun luen sitä tatsia, että mitä tässä nyt tapahtui. Mutta tämähän on mangaa, ja me olemme Japanissa, kuka nyt ei tietäisi baseballin sääntöjä. Minä en tiedä baseballin sääntöjä. Mm. Mutta musta tuntuu, että niinku ehkä sulla kanssa on tämä, että sitten kun se aihe ei kiinnosta, niin sitten se niinku perusjumppikaava, että tyyppi niin. haluaa olla hyvä tässä ja sitten edetään askel kerrallaan ylöspäin, ei vaan niinku ehkä nappaa sellaisenaan. Niin, että silloin kun luettiin vaikka Blue Periodia, niin siinä kun oli kyse siitä, että jepa haluaa ammattilaista taiteilijaksi ja taidekouluun, niin se oli mun mielestä ehkä lähtökohtaisesti mielenkiintoisempi premissi, josta mua kiinnosti kuulla enemmän. Ja onhan se lähestymistapa myös hirvittävän erilainen kuin jossain Shonen Jumpissa. Joo, joo. Semmoinen vähemmän sinisilmäinen ja kimaltava tulevaisuus ja ehkä enemmän semmoinen, että miten rankkaa duunia tämä on. Mm -hmm. Joo, mutta ei, missään nimessä ei huono sarja. Mä en vaan innostunut. Mm. Kauas on siirrytty siitä, kun Shonen Jumpin juttu oli vielä se ystävyys ja vaivan näköjä voitto. Et nykyään on sitten paljon enemmän tällaista yksin ja individualistista itsekehitystä jonkun oman tavoitteen vuoksi. Ja sitten jos syntyy jotain ryhmähenkeä siitä, niin se on sitten enemmän sivuseikka, jos sitä syntyy. Ja nykyään se fokus on enemmänkin siinä, että pitää olla värikäs, värikäs hahmokaarti täynnä jänniä hahmoja. Ja jotkut on huomauttaneet, että tähän näkyy tässä jo 2010-luvulla alkaneissa sarjoissa, Maihero Academiassa ja Nisekoissa ja S-Classissa, Food Warsissa, Dr. Stone, Promised Neverland. Ja tiettävästi näin on sen takia, että Shonen Jumpiin tuli uusi päätoimittaja vuonna 2011 ja se eksplisiittisesti heitti roskiin sen mantran ystävyysvaivan näköjä voitto, mikä oli ollut niin kuin menneenä vuosikymmeninä se tärkeä juttu. Mutta erityisen tähän tämä on sitten tässä, kun on viime vuosina 2020-luvulla alkaneita sarjoja sitten, että Jujutsu Kaiseni, Chain Demon Slayer ja sitten tietysti nämä digipuolella alkaneet sarjat, jotka on nyt määrittämässä tätä koko Jumpin brändiä uudelleen, eli Spy Family, Kaiju Kasia, ja tällaisia. Ja sitten, kuten on puhuttu, niin Jump Plus on myös vähän niin kuin valtaamassa sitä paperilehteä, että sitten siellä saattaa ilmestyä jotain Ruridragonin kaltaista, joka tuntuu siltä, että mitä tämä täällä Shonen Jumpissa tekee, että täällähän pitäisi olla ninjoja ja mirirosvoja ja shinigameja, että, eikä, eikä tyttöjä. Miksi tämä ei ilmesty Shonen Sundayssa, jossa taas on niin kuin enemmän sillä että on tyttöne tosi sarjoja esimerkiksi? Tai vaikka siellä Shonen Jump Plusassa. Sekin niin. Joo, tämä on ihan mun mielestä Shonen Jump on menossa parempaan suuntaan kuin missä se on ollut, sanotaanko. Mm, kyllä. Mutta ihan, ihan tota mielenkiintoinen sarja tosiaan. Kenties jatkan sen lukemista jossain vaiheessa. Ja tällainen jakso mangakarttaa tällä kertaa. Ja tämän jakson show notet ja linkit kaikkeen, mistä me ollaan tässä puhuttu, löytyy tosiaan osoitteesta mangakartta.net kautta 73. Tai sitten myöskin siitä podcast-sovelluksesta, jolla tätä kuuntelet, mikäli niin teet. Ja samalla kun on siellä nettisivuilla, niin mikäli sattuu olemaan jotain kysyttävää tai kommentoitavaa, niin sieltä tosiaan löytyy se kommenttilomakekin sieltä ylävalikosta. Ylävalikosta, löytyy myöskin linkit meidän Twitteriin ja Instagramiin, jossa meitä saa seurata ja esittää kommentteja myös siellä kaikin mukumin. Ja mikäli mangakartan sisältö tosiaan miellyttää, niin kaikki tykkäykset ja ritviitit ja vastaavat on asioita, joita me arvostetaan, koska ne auttaa meitä nousemaan algoritmien armoilta yhä uusien ihmisten korvien ja silmien eteen. Ja aivan erityisesti totta kai kannattaa kertoa tai linkata kavereille, mikäli uskotte, että niitä voisi kiinnostaa joku sarja esimerkiksi, mistä me ollaan puhuttu. Ja mä olen Petteri Uusitalo tosiaan Twitterissä nimimerkillä PTG Tsubasa ilman alaviivaa. Ja mä olen Maret Stepanov ja Twitterissä aranarain. Rain. Kylmenevää syksyä kaikille ja ensi kertaan. Moikka! Moi moi!